oikein hyvää iltaa täältä Videospacein toimituksesta ja tervetuloa Videopörssi numero 49 pariin sitten, eli 49 se on jo aika paljon, kohta ollaan sitten jo 50, 50 paukkuu sitten, joo, oi, ja tänään onkin sitten, perhana on nyt sitten kovaa ennätystä kyllä on tullut sitten, että ainakin siis semmonen VHS-ennätys sitten, että en ole kyllä ennen nähnyt sitten, joo. Mutta kyllä nyt on vähän ääni matalana, on ollut tässä vähän sairaslomalla, olin keskiviikkona, ei kun torstai ja perjantai oli sairaslomalla sitten, että tämmönen pakkasflunssa sitten pamahti päälle sitten semmonen, että toivottavasti te olette ollut terveenä sitten te katsojat siellä sitten. Mikko Heinonen sanotaan morjes, ja Joni P ja Timo M ja Jukka P ja Niko 75 sanoo, vähän flunssaa jäi vai? No ei se nyt kyllä vähän, en kyllä tiedä, että kuinka nopeasti teillä yleensä menee flunssa ohi, mutta ei se kyllä mulla yleensä niin kuin 2 päivässä mene, että kyllä se varmaan viikon vielä niin kuin huomaa, että äänestä ja nokka vuotaa, että en mä tiedä, kuinka teillä menee. Pistäkää sinne kommenttia oikein sinne chattiin, että paljonko on sillä, että tekö 0–0. Että kun jos tänään vilustun, niin montako päivää kestää siinä sitten, että on niinku ihan täysin normaalina. Joo. Pistäkää kommenttia, mua kiinnostaa tää kyllä kuulla sieltä teiltäkin kyllä. Makee ääni kyllä, joo, tää on tämmönen radioääni. Tervetuloa Videospacein ASMR-lähetykseen. Täällä puhutaan videohinnoista sitten, kyllä. Joo, mutta saatan vähän yskiä ja vähän saatan vähän niistelläkin tässä, että koittakaa kestää sitten, joo. 2 viikkoa kestää Rase Spirit Woodilla, sanoo sieltä kyllä, ja Petteri Äräksinenkin on tullut paikalle, että sanotaan hyvää iltaa setä, ja J.A. spottasi siellä tahalteen jätiin siihen tärpiksi, että kyllä oikein näit 2019 New Yorkin tuhon jälkeen vuonna 2019 4K Ultra HD tulossa. Sitten Pulse-video-arvostelu jossain vaiheessa siinä sitten kerkesin jo unboxauksen kuvaan tonne videotalkkiin sitten, että niin se kannattaa katsoa ja myöskin kannattaa katsoa Blaxploitaatio jäsenvideo, jonka julkaisin tuossa eilen sitten, että jos oot kanavan uijujui tai Supersäkki jäsen, niin näet sen sieltä sitten, se on vain jäsenille nyt sitten tämä video sitten ja on nyt sitten tullut 4 muutakin jäsenvideo tänä vuonna sitten, eikö nyt on 5. viikko, niin joka viikko on tullut jäsenvideo, että niin, siellä on sitten kyllä. Luulin ensin, että puhuit siitä, montako päivää krapula kestää. No ei sentäs. Se olisi kyllä kauheata, jos olisi 2 viikkoa tai viikko krapula. Sitten ei kyllä tulisi juotua kyllä, niin kuin ei. Mutta nyt täytyy kyllä ottaa vähän tästä, avata ääni viskillä tästä sitten kyllä. Nyt on vielä viskiä jäljellä onneksi. Kaljaa nyt en kyllä juo, koska ei nyt tee mieli kauheasti kaljaa kyllä, kun tässä vähän toipilaana on, mutta kyllä viskiä voi sittenkin juoda. Vai mitä, Niko? Joo. Jaha, Joni P. on katsellut Frogs, ja olihan se aika erikoinen. No niin, joo, voihan se olla kyllä. Joo, eli se on se, missä kurnutetaan ihminen hengiltä sitten. Se on niin kovia kurnuttaa, niin äijäkin kuolee saakeli. Hei, mä pistän villasukat jalkaan. Nyt oli tipahtanut villasukat jalkaan, mutta check this out. Kattokaas minkälaiset Videospace villasukat mulla on, että nämä oli oliko se Catchmatchin sisko, joka kutoi nää joku joululahjaksi. On ollut monta vuotta nämä Videospace villasukat ja lisäksi on Trash-videosukatkin on tuolla sitten varastossa ja ne on kyllä semmonen, että tuossa katsoin se kotimaiset elokuvan, niin sitten kuulin, että tulee itseni ollut tässä vähän aikaa tuska, kun isäveli nukkui pois. Huomenna on se tuhkataan isänveli. Noniin, Petri, hei, tsemppiä, otan osaa, tsemppiä, Petri. Apassi ei valehdeltu, katso jos Dobermanin Futurefilm DVD ja oli sikapaskalla. Joo, se on kyllä ihan sikapaskalla kuvalla, että niin, joo. Kannattaa polttaa blossia, Futurefilmin
Viimeksi nuha on lyysäri. Höpö, veli-Pekka Koskinen, ei se nyt mikään lääke kyllä varmastikaan ole. Mutta Niko heittää, että otahan kullakin. Itsekin karmea yskä nyt ollut viikko. Ai saatana, Niko, perhana perkeille. Toivottavasti tokenee Nikokin sieltä. Ja otetaan nyt sitten, Niko, otetaan sitten oikein tämmönen solidaarisuuden yskän lääke sitten, joo. Aika ramba. Onko jarrusukat, ettei päissään liukka? Nämä on helvetin liukkaat kyllä nämä sukat. Joo, täytyy se sanoa, että nämä on kyllä on vaaralliset sukat siinä mielessä kyllä. Joo. Aloitetaan tänään DVDstä, sitten mennään Blu-rayhin, sitten mennään laserdiskit ja videolaitteet ja sitten VHS. On mulla tässä uuskin sektori tässä jaksossa, koska sitä on pyydetty, että retro-tietokoneet ei riitä, mutta nyt on, jos kävitte tuolla Videopörssin sivulla kävitte katsomassa, niin tänään lisäsin sinne sektorin nimeltä retropelit. Niin sitä tänään sitten ihastellaan muutamia tärppejä sieltäkin sitten. Onhan siellä vaikka minkä näköistä. Ja muistetaan se, että totta kai sitten katsotaan myös näitä Traderan anteja sieltä sitten. Joo. Täytyy Ville laittaa uudet sukat, ettei liukkaa. Onko joku semmonen jarrusukka olemassa? Tää kuulostaa hämmästyttävälle tieteisteknologialle kyllä, tämä jarrusukka. Itelle auttanut flunssan välttely raa'in inkiväärin hunajan ja sitruunamehun nauttimen. Tiedättekö El Kemppi ja kumppanit? Mähän oon rehvastellut sitä, että oon vetänyt sitruunamehua. Sakeli, toivottavasti Jaana Ville siellä New Yorkissa, niin ei nyt enää kuuntele, mutta kävin suuhygienistänä ja se sanoi, että syökkö sä sitruunaa? Mä sanoin, kyllä mä saatana vetele sitruunamehua aamuisin ja se sanoi, että vähän etuhampaassa näkyy olevan semmoista kulumaa siinä sitten, että sitruunamehu aiheuttaa semmoista, että ei kannata sitä, että jos meinaa juoda sitruunamehua, niin vedä pillillä sitten. Ei sitä mitenkään näe, ei mitenkään paljon, ellei sä oikein katsomalla katon läheltä, niin ei sitä näe siinä, mutta kyllä siinä on semmoinen, tiedätkö, kelta, vähän niin kuin kellasta, siinä hampaan niin kuin siellä ylärajassa on siellä niin kuin ihan semmoinen vähän keltaisempi kohta kyllä. Ei jumalauta, Ville Komonen, yes! Ville Komonen lahjoitti 1 kanava Videospace lahjajäsenyyttä ja perkele sieltä Vaniljapulla sai lahjajäsenyyden. Ja nyt Vaniljapulla suuntaa katsomaan sitten tämän jälkeen jäsenvideoita nyt kun sait. Ja Ville Komonen, hallelujaa, siitä sai arpajaislipukkeita. Ja muistakaa se, että jos nyt liittyy sitten kanavan jäseneksi tässä lähetyksen aikana, niin siitäkin saa nykyään arpajaislippuja sitten, että sitä ei kannata missata siellä. Siellä nyt Nikolla on 6 arpajaislipuketta, eiku 5 ja sitten Villellä on 3 sieltä sitten. Ja muistakaa käyttää niitä jäsenviestejä sitten, jos teillä on. Mä en vieläkään tiedä, montako niitä on tarjolla sitten, että niillä kans jäsenviesteillä sitten, jotka siis tulee jäsenyyden mukana, niin saa sitten myös noita arpajaislipukkeita. Joo. Juu. Jarrusukat on semmoinen juttu, mitä tarhaikäiset pitää tietääkseni. Joo. Ei se yhtään huonoa aikuisellekin olla tommonen kyllä. Joo. Mihin sitruunamehun juominen aamulla vaikuttaa? Siis se, että pysyy immuniteetti paremmin niin kuin hallinnassa. Toki varmaan kannattaa inkivääriä alkaa veteleen sitten kyllä kanssa. Se voi kuulostaa hyvältä idealta. Se inkiväärihän on hyvää kyllä. Kinkerishottia vaan lärviin, niin kyllä sillä saakeli varmaan pitäisi ihan hyvin pysyä niin kuin sellainen kuosissa saakeli. Niin. Joo. Sitten kun satku tulee, niin otetaan taas arvonnat, että katsojat supersäkkiarvonta, superchattiarvonta sitten, että ja kaikki on mukana yhdellä äänellä, mutta jos haluat korottaa ääniä, niin pistä supersäkki-viestiä. Ja sitten tietysti supersäkki-jäsen. Vittu, voi olla epäselvää selitystä, mutta siis supersäkki-jäsenen on tietysti lopussa sitten oma arvonta. Ja niille, jotka katsoo näitä jälkilähetyksen, niin kannattaa katsoa se arvonta, jos olet supersäkki-jäsen. Nimittäin kaikki supersäkki-jäsenet on arvonnassa automaattisesti mukana. Siellä on muutama nimi, esimerkiksi Niko K, joka ei ole ilmoittanut. En mä tiedä, tietääkö Niko K, että on ollut voittanut arpajaisissa sitten. Että kannattaa katsoa lähetyksen sieltä lopusta sitten, jos on supersäkki-jäsen. Ja muutenkin, miksi ei. Painakaa muuten tykkää sitten, että saadaan.
Epis 313, hyvää iltaa. No hyvää iltaa Epis 313 ja kiitoksia Superchatista. Miten siellä voidaan? Toivottavasti ei ole flunssaa siellä. Joo. Kyllä mulla noita D-vitamiinipillereitä kanssa on siellä sitten. Ja tosiaan terkkuja sinne New Yorkiin, jos siellä Jaana Vile lähti sinne kuule reissuun uhmaten Aissin maahanmuuttajapartioita, niin sinne urheasti lähtivät sitten kuulemma vapaustaistelemaan siellä sitten niin, Trumpin hallintoa vastaan, ei vaiskaan, lomamatkalle menivät sitten. Ei siis kyllä mulla toi Elkemppi puhuu inkiväärin raakana pureskelta. Ei siis ei se mä pureskella, ei se mulle mitään ongelmia kyllä pureskella inkivääriä raakana kyllä. Joo, heroidi on hyvää yskänlääkettä erityisesti. No joo, niin varmaan on. Nobody heittää sieltä ihan omaa läppäänsä sieltä sitten. Kodein. Heroini, kodein. No mitä iinejä tässä nyt on jo. Mutta hei, pitäisi nyt aloittaa sitten vähän noita browsailua sitten pörssistä. Ensinnäkin tervehdetään, että 8 kuukautta on ollut Markonoma Supersäkki-jäsen. Hyvä käytit jäsenviestisi, joten niin nyt saat nimesi sinne sinne arpajaislippuihin sitten kyllä. Antibiootti syö hammaskiillettä myös, tietää sanoa. Pioneeri Oja. Onko sulla sotilasarvo siinä sun tuossa käyttäjänimessä? Inspektori P sanoo, että hyvää iltaa ja terveyttä. Joo, katsotaan toi. Äkkiä katon tuolta, että yhden jutun Ottakaa se vähän. Jaha. Alright. Vähän säädän toi superchat-säkki, ei tuu tuohon superchatti. Superchatti on niin, josta mä vähän säädin tätä sovellusta tuossa. Tietysti nyt se kysyy uutta rekisteröintiä, kun mä en testaa tätä. Mutta joo, nyt toimii taas. Nyt pitäisi toimia sitten. Lopullisesti. Lopullinen ratkaisu niin sanotusti. Mutta joo, siellä hei Sammani on ollut 11 kuukautta Supersäkki-jäsenenä myös kyllä. Ja Inspektori P tosiaan, hyvää iltaa ja terveyttä. Se on hyvä viesti kaikille kyllä. Petri Laine, aikamoinen yskä päällä, se on ilkeä asia. Onko nyt valokuitu käytössä? No kyllä, Niko huomas. Ai että, nyt on valokuitu, perkele. Mä teen tästä oikein videon sitten kunnolla. Mä näytän, miten se on kytketty. Niin nyt on valokuitu käytössä 160/160 valokuitu päällä. Niin. Ja lisäksi tässä on semmoista uutta, että nyt mä striimaan tuolla 4K-avaimella. Tää lähetyksen resoluutio ei ole 4K, mutta mä ehkä pistän sen myöhemmin, mutta mä striimaan, periaatteessa bittivirta on 3 kertaa niin korkea kuin mitä on aikaisemmin ollut. Ja tää tulee ihan tasaisesti ulos täältä kyllä. Että valokuitu on fucking nice man. Oon kattonut melkein kaikki sun videot ja livet ja joku sanoi aikana, että hyvän mielen kanava ja se on 101 totta prosenttia, eikö va? No hei, kuule Pioneeri Ojalla tosi paljon kiitoksia. Tuo lämmittää, että tää on niinku hyvän mielen kanava. Mä en itse ehkä välttämättä osaa sitä semmosena ajatella, mutta se on kiva ajatus se, että siellä oikeasti ihmiset miettii tätä semmosena. Ja se on niinku semmoinen myös, mikä kannustaa kyllä mua tehdä näitä. Jos tää jollekin tuottaa hyvää mieltä tämmönen, niin kai se nyt on se, edes yhdelle jos tuottaa hyvää mieltä, niin kai se on sen arvosta sitten kyllä. Kyllä huomaa, sanoo Niko, että on
että on valokuitua alla. Kuitu on terveellistä, silloin kyllä vatta toimii ja satana striivi, perkele. Mutta eiköhän se nyt oo sitten esileikit leikitty ja nyt mennään. Pistetään kuule pörssiä tuonne sakeliin. Pistetään pörssikurssit kaakkoon sitten ja mennään tutkimaan mitä Uuno tuo hyvän mielen kyllä. Joo, okei. Fiksu ihminen. No niin, joo, fiksu ihminen on Ville kyllä, joka lueskelee pornosivuja, pornoilmoituksia ja pelaa Uunoja kiroille. No niin. Hei, nyt sitten mentiin eikä meinata. Joo. Videopörssi. Ja muistakaa videopörssi ihmiset. Tossa alhaalla on toi joko QR-koodi. Mätsillä ei kuulemma toiminut tää QR-koodi tässä. Mutta jos sä oot 2 ruudun ihminen, sulla on vaikka kännykkä tässä samaan aikaan ja sä katsot telkkarista tätä, tai toisinpäin, miten vaan, tai läppäri tai mitä, niin QR-koodista tuohon videopörssi.com kautta live tai suoraan osoitteesta, mene siihen live-osoitteeseen, niin sen pitäisi toimia niin, että aina kun mä vaihdan sivua, niin sun se toinen ruutu vaihtaa myös sivua, niin se on tämmönen uudenlainen tapa sitten seurata tämmöistä jännittävää live-lähetystä. No niin, mutta aloitan tästä nyt DVD tuolla erittäin klassisella Aleksi Mäkelä-kokoelmalla sitten, jossa siis on Esa, Vesa, auringonlaskun ratsastajat, häijyt lomalla ja pahat pojat ja Vares yksityisetsivä. Näähän me Apassin kanssa katsottiin silloin sitten, ja tää on siis aika harvinainen DVD Collection, ja tässähän on moni semmoista, mun mielestä häijyt on ainoastaan tästä semmoinen, mikä on Blu-raylla julkaissut sitten. Vai onko pahat pojat? En ole ihan varma, kai se pahat pojat on, mutta en ole varma siitä kyllä, joo. Jep, tärs kyllä toimii ainakin toi niin sanottu live-moodi sitten kyllä, joo. Ainakin, mutta joo. Tietokone näkee ihan hyvin samalla ruudulla molemmat. Mitä tarkoitat? Ei, no siis ei se, tarkoitus ei siis ole, että tää on välttämätöntä pitää sitä toista ruutua auki. Se on vaan, että jos haluaa itse tutkiskella niitä, niin se on sitä varten. Mutta huomaa se, että jos kakkosruudulla, jos sä menet pois siitä, vaikka vaihdat sitä kohdetta siellä, niin silloin se putoo siitä, sun pitää mennä takaisin tuohon live-osoitteeseen sitten kyllä. Mutta joo, Juha Heikkinen on saanut kierrätyskeskuksessa 3 eurolla sitten jo. Joo, tää on hyvä aloitus kyllä tähän videopörssillä ja ihan kyllä mä sanon, että minun mielestäni tämän boksin paras filmi on Romanovin kivet sitten. Mitä sä ootte siitä mieltä? Ossi Los Angeles on sama Mäkelä-boksi, ei ole niin prima kunnossa. Joo, siis joo, tää on just semmoista höttöistä pahvia, mikä varmasti menee käytössä rikki. Ihan taatusti kyllä, että ei ole mikään kyllä häpeä se, että jos se on huonossa kunnossa. Mitä mieltä on pahoista puista? No siis silloin kun se oli uusi, mä yritin katsoa sitä, mutta kesken jäi. En tykännyt, mutta mä en ollut silloin niin hardcore äijä, niin kyllä mä nyt voisin uudestaan ehkä antaa sille uuden mahdollisuuden sitten. Mutta siis vuosi oli tosiaan, onko se tullut nyt 2004, kun se on tullut pahat pojat tai jotain? Tarkoitti että niin joo, siis sulla on 2 näyttöä, niin monitorilla pystyy. Joo, se on täysin fine. Erittäin fine. Mennään seuraavaan sitten ja saakeli. Mä tiedän, että okei, ihan nopeasti. Tää on joku tämmönen anime-boksi, Berserker. Eikös tää muuten Super Heavy Walruksen joku suosikki ollut, ainakin sarjakuva-albumilla, niin nyt on tulossa tuolla unboxattavissa, niin oli tää samanlainen boksi sitten oli, niin että en tajunnut, että se on raha-arvoinen, mutta 50 mennyt, osta heti hintaan, on Helsingistä myyty tää tämmönen Perse-erkki-boksi sitten kyllä. Pahat pojat on hyvä sanoa, tärskytä, ja Rovaniemen kivet ei oikein toiminut ilman nostalgiaa. No joo, nää on näitä juttuja, Tekka. Nää on näitä juttuja. No. Joo, ei nyt keskustella pahasta puolesta sen enempää. Mun kokemus rajoittuu tosiaan siihen, että eräällä reissulla yritettiin sitä katsoa, ja mä olin sillä, että okei, mä en jaksa katsoa tätä jo. Ai pahoissa pojissa loiri on hyvä, muuten ei loiri ole hyvä. Oho,
Tutipuntti vetäisi aikamoisen kommentin kyllä. Mutta Perse Erkki, niin se kannattaa ehkä pitää tallessa, joo. Sitten oli muuten 50 myös Peter Jacksonin collectioni, tää, missä on Bad Taste ja Meet the Feebles ja Braindead. Ja nyt on taas aika sanoa se, että missähän vitussa viipyy tää 104K-box. Aina me tästä puhutaan, mutta ei ole vielä mitään definitiivistä ilmoitusta aikataulusta, että koska vitun Peter Jackson jaksaa tehdä nämä restauraatit, satana paskahous. Vittu. Siinä on myös semmonen perse-erkki kyllä toi saakeli Peter Jacksoni, että ei mitään järkeä. Joo, niin, joo, mennään sitten faktahomma 50, ei me nyt aleta siitä keskustelemaan, mutta tästä voisi ehkä sanoa pari sanaa. John Woo-boksi. Ai tässä on monta boksia. No, jos tää on niinku boxi collection, niin ei me sit puhuta siitä, että 50 ja siinä on monta boksia sitten, monta leffaa, mutta kyllä odottelen innolla, että tulee Jone Woota 4K:lle sitten, että ai. Leffa, ai niin joo, siis Tutipuntti tarkoitti, että leffa ei ole muuten hyvä, mutta siis loiri on siinä hyvä. Joo, okei. Romanovin kivarit, hyvää iltaa Romanovin kivareille sitten, joo. Sitten hypätään näitä bokseja tässä eteenpäin. Ja sitten itse asiassa joo, munissa kävelijät. Mites tää nyt on tässä ennen munissa kävelijät, koska tää on ei kun hetken mä menin vahingossa taakse, mutta ei se mitään. Kyllä munissa kävelijästä voi aina puhua. Tää on hyvä filmi ja harvinainen DVD. 49,80 € sitten. Keneltä löytyy suomikantinen munissa kävelijät sitten hyllyltä? Meikäläisen löytyy. Ja tää on kyllä semmonen leffa, että voisin jopa harkita, jos tulee 4K, niin voisin jopa harkita sen ostamista sitten. Että ei löydy Blu-rayta kyllä. Että kyllä mä tiedän, että on julkaistu Blu-ray, mutta ei ole kyllä meikäläisellä sitten. Käsittelen jokaisen framein vaikka itse nopeammin, kun ne saa itse ne 4K-setit pois. Niin, joo, kyllä. Joo, mä menin äsken vähän tyhmästi tuonne taaksepäin. Piti mennä 7-sivulle siitä sitten jo. No niin, eli nyt mennään eteenpäin. Jaa, tässä oli toinenkin Peter Jacksoni collection, ja siinä on nämä ilman vissiin tätä kuoria sitten, mutta 54,50 senttiä sitten, hyviä filmejä siis ainakin sitten nämä 3 itse elokuvaa sitten. Joo, Mätsen amikki on kyllä kuuma, ai sookeli, se on kyllä kuuma, oi jumalauta. Ei löydy munissa kävelijää, mutta Rambo haistelija kyllä löytyy. Hauskoja miehiä chatissa ja naisia tietysti. Sitten hei tämmönen vähän harvinaisempi Egmontin filmi Lirissä, eli eikö sitä ole Hanky Panky -niminen elokuva, ja tässähän näyttelee Kene Wilder ja Gilda Radner. Mä en oo kyllä varma, onks mä ikinä edes nähnyt tätä. Mä kyllä tykkään Kene Wilderistä, mutta ei oo kyllä tää yhtään tuttu tää tämmönen elokuva. Onks teille tää tuttu kyllä? Mutta kyllähän se näin on, että Egmontti on aina Egmontti, niin 55,50 € on tästä maksettu sitten kyllä. Että kyllä se on, olisi kyllä hieno nähdä jonkun hyllyssä, tiedätkö, semmoinen komiat kokonaan, että se olisi kaikki Egmontit. Niin kuin, näitä on varmaan useampi 100 Egmonttia. Kaikki olisi sellainen vielä järjestysnumero mukaan olisi hyllyssä. Suomen kantisen ne ensimmäiset painokset. Ulala, man. Umala. Ulala. Joo, totta kai huomioin Anne K., joka heittää jatkuvasti härskiä vitsiä siellä kyllä. Varmaan Anne K. on ainoa naispuolinen henkilö siellä striimissä. Vai onko siellä muita? Pistäkää, että hep, jos on. Jos se istuu siinä vieressä. Ja jos se istuu siinä vieressä, niin käske sen tilaa kanava, saakeli. Niin, kato, pistäkää kanavaan tilauksen, jumalauta, ette missään kato videopörssiä, satana. Senkään edestä, saakeli. Joo, kato, juu. Näin se on nähtävä, kuulkaas, tämmönen asia sitten, joo. Jostain syystä muuten toi
tai toi YouTube Studion toi chatti ei toimi. Mä katson tätä ihan niinku katselusivulla tätä teidän chattia tässä kyllä. Joo. Joo, Jaana Vileen oli äsken. Ei sitä, Jaana Vileen ei lasketa kyllä. Tämä on Bruno Ryksek sanoo, että hep. Jaha, Bruno, siinäpä neitä. No niin. Brunolf. Mennään eteenpäin DVDissä ja tässä on taas tosi paljon sarjoja. Okei, katsotaan sarja. Jyrki, älä tyrki. Saakeli, Jyrki-ohjelma. Lost Tapes Vol 3. Että joku näitäkin kerää, nimittäin 59,90 €. Osta heti, hintaan mennyt. Kyllä kaupaksi. Että voisi jotenkin kuvitella, että tämä tämmöinen Jyrki olisi semmoinen, niin kuin, että näitä saisi just kierrätyskeskuksessa ihan niin kuin vaivaksi asti, mutta en tiedä asiasta sen enempää kyllä jo. Täällä vaniljapulla, hep, sanoo sieltä. Joo, no niin, morjesta vaniljapulla. Turussa asistelee yksi Egmont-sälli. Hienosti hyllyssä satoja Egmonttia. Ai jumalauta. Sakari sanoi sille viestiä, että pistää viestiä, niin pitää tulla kuvailee vähän Egmont-hylly. Bruno katteli emännän kanssa. No niin, käskitkö emäntää, että tilaa kanava satana. Tilaa kanavat tai lusikat jakoon, saakeli. En tiedä, en kyllä osaa sanota, koska on tulossa uutta Bondia. Ja siis suoraan sanottuna, niin I'm very sorry, mutta en mä usko, että siitä tulee yhtään mitään. Siis se Amazoni tekee se ja se on varmaan just tämmönen sovitettu nykyyleisölle elokuva. Niin siis ei mulla mitään odotuksia kyllä semmoille. Ei sitten yhtään kyllä. Joo. Mutta. Mennään eteenpäin, tai siis kalliimpaa kohti. Tässähän on hyvä paketti sitten Shaft. Elikkä snapperi, no ainakaan hetkinen, ei nää näytä olevan snappereita. Elikkä tämähän kaikki Shaftit on julkaistu snappereina. Löytyy hylly. Sakeli, nyt unohdin, en huomannut ottaa esille, mutta on mä niitä näytellyt kyllä, mutta Shaftit, niin kaikki 3 Shaftia, niin Kylmä hymy ja Kivikova-dekkari, Kivikova-dekkari, Kylmä hymy ja orjakauppa on sitten tämmöisessä paketissa, mutta ei ole snapperi, mutta silti aika kova hinta kyllä. Pioneeri Ojala sanoi, että tämän kanavan kautta aloitin keräilyn tällä hetkellä VHS- ja DVD-videoita. Onko Warnerin esittelykasetti minkään arvoinen? En mä oikein usko. Mun mielestä se on aika yleinen kyllä. Siinä on varmaan se kannessa se Blade Runner ja se, niin mun mielestä se on aika yleinen kyllä. Joo, kyllä. Brainless Kontula. Nyt on 160/160 valokuituyhteys. Oi, jumalauta. Ja täältä striimaa, kuulkaa katsojat, 29 megatavua sekunnissa ulos. Ei mitään ongelmaa. Like a motherfucker täältä tulee, saakeli teille tuutista alas tavaraa kyllä. Joo, ja siis tämähän ei edes ole lähelläkään maksiminopeutta, että siis tämä maksiminopeus olisi se gigatavu kautta gigatavu, mutta mä en niin näe, että mitä mä sillä tekisin sitten. Että sillä oli ihan kunnolla hintaakin, että olisiko se ollut joku 60 kuussa tai sitten, että tämä ei ollut kuin mitä 15 € kuussa tämä. Joo. Onkos Ville sulla Dolomite Collection DVD-box? Ei kun mulla on se Vinegar Syndrome DVD, tai siis Blu-ray-boksi, missä on siis Dolomite ja Human Tornado ja sitten toi Pete Wistro, Devil's Son in Love ja Disco Godfather. Oliko siellä vielä joku muu? Ei, kyllä se mun mielestä 4 leffaa oli. Se on hyvä boksi kyllä. Tyydin UK Bluekkaa, missä on kaikki Shaftit. Like a fucking Paul Newman. I was playing like a fucking Paul Newman. I was playing like a fucking Paul Newman. Joo. Sitten, no joo, miksei vois mainita avaruusasema Alfaa. Tääkin aika yllättävän kova hinta, että tässä on vaan tää toinen näistä boksista.
eikä tässä vähän väärin kirjoitettu, tässä lukee tämä ensimmäinen tuotantokausi, mutta eihän siinä ole. Että siinä on mun mielestä, noissa 2 boksissa on niin kuin se eka tuotantokausi. Anteeksi niistin. Anteeksi kun niistin. Toivottavasti se ei kuulosta yhtä typerältä kuin täällä toi. Mulla on kohta ehkä myös vasta Telian Gigaseen, kun VDSL-yhteys loppuu. Joo, no näytetään tässä nyt. Aleksi Mäkelä toinenkin kappale oli myynyt sitten, mutta tää oli 60 sitten osta heti hinta. Että kyllä mä luulen, että tästä varmaan saa kyllä ihan hyvin niin kuin, tiedätkö, omansa takaisin kyllä. Tai siis ei omansa, mutta siis jos sulla on hyllyssä eikä sä tee sillä mitään, niin kannattaa varmaan pistää myyntiin. Että varmaan se 50 voi helposti saada sitten. Onneksi loppu lätkämatsi, niin sai Villeen siirryttyä. Höpö, mitään lätkämatseja ei täällä käsitellä. Ja huomatkaa tuolla ruudun oikeassa alakulmassa noiden kuvien alla, niin tässähän on nyt tää linkitetty Videospace-julkaisuun. Oli se viimeiskin kyllä, mutta mä en muista kuinka hyvin mä sen selitin siinä sitten. Mutta kuka tahansa voi linkittää Videospace-julkaisuja. Mutta myöhemmin se Videospace, kun se mittaa niitä arvoja, niin myös nämä linkitetyt arvot liitetään sinne Videospace-arvolokeroon, että jos viittit ja haluat tehdä tämmöistä duunia, niin niitä voi linkittää. Ja samoin kuin täällä voi linkittää täällä alempana sitten näitä samankaltaisia kohteita, että jos täällä nyt löytyisi toi toinen häijyt-boksi, mä en tiedä, jotenkin tää toimii huonosti nyt, kun tässä on enemmän näitä kategorioita, niin se ei löydä sieltä niin kuin kauheasti mitään, mutta täältä niin kuin voi linkittää toisiin kohteihin tässä, missä nyt on toi Ultima-trilogia tällainen, mutta mikään näistä nyt ei ole samankaltainen kohde. Että se olisi niin kuin häijyt DVD Collection olisi samankaltainen kohde. Mitäs on arpajaispalkintona? Olisiko jotain kivaa Fulsia tai Arkentoa? En mä tiedä, onko nyt tällä hetkellä Fulsia tai Arkentoa. Oliko se muuten se Enkku Blue DVD tosta Manhattan Babystä? Oliko se unboxattu viime jaksossa? No, mutta se oli, nyt ekana tuli mieleen kyllä tuo. Ihme mies, 2 euroa! Lenitöön lenitaa ja hirvittävästi paljon korsuja. Mä tietysti luin kortsuja luonnollisesti, mutta en tiedä mitä tuo tarkoittaa. Varmaan viittaa johonkin, mitä minä en tiedä, mutta kiitos vaan ihme mies. Otetaan ääntä vähän auki sitten, vähän ääni matalalla, niin otetaan sitten vähän auki, sitten vähän viskillä. Niin. Siinä olisi paljon katsottavaa. 60 lähti Pienitalon preerialla. Ai. Että onko tässä nyt sitten kaikki kaudet kyllä? En voi kuvitellakaan montako jaksoa näissä on varmaan ihan vitusten. Niin. Mitähän saisi, jos laittaisit molemman Moonbase Alpha-boksit myyntiin? Hei, mun mielestä täällä oli Moonbase Alphat, molemmat boksit. Tulee vähän myöhemmin siitä. Katsotaan kohta. Sitten on vanha kunnon vihtahousu, eli pappismies, The Wickermani. Wickermanne on siinä sitten Suomi DVD ja mennyt hintaan 60 ja 50 senttiä, että ei ole kyllä mikään hintaennätys kyllä tämän ansiosta, että se on ollut joskus paljon kalliimpikin kyllä tämä pappismies siinä sitten. Niin. Viittaa Niilo Tarvajärvi. Mä en tiedä kuka se on. Mä oon niin tyhmä, että mä en tiedä kuka se on. Rasistinen tuokin ei tarvitse katsoa. Siis mikä? Wickermani vai Pienitalo Preerio? Onko koskaan tulevaisuudessa Kubrick Liveä tulossa? Joo, sitä on monta kertaa kysytty kyllä. Se oliko se Ossi Los Angeles, joka ilmoittautui tulevansa vieraaksi, mutta ei ole nyt mitenkään sen kummemmin
suunniteltu sitä. Että melkein toi olisi niinku ehkä enemmänkin semmoinen elokuvan expertit, tiedätkö, videosarja sitten. Siinä Kubrickissa on paljon puhuttavaa kyllä. Mutta joo, Fickermanista kyllä helposti varmaan se 50 saa sitten, joo. Pappismies. Joo, sitten hei oli kuule tässä niin vanha kunnon juomari, Stallone juomari, Jutkedred. Jep, eli nämä on näitä, kyllä te tiedätte, ihan DVD-alkuaikojen DVDitä kyllä, niin nämä on aina tää on se, mikä menee aina kovaa hintaa, ja 64 €, joskin onhan tää joskus ollut varmaan niinku, olisiko se enemmän kuin satkunkin joskus ollut kyllä toi. Mäpäs katon nopeasti tästä, kun meidän Videospace-linkistä, niin mitä täällä lukee arvo. Keskimääräinen kallein hinta, mitä Videospaceen on merkitty, niin on 125 €. Että en muistanut väärin kyllä. Joo. Niin semmonen hinta siitä sitten aika kovaa settiä kyllä. Että. Mutta mä en niinku tiedä, miksi just tämä elokuva on nyt niin jotenkin kysytty, että en tiedä. Kyllä, elokuvan Lambertit ottaa Kubrickin käsittelyyn kyllä. Se olisi kyllä semmonen, mikä olisi kyllä niinku semmonen ehdottomasti tärkeä käsittelyaihe. Sitten oli paljon sarjoja tässä, esimerkiksi Seinfeld-boksia tällä, ei nyt niistä jaksa sillä ehkä kamalasti keskustella, mutta katsotaan. Tässä löytyi, hei, Ossi kyseli, että paljonko sais molemmista Moonbase Alpha-bokseista, niin kuin sanoin, niin osta heti hintaan on 79,90 € on mennyt kaupaksi kyllä. Että Ossi, kun kannattaa ehkä, jos haluaa myydä, niin kannattaa ehkä tää kortti katsoa. Vai mitä? Ei tää on niin paska kuin moni sanoo täältä. No siis ei se nyt mikään maailman paskin elokuva ole, mutta ei se mikään erityisen hyväkään ole. Entinen markka on nykyinen euro. Niinpä. Luulin kerran ostaneeni tuon huutonetistä about 2007 vuonna ja pettymys oli kova, kun postilaatikossa löytyikin VHS. Ossi myi heti. Joo, Ossi pisti heti myyntiin, joo. Sitten oli tää Robert Zemeckiksen elokuva Autohuijarit. Joo, siinähän se on. Ei mikään kauhean erikoinen elokuva. Siis ihan katsottava kyllä, mutta tää oli justiin niin kuin ennen kuin Zemeckis teki tuon Vihreän diamantin metsästyksen ja varsinkin Back to the Future, joka sitten nosti sen ihan A-luokkaan, mutta tää oli hirveä floppi tää, vaikka siinä on Kurt Russell kyllä ja näin, mutta tää on harvinainen tää Egmontin. Tää itse asiassa tää taitaakin olla muuten toi Sony Pictures Entertainment, eli uudelleen julkaisu sitten jolta. Oliko se Arsi, joka joskus lahjoitti ton mulle kyllä ja katsoin sen ja oli se, että joo okei, ihan hyvä. Kyllä mun Kubrick-suosikki on ilman muuta avaruusseikkailu. Eikö Jutkedredin Scumbox-julkaisu löydä paskasaavi? No ei se nyt niin huonoa. Ossi tavallaan haluaa pitää vielä hyllyssä, jos vaikka tekisi mieli katsoa uudestaan. Joo, Movie Man tuossa alussa selitinkin, että ääni vähän matalalla. Saikulla olin torstai ja perjantai, että niin. Mutta onneksi ei nyt ole, en mä nyt siis enää ole kipeä, että ääni vaan on tällainen matalalla, ja nokka vuotaa, mutta sillä lailla, että niin kun, jos mietitään, että olo oli siis paljon parempi, mitä se esimerkiksi torstaina oli kyllä. Joo.
Mutta vähän tämmöistä se on. Sitten oli sieltä vielä soitimme. No, tässä on tosi paljon näitä sarjoja justiin, että jaksaako näitä jotain älyvapaata VPKta. No, tästä me ollaan jo puhuttu kyllä, että suomalaista vähän. Se on varmasti justiin tää nostalgia, mikä myy tässä kyllä. Ja julkaisuna Judge Dredd roskakorin paskasanaa. No joo, en mä tiedä. Oletko muistanut levytä? Joo, kyllä. Uskokaa tai älkää. Selitin sitä justiin tuolla Videospacein Discordissa, mihin muuten pääsee, kun on Videospacein jäsen, niin selitin siellä, että kun torstaina olin Saikulla, niin katselin kaikki 4 Twilight Saga-elokuvaa kyllä, ja voi saatana. Eikö anteeksi, en kattonut kaikkia 4, mä muistin väärin silloin. Siis mä kattelin 3 niitä. Mä katsoin puoliksi, ei puoliksi, katselin edellisenä päivänä sen ensimmäisen, joo. Miksi ihmisten täytyy olla saikolla, jos siis eivät tee oikeasti työtä tuolla pakkasella? No, en mä tiedä mitä ihmemies tekee työkseen, mutta mä voisin kyllä sanoa, että vaikka mä nyt tässä penkillä koodailen ja tällään, niin ei se niinku tämmönen aivotyöskentely, niin ei se kuule mitenkään kauhean helppoa ole, jos sulla on kuumetta tai kurkku kipeä, että ei sitä oikein tule mitään kyllä. Joo, mä ymmärrän, että ei se nyt niin paha ole, kuin jos tekee tämmöistä niinku oikeasti fyysistä työtä, mutta niinku, niin. Joo. Hei, tässä oli muuten toinenkin avaruus-alfaboksi. Kato Ossi, 83 € on myyty tää. Vai puhuinko mä tästä jo? En mä tästä puhun. Mites täällä on muuten... Täällä on jälleen uusi. Täällä on eri 83 € on taas toinenkin kauppa avaruusasemabokseja. Kyllä näitä löytyy näitä kauppoja täällä. Ja tässä on vaan yksi boksi ilmeisesti. Joo, Vol 1 jaksot 1-12. Etkä katso nyt, kun en vittu kuseta. En tällä kertaa en kuseta, kyllä mä katoin. Joo. Sitten aletaan lähestyä niin sanotusti herkkupistettä kohti. Ja kyllä tässä herkkupisteessä puhutaan nyt satasesta, niin jes, Hovimäki perkelee, Hovimäki on saakelin kovaa settiä kyllä, että ei vaan, en mä tiedä, mä en ymmärrä. Ylen sarja, 100 € ei ole ilmekään värähtänyt, kun on osta heti kaupat tehty, sieltä Hyvinkäältä on myyty, siis Hovimäki box. Okei, on tässä paljon katsottavaa kyllä, mutta mä en tajua, miksi tää on näin arvoissaan kyllä, että mä en ole vieläkään niinku järkevää vastausta tähän kyllä kuuluu, että mikä siinä Hovimäessä sitten on kyllä. Onko kellään siellä nyt katsomassa olevilla ihmisillä, onko kellään siellä Hovimäkeä hyllyssä? Oho, 316 katsoja. Wow. Muistakaa nyt painaa sitä tykkään nappia, jos viittitte, saamari. Oi. Meikä painaa täällä puolikuntoisena, melkein kädet irti poikkia ja jalat irti poikkia, korvista valuu ektoplasmaa. Niin. Painakaa tykkää ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilanneet kanavaa, kyllä. Ei oo, eikä. Bruno Ryksäkiltä löytyy Hovimäki.
Joku on tarvinnut kaljarahaa Hyvinkään. Hovimäki kiinnostaa yhtä paljon kuin kaunarit. Hovimäkin fani siellä ihmettelee, että kuka katsoo Twilight. No, sanottakaa nyt näin. Minä en olisi katsonut Twilightia, jos mulla ei olisi tämmöistä YouTube-kanavaa. Siitä on tulossa ohjelma kyllä. Se on mun niinku, motiivi tähän ja niinku, tiedätkö, ei muuta. Ja that's it, man. Mitkä on odotukset Christopher Nolanin Odysseosta? Mielenkiinnolla odotan kyllä. Mutta Nolani on kyllä, siis mä sanoisin, että vittu, tulkaa sieltä vaan ruudun läpi hakkaa, mutta mä sanoisin, että Christopher Nolan on ihan vitu yliarvostettu ohjaaja, saatana. Näin on kuule. Se on tehnyt monta ihan hyvää elokuvaa, mutta ei yhtäkään mestariteosta. Epis 313 sanotaan 5 € ja sanotaan löytyy kaikki Hovimäet sekä DVD:nä että kirjoina. Tosi kovaa kamaa, jos historia oppoo. Okei, historia kyllä oppoo kyllä. Ja Epis sitten on taas jälleen kerran satsannut arpajaislippuihin sinne sitten, että katsotaan tuleeko arvontaa sitten jossain vaiheessa. Ai niin hei, mulla oli muuten arvontaan, taisi olla tossa, joo. Arvontaan on spesiaalia, eli jos siellä Team Splattenstein kattelee, niin katselin Splattenstein Death Campin. Oikein hyvä, oikein Splattensteinimainen hassuttelu siinä. Ja sitten olisi vielä Skifi-trilogiaa olisi, ja oikeastaan 2 Skifi-trilogiaa. Ne oli tuossa mun hyllyn päällä vaan. Että niitä voi pyytää arpajaispalkinnoksi, ja myös tietysti Trash-video muita filmejä sitten, jos ei niin kuin Vilmi-paketti kiinnosta sitten. Miten pitkään sinun videosi on jatkanut? Okei, mä en ymmärrä. Miten pian sinun videosi on jatkunut? Ei ole kiire, vastaa pieni, jos siinä tahdot sinä hetken. Nyt tuli oikein, sieltä tuli Akilta tuli tosi filosofinen kysymys. No siis, mun kanava on perustettu vuonna 2016. Jos siitä meinaat kyllä. Milloin Ville ottaa käyttöön nuo kaikki Lapinlahden sairaalan kaikki TV-sarjat, mitä nuo henkilöt tekivät? En tiedä. Ossi Los Angeles antaa samaa mieltä Nolasta. Jee! Ja Timo M. Jee! No niin. Otetaan vähän lisää Glenn Scanlania sitten. Timo M. Ja Epiksen sieltä kunniaksi. Oi saatana. Tuli vähän Kikkelillekin, tuli pientä huikkaa sieltä sitten. Koska mä oon akuankkana aina näissä lähetyksissä, mulla on munat paljaana kyllä. Ja malautaan tutipuntti 20 kipiin. Tutipuntti! Oh, jumalauta, tutipuntti saatana. Jumalauta. Oh. Oi. Mennään seuraavaksi Hovimäestä, mennään sitten eteenpäin. Ohitetaan elokuvapaketteja. Okei, tää mun täytyy, sieltä Ville Komonen, ole hyvä. Äkkiä Antolassa sitten on tässä. Kari Hietalat ja Akekalle, jene. Tästä ollaan kanssa puhuttu, että tää on kanssa arvokas sarja sitten tää Äkkiä Antolassa, mutta 20 lähtöhinta ja 118 loppuhinta, 4 huutajaa siellä sitten ja huutoja on 20. Espoosta myyty ja siellä sitten joku on ollut todella tyytyväinen sitten se on. Ville Komonen sanoi, että jos nyt voitan, niin Splattenstein Red Case Bluekka mulle. Pidetään mielessä tämä kyllä ja katsotaan mitä voittaja sitten, jos et se ole sinä, niin tämä menee sitten, siirtyy eteenpäin sitten.
Ville, on sulla Lenso, onko muuten lähnyt Lenso? Siis joo, silloin kun se tuli telkkarista, ihan ensimmäinen esitys, niin kyllä mä sen katoin. Mä muistan, jotenkin mä muistan, siis se tuli MTV3. Jotenkin mä muistan, että siellä tosi paljon tuli niitä mainoksia. Ja jos en nyt väärin muista, niin taisi olla 2-osainen sarja se. 900 ennen ajanlaskun alkua Kaima aloitti tubettamisen. 2 euroa. Kiitos Einari. Kiitos Einari. Se on totta. Äkkiä Anttolassa onko myös kakkaa päälle? Katsotaan löytyykö kakkaa päälle. Mutta ei nyt, tässä ruudussa ei ole, mutta ai että, kyllä meillä on sitten vastapainoksi taas jälleen kerran kiintiö Bronsoni. Kyllä se näin on, että Bronsoni DVDnä myy aina ja ikuisesti ja siinähän on sitten teräshermoa sitten, että teräksiset makuhermot kyllä on. 16 huutoa, 4 eri tyyppiä huusia, lähtöhinta 19 euroa ja 122 euroa on tämän hinta sitten, mutta ei suinkaan ole varmastikaan se kaikkien aikojen kallein kyllä tämä teräshermari. Joo, katsotaan löytyykö tuolta Videospacesta. 111 näyttäisi olevan tuolla korkea hinta, mikä on merkitty. Joten saattaa tää jopa ollakin teräshermon ihan ennätyshinta kyllä sitten jo. Joo. Holy shit, man. Kovaa settiä. Ja viimeinen sivu sitten näitä DVDitä siinä sitten. Katsotaan, että mikäs on nyt sitten tämän kuun kingi. Tässä onkin mielenkiintoista tavaraa. Invaders from Outer Space. Jack Arnoldin kyllä kuuluisa science fiction elokuva ja tämä on mun mielestä toisiksi harvinaisin tästä sarjasta, että näitähän löytyy ne 3, eli se hämähäkki tarantula, sitten tämä ja sitten löytyy toi kutistuva mies, tai mies, joka kutistui. Tätäkin harvemmin näkee kyllä. 125 euroa hinta ollut ja 9,50 lähdöt. Varmaankaan myyjä ei ole tajunnut, että tämä on harvinaisuus sitten, mutta muistaakseni kallein hinta 193 euroa lukee täällä Videospacessa kallein hinta siitä, että ei mennyt edes hintaenkkari nyt rikki, mutta kyllä se silti aika kova hinta kyllä on tästä herkkupallerosta. En nyt tiedä tästä kannesta, tämä kansi on kyllä ihan typerä. Niin kuin, ainahan sitä nykyään valitetaan, että jossain uusissa 4K:issa on paskat kannet, mutta hei, come on. Kyllä ne osas ennenkin tehdä paskoja kansia, niin kuin, en mä tajua. Niin kuin. No, tavallaan tuollain käppäisyydessään toi ihan siisti, mutta ei tästä ei tule mulle mieleen niin semmoinen science fictionin klassikko kyllä. Joo, teräshermo on just siinä se, missä ne pakenee vankilasta kyllä. Joo. Joo. Hei, oliks tää muuten tää oli vielä muoveissa, että okei, siinä on kyllä kova kauppa ollut, että jos siellä nyt sattuu ostaja oleen, niin ei kyllä varmaan kannata edes avata sitä muoveista, että kannattaa pitää se keräämässä arvoa siinä muoveissa sitten ihan sillä lailla. Sitten oli. Tää mua hämmästyttää. Ei mun mielestä ollut kauhean kauaa, kun tätä sai vielä niinku ihan parilla kympillä. Mutta siis Delta Force 2. Chuck Norris, sacre bleu, Chuck Norris! Delta Force 2 huumeviidakkoja on muuten leikkaamaton DVD toisin kuin UK-versio, mistä on leikattu se perhosveitsen heiluttelu, mutta tässä Nordic-versiossa se on tallessa. Ja kyllä tää harvinainen on, ei siinä mitään, mutta 150, perkele, ei Uno vaan Chuck Norris. 160 on ollut aikaisempi ennätys, mutta tää on kyllä hyvänä kakkosena sitten, että Delta Force 2 huumeviidakko. Ihan viehättävän hyvä kuva, siis Delta Force 2 huumeviidakko vai mikä? Vai teräshermo? Teräshermo on lapaa ottaa leffa. Niin joo, siinä on se kohtaus, kun se yksi äijä, tai se lentokone ajaa sitä yhtä äijää päin, niin se menee
myssyksi. Delta Force 2 on melkein parempi kuin eikä. No joo, kyllä, joo. Mä näen tämän pointin kyllä. Nyt ihan välttämättä samaa mieltä, mutta kuitenkin niin Delta Force. Ja Timo M sanotaan huhhuh. Ja niin sanon kyllä minäkin. Perkele. Siinä on hintaa Delta Forcella. Joo. Mutta pidot paranee. Seuraava on myös Sacre Bleu, Chuck Norris. Ai. Elikkä Hellbound, perkele, Men of Action, Scanboxin, sieltä tulee täyskuvaversio, leikkaamaton versio. Oletko nähnyt elokuvan, missä Chuck Norris ottaa yhteen itse saatanaa vastaan Israelissa sitten tietysti luvatussa maassa, niin perkele joo. Siellä se menee ja no ei välttämättä mikään paras elokuva ikinä, mutta on siinä jotain, kun mietitään tätä Chuck Norris vastaan saatana. Niin. Mutta 160 osta heti hintaan, ei ole kukaan edes epäröin painaa liipasinta siinä sitten. Että 3 päivää kerennyt olen myynnissä sitten ja sitten on pamahtanut siitä, että jos sattuu olemaan tää hyllyssä ja haluaa ehkä tienata rahaa, niin tässä saattaa olla hyvä chanssi. Paljonko Egmontin leffat maksoikaan uutena markka-aikana? Joo, tästä on ollut puhetta ja mä muistelin, että ne olisi ollut 230 markkaa, mutta kyllä mun mielestä yleisöstä on sanottu, että yleinen konseus oli se, että Egmontin levyt oli 180 markkaa. Joo. Kai se sillä lailla oli. Ja muistaakseni Warner Brosin nämä snapperit ja nää, niin ne taisi olla 120 markkaa. Ja Scanboxit taisi olla sitten, olisiko ollut 150 markkaa. About tämmöistä. Löytin ja löysin kirpparilta 4 €. Einarilla on käynyt hyvä säkä kyllä jo. Erittäin uskottava loppukähin. Muistan, kun meni pari vuotta sitten 40, nyt 160. No, katsopas nyt sitten, tätä sitten Ossi, mitä nyt tapahtuu. Sacre Bleu, 190 on mennyt. Chuck Norris, Hellbound, ai. Nyt on Porista myyty tämä ja 15 päivää on ollut sitten tämä voimassa. Lähtöhintakaan ei mikään edullinen ollut, nimittäin 120, mutta 4 eri huutajaa on 14 huudolla sitten pistänyt sen hinnan aina 190 € asti. Sacre Bleu! Perkele! Hei, Mika Oinaskin on siellä. Egmontit oli uudelta 179. Joo, no niin, hyvä. Elikkä en nyt ihan täysin paskaa puhunut kyllä sitten näistä Egmonteista sitten. Joo. Mika muuten oli, siinä oli semmoinen VHS-kansimuseo tuolla Tervolassa, että en tiedä onko siellä pohjanpoikia paljon, mutta jos ootte, ettekä ole käynyt siellä vielä, jos se nyt sattuu olemaan lähietäisyydellä, niin käykääpä Tervolassa siellä sitten vähän VHS-kansimuseosta, tai en tiedä onko se näyttely enää siellä, mutta kuitenkin. $240 oli mun eka DVD Muumion paluu. Vittu kun mäkin, jostain mulla oli semmonen niin kuin muistikuva, että Egmontit olisi ollut 230 jossain, mutta kysymys katsomaan. Saattaako se olla niin, että ihan DVDn alkuaikoina, niin kuin ihan ensimmäisiä Egmontteja, ne olisi ollut se 230 Anttilassa. Puhutaan Anttilan hinnoista. Koska jotenkin mulla on tämmönen muistikuva, vaikka kaikki niin sanoo, että ne olisi ollut 179. Just näin, joku gladiaattori, että olisi ollut vähän kalliimpi sitten. Okei, gladiaattorin OVH oli 219, mutta kaikki myi sitä käytännössä 199 alla. Mutta toisaalta gladiaattori on, eikös gladiaattori, tuliko se 2000 vaan? Vai 99? Joten se on DVDlle tullut varmaan 2001, eli ei nyt ihan puhuta ihan niin kuin alkuajoista enää.
Hellbound ilman sitä sidekickia olisi voinut olla jopa ihan siedettävä elokuva. Joo, siinä oli se musta kaveri, mikä heittää vitsiä koko ajan. Kyllä. Joo, no niin. Siellähän kysyttiin, että oliko kakkaa päälle? No kyllä on kakkaa päälle. Ei ole semmoista videopörssiä ilman Peteliusta ja Vierikkoa, eli täydellinen setti, kakkaa päälle, 1, 2 ja 3, ja tiedetään se, että toi 2 on se, missä on arvoa, eli se oli se jotenkin myynnistä poistettu niiden musiikkien takia. Lähtöhinta on ollut 220, ja kyllähän siitä on sitten 2 tyyppiä sitten huudellut se 230 sitten, että oi saasta vieköön kyllä, että nyt on hintaa kohdillaan kyllä, sanotaan näin, että tästä kyseisestä sarjasta, mutta kuten sanottu, niin aikaisemminkin on ollut kyllä kalliina toi kyllä. Huutonettiin lisätty juuri Hellbound vielä muoveissa. Aha, okei. Okay. Tuosta tuli aikanaan spin-offina Team Ahma. Tutipontti on sitä mieltä, että akkaa päällä on ihan hauskaa. Sitten tässä on, Muumia on taas 450 ja sitten Sydämen asialla, mutta nämä on isoja laatikoita, tiedätkö? Tässä on niinku täydelliset kokoelmat, mutta vielä yksi DVD, Herkkujen herkku. Siinä se on Pekko. Pekko on numero 1. Pekko on numero 1. Kaikki Pekkoja. Sanokaa nyt, että nämä on ne alkuperäiset julkaisut, siis ensimmäiset julkaisut näistä Pekoista. Eiks niin? Joo, mutta tosiaan 5 elokuvaa siinä näkyy olevan Peksistä ja perkele. €235, osta heti hintaan. Siinä ei ole 21 päivää kuitenkin tämä kerkes olen tämä ilmoitus, että ei nyt ihan heti ole niin kuin mennyt kuumille kiville, mutta kyllä sieltä joku sitten nappasi kyllä, että pistänyt siitä sitten vähän hintaa tiskiin kyllä. Joku chatista meni heti pistään Norrista myyntiin. Joo. Hyvä. Siinähän niitä sitten tällä kertaa DVDtä. Toivottavasti nautitte tästä DVD-sektorista ja seuraavaksi mennään sitten Blu-raylle. Don't worry, Blu-rayta ei ollut kyllä ihan näin paljon sitten, että jälleen kerran ohitetaan näitä importteja ja sarjoja ja näitä, että ei niitä nyt aleta sitten sen enempää katselemaan tässä. Katsotaan tästä nyt sitten esimerkiksi, aloitetaanpa tästä hinnasta Blu-rayssa siis hinta numero 69, eli Charlton Heston, Viimeinen mies. Ai, kyllä on hyvä filmi kyllä, joo. Mutta tosiaan suomikantinen Viimeinen mies on ollut aina hinnoissaan kyllä, ja ei tämäkään mikään poikkeus ole sitten. Että 69 €, osta heti hintaa, ja 3 päivää kerkes siinä keikkuun myyntilistoilla ennen kuin sitten joku paino sitten liipaisinta tästä Viimeisestä miehestä sitten. Olitko sinä nähnyt Viimeistä miestä sitten? Spedeä kysytä, milloin Wilhard arvostelut kaikki Pekot ja alkuperäisen sarjan? Kansa vaati. Joo, se oli silloin vuonna 2021. Joo, silloin mä arvosteluta. Me Spedeä ja etsin se video, että kyllä siellä on varmasti jo video. En oo arvostellut, mutta hyllyyn siis se oli se joku Pekko, minkä mä vedin vasaralla paskaksi joskus. Niin Mutta joo, suosittelen tosiaan Viimeistä miestä, jos on vähän vanhemman toimintaelokuvan ystävä, kyllä. Omega Man, Suomen Plukka on kyllä ostoslistalla, sanoo Ossi Los Santos. Joo, se on oikeasti hyvä elokuva ja siis niin kuin hyvä julkaisu, ei siinä mitään. Sitten mennään seuraavaan kohteeseen tästä Blu-ray. Kattokaas, tässä olikin, joo.
Eli Clint Eastwoodin Rajaton valta, Suomi-kantinen siinä sitten tämä, niin osta heti hintaan 79 € 90 Ei löydy multa höllystä kyllä tätä. Ja mä vähän, en mä. Hei, Clint on vitun kova jätkä, mä tykkään Clintin elokuvista, mutta mun täytyy sanoa ihan suoraan, että Clint ohjaajana niin on muutamaa poikkeusta lukuun ottaen niin vähän kyllä kädenlämpöinen ja vähän tosiaan semmonen pliisu. Unforgiven on yksi ehkä parhaimmista länkkäreistä koskaan, kyllä sitä en kiistä, mutta niin kuin, on siinä muitakin hyviä, mutta Gran Torino on ihan hyvä, mutta niin kuin, sit sillä on paljon just näitä tämmöisiä. Joo, okei, ihan jees. Freakazoidilla oli muutama viikko siitä, kun Omega Man oli katselussa kyllä. Ossi sanoo, että Absolute Power on ihan hyvä film. Niin mä voin kuvata, että se on ihan hyvä film. nyt Niko lähtee ruudun läpi. No niin, anna tulla. Come on. Tuu vaan. Väännetään kättä. Niin. Sieltä Niko veti lippiksen väärinpäin ja saakeli heitti saatana pöytään äijän saatana, joka puhuu paskaa Clint Eastwoodista. En ole nähnyt Hiljaiset sillat kyllä. Ai vitsi, joo. Sanoin, etten kauheasti näitä importteja käsittele, mutta en edes huomannut tätä. Olisin voinut jopa ostaa tämän, mutta en huomannut. Eli kategori 3 elokuva Run and Kill. Eli mä ostin sen standardiversion tästä. Mua vituttaa, kun mä en tilannut tätä silloin. Niin on myyty 80 € sitten. Voi vitsi, olisin voinut vaikka osallistua tähän. Jos ei katso Pekko-elokuvia, niin katso Tuttu Juttu -jaksoja ja VHS-nauhalta sanoo ihmemies heittää 5 €. Joo, $1 Million Baby on hyvä elokuva kyllä. What's the matter with this? I got your pussy too many pencils. Mutta joo, Run and Kill. Voi vitsi. Pitäisi itsekin katsoa videopörssiä vähän tarkemmin. Tai no okei, ei se auttaisi mitään, koska se on jo myyty silloin. Vaniljapulla 2 €, hyvää huomista synttärin miele. Siitä 5. Vaniljapullalle oikein hyvää syntymäpäivää. Mun pitäisi tarjota sulle viskiä sitten kyllä sinne. Saako kysellä, että paljonko Lady täyttää? Kuinka monta vuotta? Ai, Samulilta löytyy Run and Kill myös Hervannasta. No okei, paljonko pyydät siitä? On hyvä Vilmi. Vaihda se standardi edition, se on ihan yhtä hyvä, se on ihan yhtä arvokas kyllä. Siinä, kato, se on parempi julkaisu siinä mielessä, että siinä kato sellaista tyhmää slipcoveria, niin se on helpompi, kato nopeammin pääsee avaamaan sen ja pistää sen koneeseen. Ei mennyt ohi vielä Freddy 2 K18 Suomi VHS. Ei olla päästy vielä VHS. Joo. Mut. Turha jäädä märehtimään Run and Killia, vaan mennään tästä sitten yhä lähempänä 4 kuin 50. Ahaa, no niin, vaniljapulla. Mä alan lähestyä 50. Mä oon lähempänä 50 kuin 40. No niin. Check this out. Jumalauta, mikä toimintaelokuvan merkkiteos. Rowdy Harringtonin ohjaama Bruce Willis-elokuva Jokikyttä.
suomikantisena Blu-rayna, josta on aikanaan maksettu sitten siitä hirveitä summia. Esimerkiksi 211 € lukee mun muistinpanoissa Jokikytästä parhaimmillaan maksettu. Mutta tällä kertaa se olikin halpaa. Se oli vaan 90 sitten kyllä tämä Jokikyttä sitten. Täydeskö sanotaan huippuleffa? Siinä pieni töräytys teille. Siinä oli se, mitä mä ajattelen tästä leffasta. No, oon mä paskempiakin nähnyt, mutta en mä kyllä, ei löydy hyllystä eikä kauheasti harmitakaan. Ja jos löytyisi hyllystä, niin voisin vaikka harkita kyllä sen myymistä kyllä näissä hinnoissa kyllä. En tiedä kyllä, että kuka kilpaili. Mulla ei aavistustakaan. Mä tiedän nimeltä Tuttu Juttu Show, mutta mä lupaan teille, mä en ole ikinä katsonut sekuntiakaan Tuttu Juttu Show. Kuulostaa vitun paskalta, saatana. Just tämmönen vitun tunnettu ja julkisuuden henkilö tulee tekemään jotain vitun paskaa, jokin vitun paska-ohjelma. Vittu, en kato vittu. En tiedä, kuka otteli Tarja Halosen kanssa. En todellakaan. Oliko se Martti Ahtisaarista? Joo, ei ole kyllä lähimainkaan paskinta Bruset. Se on ihan totta kyllä. Joo, no, en yleensä puhu leffapaketeista, mutta kun puhun Jackie Chan, Machika, Jackie Chan, uudestaan, Machika, Jackie Chan, Vintage Collection, eli kaikki Vintage Collectionit, ymmärtääkseni Blu-rayna sitten. Ja onhan tässä hirveä määrä kyllä leffoja kyllä sitten, että 4 isoa pakettia siinä sitten, että joo, 100 myyty tämä Jackie Chanin paketti. Ei ole kyllä mitään parhaita versioita. Ymmärtääkseni eikö nämä kaikissa ole englantin duppaus, eikä mitään ekstroja, mutta taitaa olla laajakangaskuvalla kuitenkin toi. Tuttu juttu oli parempi kuin nykyään tosi TV. No, okei, whatever, niin oli niin tai näin, niin en mä nykyään tosi TV-showtakaan kyllä kattele, niin en vittu varmasti katso. Sitten vielä muutama Blu-ray. Itse asiassa tämän voisin näyttää importille. Tämähän oli tää Vinegar Syndromen viime aprillipäivän tää Frisbee-julkaisu. Aika paska julkaisu kyllä se. Ihan paskoja filmejä, joskin ei niin paskoja kuin Vice Squadit. Ei kun Vice Academit, niin 2 leffaa. Good Girls Don't ja Babe Watch ja Frisbee, mutta tämähän oli mitään $19 oli se, kun se osti sikasäkissä ja nyt se on myyty 39 € ja sitten oli 125 €, 4 huutajaa on ollut huutamassa siinä sitten kyllä kilpa silleen sitten tätä kyseistä julkaisua sitten. Miksihän tässä muuten näy näitä huutajia, en tiedä. Mutta kuitenkin 125. Keltä löytyy tää aprillipäivä Foolsi? Kyllä meikäläisillä on toi joo. Ja sitten viimeinen Blu-ray, se on sitten tämä Sam Raimin Nopeat ja kuolleet, eli suomikantinen himoitulla PlayStation 3 tarralla varustettu versio sitten, niin 122 € ja 0 € lähtöhinta ja 5 eri sälliä huutamassa sitten kyllä. Kiva kun saa frisbee, jota ei kehtaa heitellä, niin. Ottakaa vähän, mä haen hupparin päälle. Tää on vähän, jostain tulee kylmää vetoa tänne kyllä. Tai sitten mä oon vaan niin satana viluinen perkele. Pistetään sitä
En tiedä, missä toi mun musta huppari on. Pistetään nyt tää sitten tästä. Noniin. Noniin. Joo, Jokikyttä 2/5. Ihan samaa mieltä kyllä. Tää on ehkä 2,5. Mutta joo, Quick and the Dead. Tästä tulikin mieleen, että ajattelin huomenna mennä katteleen se Sam Raimi elokuvan mikäs se oli? Send Help, joo. Sitä näkyy pari katsojaa pyytelevän tuolta, niin miksi mä mene kattoo? Apassi nyt ei varmaan ole Tampereella silloin, niin se ei varmaan lähemmät. Joo. Meidän saattaa olla kyllä, musta vähän tuntuu, että se ei tule olemaan kauhean kauaa elokuvissa sitten. Nyt kun 4K-julkaisun saa suomi-teksteillä, on alkanut nopeasti kuulet lättyä liikkua. Onko oikeasti 4K-julkaisu suomi-teksteillä tullut? Voisin melkein vaikka ostaa kyllä se. Mutta ei varmaan Suomessa ole julkaistu onko se enkkuversio vai mistä löytyy toi? Matias Reiskanen sanoi, että toi tuli meikälle. No niin hei! Matias, jee! Otetaan Matiakselle voiton malja sitten kyllä. Vuosi sitten tuonkin sai alle 20 €. En tiedä, kyllä tämä on aika pitkään ollut aika arvoissaan kyllä tämä Quick and the Dead. Mutta en nyt muista just näin. Katsotaas, onko täällä Videospacein. Mulla lukee ylin hinta 83 €, mutta en mä tiedä. Ei tää nyt kauhean usein kyllä myynnissä mun mielestä ollut kyllä. Jenkki on ja Sony. No mutta täytyy kyllä sanoa, että mun mielestä noi Sony-julkaisut on aina helvetin hyviä kyllä. Siis kuvanlaatu on ihan top notch kyllä ja siis niin kuin hyvin tehty ja yleensä niissä on vähintään kaikki ekstrat, mitä aikaisemmin on julkaistu kyllä. Mä tykkään Sonysta kyllä. Mielestäni Sony on paras noista, sanotaan näistä niin sanotusti studiojulkaisuista. Siis sillä, että tällä niin kuin label-julkaisuiden ulkopuolella, niin kyllä Sony mun mielestä studioista, jos verrataan vaikka Paramountiin tai Warner Brosiin, niin kyllä Sony ne tietää kyllä, miten tehdään kunnon julkkia, vai mitä olette mieltä? Ei ole ja 4K-julkaisut ei ole tekstiä. Okei. Okay. Send Help menestynyt Jenkeissä aika hyvin. Oh. Ei kun musta vaan tuntuu, että se ei tule olemaan Suomessa kauhean kauan, kun se oli nyt pudonnut jo niin kuin, tiedätkö, ihan pieniin saleihin tässä täällä Tampereella ainakin kyllä. Hei Gyppe, kiitos Matiakselle kaupoista, meni hyvään kotiin. Gyppe on siellä, hei tää on ihan mahtavaa, että siellä on myyjä ja ostaja on siellä katsomassa. No niin, tää on varmaan ensimmäistä kertaa, tai no ainakin mitä minä tiedän. No niin, morjesta Gyppe ja morjesta siellä niin Matiakset. Oi. Siellä videopörssi on se, missä kansa kohtaa. Jyri Kilpeläinen käytiin tänään perheen kanssa leffassa katsomassa Luottomies. Eipä ollut kummoinen. Ne sarjan jaksot on paljon hauskemmin. En ole ikinä kattonut sekuntiakaan Luottomiestä. Mä en tiedä yhtään, mistä se on kyse. En tiedä. I don't give a shit. Sorry. I don't give a fuck. Kyllä löytyisi kunnon extra. Steelbookin hankkisi, mutta ruma kansi. Ai, puhutaanko Quick and the Deadissä? Nopeissa ja kuolleissa on suomi. Eli siis nopeissa ja kuolleissa on suomi-tekstit siinä Sonyn Jenkki 4K-julkaisessa. Joo. Ja hei, puhun vielä kerran tästä Nopeat ja kuolleet elokuvasta, niin mä oon muistaakseni viimeksi nähnyt tää elokuvateatterissa silloin, kun tää oli uusi. Mua kiinnostaisi nähdä tää uudestaan kyllä. Joo. Mutta hei, nyt me ollaan käyty DVD ja Blu-ray sitten ja niin mennäänpä seuraavaan aiheeseen sitten. Kierrellään vähän tässä aiheen ympäriltä, koska kaikkia kiinnostaa VHS ja suurin kauppa.
Katsotaan ensin laserdiskit sitten. Näitä ei paljon ole kyllä Suomessa myyty sitten, mutta kyllä mä tykkään näistä puhua. Nämä on hienoja. Ensinnäkin Rocky 4, niin 10 €. Olisin melkein voinut vaikka ostaa tämän pois kyllä. Ai että Sony, ei toi Rocky 4. Hieno Stallone. Toki vähän tyhmä toi, että minkä takia toi kuva on noin pieni. Miksi se kuva voi olla niinku tuon koko kannen koko? No en mä tiedä. Joo. Sitten joku, itse asiassa tätä mä monta kertaa kattelin tätä Irene Cara, Caged in Paradiso. Tää näytti just tämmöiselle roska-elokuvalle. Mä en ole tähän päiväänkään vielä mennessä kattonut yhtäkään Laserdisc-elokuvaa. Mulla on siellä kyllä se kulli, mikä pitäisi katsoa, minkä toi Antti pisti sieltä sitten lahjoituspaketissa, niin se pitäisi katsoa, mutta tää oli semmonen, mikä olisi ehkä jopa voinut ostaa, eli Cage in Paradiso. En tiedä kyllä minkälainen elokuva tää on, mutta näyttää semmoiselta, mikä olisi meikäläisen osastoa. 11 € myyty tämmönen Cage in Paradiso sitten. Joo. Rankka päivä se on muuten harvinainen. Se on ihan taatusti kyllä harvinaista herkkua kyllä toi rankka päivä. Mä en nyt muista, olisiko se ollut kans lähempäs 200 tai jotain semmoista, että uskomattoman harvinainen kyllä toi rankka päivä. Hei, 300 ihmistä katselee, painakaa nyt tykkää, siellä ei ole 100 tykkäystä, niin painakaa tykkää nyt. Ja jos siellä on joku tyyppi, joka ei vielä tilannut kanavaa, niin tilaa kanavaa, niin voit chatata. Ja jos liityt kanavan jäseneksi, tukia, tai supersäkki-jäsenet, niin saat arpajaislipukkeita siinä sitten tämän lähetyksen aikana. Ja ja supersäkki-jäsenet pääsee näkemään jäsenvideoita, joita on nyt varmaankin, täytyy laskea, mutta varmaan ehkä 60 jotain nyt sitten. Mutta sieltä heitti tukijajäsen viestiä Tentsen sitten, joo. Ollut jäsenenä 35 kuukautta. No niin, Tentseni, olkaa kuin Tentsen, 35 kuukautta. Siellä tuli heti ainakin 10 tykkäystä lisää. Sen takia mä aina huutelen näitä. Ja jos sieltä miettii, että minkä takia, mitä hyötyä niistä on, niin siis ne auttaa, että siis tätä niin kuin näytetään useimmille ihmisille tätä striimiä. Siis se on yhtä kuin enemmän katsojia. Sen takia kaikki oikeastaan noin sanoo, että painakaa tykkää niin kuin aina videoissa. Se on se juttu. Sitten Suomen kallein Blue Laserdisc-levy oli Star Wars 1, Phantom Menace, oi. Vitsi mikä elokuvataiteen merkkiteos. Ja se on sitten japanilainen tämmönen Obi tää, mikä toi Obi viuhka, mikä tossa on toi kyljessä tää, missä on tekstiä, niin siinä on ostettu sitten. Ja Suomessa tosiaan ollaan aika kohtuullisissa hinnoissa täällä Laserdiskissä. Nimittäin mä pyöräytän teille Traderan tässä nyt Laserdiskistä. Ja täällä on ihan eri meininki tällä Traderassa. Ensinnäkin siinä, missä Suomessa myytiin 7 laserdiskiä tässä samassa ajassa, niin 25 kauppaa on tehty Traderassa, Ruotsissa siis. Ja siellä on muun muassa Friday the 13th Laserdisc, hieno UK-painos. Tää taisi olla muuten unrated-versio tääkö. Hei, Timo M on ollut 42 kuukautta supersäkkiä, hyvä Timo, perkele. Ja sitten on toinen klassikko, Halloweenin Criterion Collection Laserdisc, aika komia, oikein komia kyllä. Japanilainen Obi-Wan-levy. Ja sitten, tää on varmaan joku pornovilmi, oi, Loverstrand, adult action done, Hitchcockian fashion, oi, mä haluan nähdä adult action, Hitchcockian fashion. En tiedä mikä elokuva, mutta 70 on myyty se sitten. Joo. Ja Traderan kallein levy on ollut, tää on muistaakseni aikaisemminkin ollut tää Revenge of the Ninjan Japsi-painos sitten, että
ei nyt mikään maailman paras kansio, mutta aika siisti silti kyllä, että Ninja 2, Revenge of the Ninja, joo. Ja tästä on Svedu maksanut 114 erkkiä kyllä, että ei satana. Aikamoinen leffahylly Kuopion uudessa X:ssä, kun on kuvia katsoa. Joo. Siinä on niin jo, joku siellä sanokin aikaisemmin jo, että Kuopioon on tullut levykauppa X. Joo, onnea Kuopio sitten. Tossako se kulli on? Kyllä siinä varmaan sitäkin on toivottavasti siinä, jos puhutaan aikuisviideelokuva. Joo. Mutta Traderassa on kovia kauppamiehiä kyllä ja ostajia kyllä. Katsotaan sitten hei elokuvajulisteet. Elikkä oikeasti tämä videopörssi, tämä aika on liian lyhyt. Olisi mielenkiintoista näyttää myös Traderan puolelta, mutta onneksi nyt on tämä videopörssi.com, niin siellä kaikki voi omaan aikaan selailla näitä sitten. Ei kaikkea ei pysty tähän ohjelmaan mahdottaa kyllä. Mutta kalliita suomalaisia julisteita. Nyt ei ole mikään ihan kamala, niin kuin tiedätkö, ollut kamala julistebuumi nyt ollut, mutta näytetään tästä muutamaa nyt sitten. Aloitetaan vaikka tästä. Aikastyle. Hyvät, pahat ja rumat. Lee Van Cleef, Eli Wallach ja Clint Eastwood sitten. Siinä on tyylikäs vanhan ajan patinaa oleva juliste. Onko tää sitten ihan ensi-ilta juliste 68? Julisteen koko 40 kertaa 59, joo, okei. Joo. Ei, mutta aika siisti kyllä. 110 € sitten ja 4 huutajaa ja 29,50 lähtöhinta. Ei täydellinen kunto, mutta kuitenkin varmasti aika harvinainen juliste kyllä. Ihmemies myyntäjä käyneensä katsomassa Tampereen 5 tähden elokuvadivarissa, että minkälaisia miehiä selaa niitä aikuisviihden osaston leffoja. Odotitko näkeväsi Vilhon siellä? Niin siis joo, siellä Ossi sanoi, että on käynyt siellä Kuopion levykaupan, mutta sen ymmärtääkseni siellä on nyt uusi, siis se on nyt se Megastore on siellä uusi. Niin joo, tosiaan Jyri sanoi, että tuo torissa myytiin 3 kappaletta laserdiskoittimia ja 500 levyä. 125 €. Onko joku, joka osti sen sitten? Joo, se on kyllä kova kauppa. Hei, tää on ihan sikasiisti. Tämmösen mäkin haluaisin kyllä. Check this out. New Yorkin hirviö, eli Colossus of New York. Eli ihan varmaan 50-luvulta tää tämmönen suomalainen juliste sitten. Tässä lukee, että suomalainen ensi-ilta on vuonna 1959, 10.7. sitten. Satun muuten on nähnyt tämän kyllä leffa ja ihan hyvä filmi kyllä on. Varmaan on ollut aika jännittävä kyllä nähdä tämä niinku ihan tuoreeltaan sitten kyllä. Mä rupesin miettimään, tietääkö kukaan tämmöistä, mutta siis kun näin vanhoja leffoja, niin onko näin vanhoista leffoista enää tallella niin mitään semmoista arkistoprinttiä tai mitään semmoista? Voisi kuvitella, että näin varmaan ei ole todellakaan enää säilyneitä tämmöistä. Eikä näitä varmaan kauhean hyvin ole niin säilytettykään. Tarkka käännös, hyvät pahat rumat olisi hyvä, paha ja ruma. No joo, kyllä täytyy sanoa, että toi kuulostaa paljon paremmalta kyllä toi hyvät, pahat ja rumat. Joo, kyllä, meikäläinenkin ihan varmasti New Yorkin hirviö kelputtaisi omalle seinälle. Ja noihän on semmoinen, että siis ei ole ikinä mitään suomalaista julkaisua ollut, että ei ole mitään VHS eikä tosiaan DVDtä eikä mitään. Että aika heikosti kyllä Suomessa on julkaistu 50-luvun näitä Skifi-elokuvia kyllä, ihan loppujen lopuksi. Ihan muutamaa hassua lukuun ottamatta, niin nada. Kyllä joo, paskahanska vähän flunssassa tässä, mutta paranemaan päin. Kyllä se paranee, kun tässä ottaa vähän viskiä ääntä avaamaan sitten.
Vince sanoo, että noita voisi kavilta löysyä. Kaiken muista tuon ajan leffa on tullut kankalta nähty. Niin, no se on varmaan aika tapauskohtaista kyllä. Sitten 130 juliste on Asters of the Universe. Universumin persettäjät. Elikkä He-Man elokuva, ja tämähän on ajankohtainen, koska nythän on kohta tulossa He-Man Asters of the Universe, sitten se remake tai uusi elokuva jo. Aika paska filmi. Tulkaa vaan ruudun läpi, aika paska filmi kyllä. Ei vittu, ei saatana. Ei oo mun suosikkeja kyllä, ei todellakaan ole. Ja mä olin killinä He-Man fani, saatana. Mutta tää on 130 € myyty ja 2 huutajaa on taistellut siitä sitten ja Oulusta on myyty sitten tää. En muista, että mä olisin aikaisemmin nähnyt edes että olisi ollut videopörssissä tätä elävä seikkailuelokuva julistetta kyllä. Taistelujaska. Joo, kyllä viskillä liemenee. Kiitos paskahanska. Ja paranemisia sinnekin sitten kyllä, joo, paskahanskalle. Onko sinulla paskahanskalla viskiä sinne? Paskahanska on käynyt rouvan kanssa saunassa. Otti vähän olutta siinä. Joo. Ja siis tää mulla, ihan sama juliste mulla oli killinä vaatehuoneen kaapin seinällä, Pimeyden armeija. Mä elävästi muistan, että mä ostin varmaan 10 markalla Tampereen elokuva-aitasta tämmöisen juliste. Se on aikoja sitten heitetty muuttojen välissä roskiin kyllä. Mutta 182 € Pimeyden armeija, 40 senttiä kertaa 60 senttiä. Lähtöhinta 50 ja 19 eri huutoa 4 eri huutajalta siinä sitten. Kyllä saatana tämmöiset aina vituttaa saatana, kun näin niin kuin jälkeenpäin näitä kattelee sitten. Että no tietysti, kun se on käytössä, niin ei se sitten olisi kauhean hyvässä kunnossa enää sitten. Mutta joo, kuhan sanoi. Ja hieno juliste. Täytyy kyllä sanoa, että tämä on tosi tyylikäs juliste kyllä. Että olisiko tämä se Frank Frazetta juliste vai kukahan tämän on taituroinut kyllä sitten. Joo, Tutipun, mulla on ihan sama mielipide, että ei se tuntu, että se on He-Man elokuva. Siis silloin kun mä näin sen, niin mä olin jo sen verran iso poika, niin se tuntui, että okei, niin tässä on nyt ojottu mutkia, menty siinä, missä halvemmalla pääsee, tiedätkö, että sijoitetaan maapallon. Vittu, mä en muista yhtäkään He-Man jaksoa tai sarjakuvaa, missä He-Man olisi maapallolla. Mutta elokuvassa, totta kai elokuvassa pitää olla sitten. Eikö siinä uudessakin elokuvassa He-Man, niin se saatana tulee maapallolle taas? Hinta lähti vähän laukalle, sanoo Snake Pilski. Niin kuin ei mun mielestä tää on aikaisemminkin ollut tää Pimeyden armeija, mutta ei se ihan noin kallis kyllä ollut kyllä. Joo. Sitten elokuva, joka ei taatusti kenenkään mielestä paska ole, Robocoppi. Jumalauta. Kielletty alle 18-vuotiaalta, Robocop, puoliksi ihminen, puoliksi kone, täydellinen poliisi. Vähän niin kuin puoliksi paskapää, puoliksi kusipää, täydellinen vilho. En mä hauku Pimeyden, ei se huono elokuva, en mä hauku Pimeyden armeija. Ei tarvitse tulla ruudun läpi. Joskin ei se niin hyvä ole kuin siis 2 ja 3. Joo, mulla oli kans se, joskus se Exterminaattorin juliste mulla oli kans. Excalibur on ollut 93 kuukautta jäsenenä sitten, kyllä. Ei kun 46, luin väärin. Ui jäsenenä, no niin, Excalibur. Joko katselit uuden Blaxploitaation jäsenvideon sitten? Ville tarkoittaa varmaan Robocop 3. En tarkoita, ei.
Sitten taideelokuva Meren rannalta, Pappa ja Hai. Pappa ja Hai on ollut sitten 199 lähtöhinta. Yksi tyyppi huusi 5 € korotti sitä ja osti sitten alkuperäisen julisteen siitä sitten. Ja se on ihan tyylikäs, ikoninen kansitaide, ei siinä mitään kyllä. Hobocop. Myin monet näistä julkista pois, kun vinyylet ottaa seinälle laittaa. Okei. Kimmon leffaloku. Mistäs Ville on saanut taudin? Kumpa tietäisin? On ollut niin vitusti suutelemassa naisia tuolla kaupungilla, tiedätkö? Varmaan joku niistä oli saastainen nainen. Joo, hyväkuntoisen näköinen juliste. Ei sitä 90-luvulla ymmärretä, että nämä leffajulisteet tulevaisuudessa maksaisi yli 1000 markkaa. Kaverilla oli järkyttävä kasa. Vielä sellaisia kangasversta. Ai että. Ville ei saanut taudin, kun juoksee kaiken maailman pubeissa. No en kyllä ole juossut pubeissa nyt lähiaikoina kyllä. Kriegaren! It's a long road when you're Kriegaren, when you're a poster and you wanna be on the wall. Nyt hän taistelee elämästä. Se on taistelijan uudelleen versio juliste. Ja se on kallis. Se maksoi 280 €. Se oli 198 € se lähtöhinta vaan. Se on Kriegaren. Se on taistelijajuliste vaan. Adams-filmi. Sitä esitteli kaupungilla, Suomessa, elokuvissa, ja kaikki menivät siitä katsomaan. No niin. Rambo-haistelija. No, siinä on täydellinen juliste, 280. Kyllä on kallista paperia, kyllä. Veli-Pekka ihmettelee, että sama tyyppi osti multa kovemmalla hinnalla ja nyt taas uudesta. Siellä on varmaan joku tyyppi, joka keräilee haistelijajulisteita sitten seinälle. Eikä siinä. En syytä häntä yhtään kyllä. Ei kannata mennä bubeihin, koska siellä on vain ahnaita naisia, jotka ovat liian päämäärätietoisia asioista. Mitähän toi tarkoittaa? Flunssa lähtee laulamaan, se on ihan totta. Mutta se oli illan viimeinen julistehuipennus siinä sitten, että mennään varmaan seuraavaan. Katsotaan ihan piruuttaa, mikä on Traderassa ollut kallein juliste tältä samalta aikakohdalta. Yes. Kyllä te tiedätte, mistä mä tykkään ruotsin kielessä. Kuka tietää, mistä mä puhun? Se on aika lailla korkeimpia julistekauppoja tässä kyllä. Aivan oikein. Rymt imperiet slår tillbaka. Rymt imperiet slår tillbaka. Stjärjornas krig fortsätter. Rymt imperiet slår tillbaka. Siellä joku svenski on maksanut 2827 kronor. Eli Suomessa se kääntyy raasti 257 € sitten siinä. Ja 23 huutajaa on ollut siinä sitten. Kyllä. Rymt imperiet slår tillbaka. Joo. Mutta ei nyt jäädä ruottalaisiin julisteisiin. Oliko täällä videonauhureissa mitään
hienoa. Ei tää ole mitään kauhean erikoista. Itse asiassa joo, oli. Samanlainen mitä mulla on, mutta vaan tää kasettidekki tässä. Eli Sony SLF1E beta-nauhuri. Hieno nauhuri kyllä. Ja siis tää on ihan pro-kamaa. Tää on varmaan selviäisi, vaikka sen tiputtaisi katolta jonkun päähän, niin tää on niin jykevää tekoa ja painaa saakelista. Mutta on pienen kokonen kuitenkin. Mutta joo, siinä on toimiva nauhuri. Mutta tästähän puuttuu sitten se periaatteessa se kanava tuner niin kuin siinä. Joo. Muuten huomenna videotalkissa mulla tulee englanninkielinen versio siitä, että noi kotiteatterilaitteet. Että videotalkkia sit kans seurantaan sitten, että ette missaa videoita siinä. Eli englanninkielinen mun kanava. Tää oli hauskan näköinen videonauhuri, tämmönen Lenco. Onks kukaan ikinä nähnyt tämmöistä? Tää on aika pieni varmaan. Tää on varmaan joku tän kokoinen. Varmaan ihan paska, mutta niinku hauskan näköinen kyllä. Tässä ei edes ole SCART-liitintä. Ainoastaan RCA, ainoastaan monoääni ulos. Mitä tässä lukee? Miltä vuodelta tää? Ei tässä kyllä lue. Voidaan käyttää myös 12 voltin virtalähteellä. Okei, että aika tosi pieni virtanen se on kyllä. Koska tulee ruotsinkielinen. No sehän on tässä koko ajan kehittäjältä. Ja, jag tycker att mycket bra på den här videobörserna och titta på videon spelare. Lenko är mycket bra. Jag tycker att knulla med titta på VHS-filmerna och knulla. Ja kruppknull. No niin. Se oli siinä. Video Rymd-imperiet. Se oli alkoi ja loppui siihen. Olisiko toi joku, tiedätkö, linja-autovideo? Se on muuten hyvä pointti kyllä. Joo. Mutta. Jännitys alkaa tiivistyä illan loppua kohti. Retro-tietokoneissa mä halusin yhden poimia. Niin kuin mä sanon, mä en nyt kauhean hyvin tunne näitä retro-tietokoneita, mutta kyllä mä tiedän ainakin Commodore 64, eli se on 160 menty sitten Commodore. Ja tässä on muuten samanlainen levyasema, mitä mullakin oli tää. Oliko tää 1541 joku B tai joku semmonen? Tää pienempi malli, toi tämmönen valkoinen sitten jo. 15412 levari joo, näkyy lukevansa tossa. Ja aidolla sit-piirillä, eli se äänipiiri jo. Tampereelta myynyt. Onkohan tää myynyt toi retrokellari kaverit? Videoimperiet. Matkailuautosta toi video, okei. Okay. Ruotsalaisena knulla. En bra videospelare för stugan. Sitten muistan joskus aikoinaan silloin ihan, tiedätkö, muistatteko semmoiset katsoit, semmoinen kauppaketju kuin Info. Ainakin meillä Tampereella, vissiin ainakin 2 oli niitä. Mä muistan Koskikeskuksessa oli Info. Ja siellä oli Amstrad siinä näyteikkunalla. Mä ajattelin, jumalauta mikä grafiikka. Kyllä tosta varmaan grafiikka ei kyllä parane. Siellä oli joku semmonen, 16-bittinen kuva niin kuin avaruussukkulasta. Varmaan siis digitoitu jostain valokuva varmaan siihen aikaan. Mutta mä en ole ikinä nähnyt sen lisäksi kyllä Amstradia kyllä missään. Mä en tiedä kenelläkään, kellä olisi ollut Amstrad-tietokone. Mutta 155 € hintaa on se myyty sitten. Että kyllä niilläkin varmaan keräilijänsä sitten kyllä.
Ville Komonen lahjoitti yksi Video Space-kanavan lahjajäsentä ja sai arpajaislippuja tästä. Ja Juha Heikkinen sai kanavan jäsenyyden. No niin, Juha Heikkinen, nyt pääset katsoa jäsenvideoita ja myös osallistumaan Discordin serverille kyllä. Ja Ville Komoselle suuri kiitos kyllä. Joo, Info mun mielestä oli enemmänkin semmoinen toimisto, siis semmoinen konttoritarvikekauppa, mutta kyllä siellä mun mielestä oli tietokonepelejä ja ainakin meillä Tampereella, siis se oli aika iso myymälä, mikä täällä Tampereella oli siellä Koskikeskuksessa. Siellä oli semmoinen tietokoneosasto kyllä. Siellä oli pelejäkin mun mielestä oli. Volvo Tommi sanoi, että mulla oli Amstrad ja se oli hirveä kyllä. Infossa tuli katseltuja pelejä ja sitten niitä, mitä halusi itselleen kopsata. Amstrad oli aika väliinputoaja masiina, joo. Mutta joo, voitte näitä sitten itse katsella, jos se aiheelle on vihkinöitynä. Mutta nyt sitten aivan uusi osasto tällä kanavalla ja tässä sivustolla videospace.com, eli retropelit kyllä. Ei ole aikaisemmin ollut ja katsotaan tästä muutama nyt juhlan kunniaksi ja otetaanpa tästä vaikka viskiä vähän sinne sille Korhoselle sitten, Ville Korhosen lahja, Ville Komosen Korhosen, niin kanavan jäsenyyden kunniaksi uusi osasto ja viskiä lisää sit saakeli, missä se viskipullo on. Se on mentävä tänään tyhjäksi kyllä. Elikkä Lemmings, ja tämähän on sitten Amiga-peli sitten. Oliko niinku Amigallakin erikseen NTS? Tai siis, oliko niillä joku ero, että joku peli oli tehty NTS? No miksei, no olihan se eri taajuudella pyörii kuitenkin. En saa peliä puuttaamaan palkoneen. Mutta 50 pelistä, joka ei todennäköisesti edes toimi kyllä palkoneella. Sitten, ai että, Puple Pople. Commodore 6 kasettipeli. Ai että. Sanokaa, jos tää on ihan paska-osasto, vai onko tää hyvä osasto. Jos te ette halua nähdä pelejä, niin sanokaa, että vittu mitä paskaa, saatanan typerä, pitkälettinen paskanaama. Vaihdan se osasto nyt ja puhutaan niistä vitu VHSistä ja pidä se vitu turpaski. Jos te ette tykkää peliosastosta. Amstradiin myytiin opettavaisena. Vihermonitori oli ihan hiton hieno, okei. Niin, että oliko tää sarkasmia? Iskällä oli joskus Amiga 500. Sitten hei, Leisure Suit Larry, eli vapaa-aikapuku Larry. Niin nää oli just näitä, Larry oli just semmonen, tiedätkö, mä en edes voinut uskoa. Luinko mä jostain Pelit-lehdestä, että oi. Siis tässä on joku peli, missä pitää mennä paneen naisia. Tässä on saat äijä, joka yrittää päästä paneen naisia, että hei, mun täytyy pelata. Okei, Nintendolta nyt oli turha odottaa tämmöistä peliä, mutta siis mä en tuntenut ketään, jolla olisi ollut PC tai Amiga, jossa tää peli olisi ollut. Että en ole ikinä pelannut yhtäkään Larry-peliä kyllä. Mutta olisin halunnut kyllä oliko tää Land of Lounge Lizard? Passionate Petty does a little undercover work. Okei. Mä oon ihan ulkona näistä, mutta tää on Amiga-peli, joo. Larry oli aika tyhmä peli. Mutta siis tää oli jotenkin Nintendo-lapselle oli jo ihan täysin ennenkuulumatonta se, että on pelejä, jotka on tällainen aikuiseen makuun tehty kyllä. Larry 1 oli eka peli, jota pelasin. Oli 5-vuotias pulla vuonna 87 vähän ihmeissä. Joo.
Mutta mulla valitettavasti ei, puuttuu täysin nostalgia läriin kyllä. Katsotaan mitä tässä pelipaketissa on. 6 pelejä on. Pottit, Dirty Do, Pot, PMX, mikä toi on? Kuusina Xerons, Connect 4, Void Runner, Army Days, Gangster, Depi Day. Yhtäkkiä, Blasteroids on tuttu. Paperboy on tuttu. Ace 2 on tuttu. Mutta ei juuri muut sitten tästä. Batman, toi oli hyvä toi Batman, tää sarjakuvapeli. Se oli ihan sika hyvä. Joo. Mutta tämmönen pelipaketti, 80 kasettipeliä siinä sitten. Kaverin äiti nolona selitti, että katsokaa sanakirjasta mitään kortsut. What are these condoms? Ai että, tää oli hyvä peli, hero. Tää oli se, kun se me sanottiin tätä kattokassiseksi, ja se äijä se lenti sillä propellilla tuolla, siellä luolassa. Ja sit jotain pommeja siinä heiteltiin, vai pitikö siellä purkaa pommeja tai jotain, mutta tätä tuli hakattua kyllä. Ja ei todellakaan ole ikinä nähnyt alkuperäistä kasettia tässä. 85 €. Miten voi olla näin kalliita? Joo, just tää peli. Mikä grafiikka. Uskomaton grafiikka kyllä. Oli tapana korona-aikaan tapana tilata yhdestä ihme-tukkukaupasta uusia ikivanhoja BC Big Boxeja. Maksavat muovissa aina euron kipalle. 60 kappaletta Mystery of the Druids. Ai. Mutta joo, mä oon ulkona näistä asioista. Mä en tiedä, onko tää paljon vai vähän herosta. Mutta sen kyllä voin kertoa teille, että en oo ikinä nähnyt tommoista kasettia kyllä. En missään. Mutta tässä oli hieno peli kyllä. Dungeon Master. Ai. Tää oli mun mielestä siinä pelit-kirjassa, niin tää oli ainoa peli, mikä oli saanut 100 pistettä kautta 100 pistettä. Mä olin sitä, vittu, miten mä pääsen pelaamaan tätä peliä. Ja monta vuotta myöhemmin sitten taisi olla joku Super Nintendo, se joku portti tästä. No, ei se varmaan ei se nyt paskin peli ollut, mutta ei todellakaan mikään niinku, varmasti niin hyvä kuin tää Amiga. Eikö tää ollut alun perin mun mielestä Amigalle tehty tää Dungeon Master? Ymmärtääkseni kyllä. Mutta joo, tää oli semmonen, mitä olisin niin halunnut kyllä pelata, tää Dungeon Master. Enkä ikinä kyllä tota laatikkoa nähnyt kyllä. Dungeon Master on myös hieno film. Joo, jos puhutaan tää, missä on Wasp-yhtye. Brainless-kontolla meinas myytiin kaikki konsolit ja Xboxit ja pleikkarit ja kuusnepat, ei oikein jaksa enää. Pistä ihmeessä, niin saadaan taas ihmeteltävää tän. Mikä tää tämmönen Tarzan-peli on? Tästä mä en oo kyllä kuullut. Commodore 64 kasettipeli Tarzan. Mun täytyy myöntää, että mä en oo ikinä nähnytkään tämmöstä. En ikinä. Mutta 95 €. 95 €. Huudettavana Apinoitten kuningaspeli 6-nepalle kasettiversiona. Mukana kotelo, kasetti ja kansipaperi, jossa ohjeet. Kohtuullisen hyvä. Joo, aina sitä oppii jotain uutta kyllä. Joo, ei ole enää yksi ennen huipennusta. Elikkä Prince of Persia. Tää oli ihan sika hyvä. Tätä mä pelasin sitten. Se oli myös Super Nintendo-portti, mutta ymmärtääkseni se on aika hyvä portti se Super Nintendo. Ja tässä oli sairaan siistiä se, että tässä oli, oliko se tunti aikaa päästä sieltä dungeonista pakoon ja pelastaa prinsessa. Ja
se animaatio, kun se oli sulavaa, ja se jotenkin se ohjaaminen oli, se ei ollut mikään Super Mario, vaan sun piti strategiaa käyttää siinä, miten sä ohjaat sitä ukkelia siinä. Joo, tämä oli sika hyvä peli. Tää tuli monta kertaa pelattua varmasti läpi kyllä. Ei ole kuullutkaan Tarzan pelistä. Pelasi kukaan kuusepala Dirtylenaa? Ei, Dirtyleenaa, ei tule mitään mieleen. Tuli mieleen Jungle Blue tästä gorillasta. Setäni vanhoja 6-pelejä, Turbo Outrun, Hit Squad, Virtua Killer, King Size. Okei, pistä myynti. Mutta sitten, tämä ei ole ennätys, mutta Pylly on numero 1. Uuno turha puro muuttaa maalle, C64 levyasemapeli. 0 € lähtöhinta, 10 huutajaa, 30 eri huutoa. Jumalauta, siellä on ollut titaanien taistelu. Tässä VHS kyllä kalpenee rinnalla, kun Uunosta aletaan tekemään kauppaa. Eli näähän on se harvinainen se levyasema-versio, mutta silloinhan muutama vuosi sitten meni, mitä se oli, 3000 markkaa meni se, oliko se lähemmäs 4000, niin. Mutta Uuno tosiaan niin on kysyttyä tavaraa, siinä on kaikki ohjeet ja nämä takuukortit tallessa ja näin, mutta tässä ei ollut siitä Pasi Hyttösen nimikirjoitusta, että tämä ei ole siinä mielessä niin definitiivinen versio, mutta aika lailla alkuperäisen näköistä tavaraa se kyllä tuntuu olevan vuodelta 1986 sitten. Tästäkin elokuvasta sitten puhutaan niin vähän myöhemmin tänä vuonna sitten, koska mullahan on tässä Super Heavy Walruksen ainutkertainen DVD tästä diskettiversio kansilla. Erittäin himottu harvinaisuus sitten on tässä. Tämä pitää katsoa. En ole koskaan nähnyt tätä elokuvaa. Se on varmasti todella hyvä, laadukas komedia, missä saa nauraa jatkuvalla syötöllä, mutta tonni 995, saatana kun on, vittu kun on itse ostanut ton ja sit kun alkaa pelaa ja sit ei pärjää yhtään ja sit alkaisi kyllä vituttaa kyllä, niin kuin vittuu. Mutta tosi hyvässä kunnossa, ei siinä mitään. Joo. Semmonen. Mä en tiedä, ei kauhean usein kyllä varmaan näin tiukkoja hintoja kyllä retropeleillä oo, että siis sanokaa ihmeessä, jos on, koska mä en tästä aihepiiristä niin hyvin tiedä, mutta mä veikkaisin, että tää Uuno C64 on kyllä kalleimpia Suomessa tehtyjä retropelikauppoja kyllä. Mä itse asiassa kiinnitin Jyri Kilpeläinen samaa huomiota. Uunossa on hienot molokannet kyllä. Joo, taisi olla vähän aikaa sitten oli 400, mutta tämä todistaa mun pointin, että jos siellä on 2 kovaa huutajaa on samaan aikaan, 2 tai useampi, niin silloin hinnassa saattaa kyllä, hinta saattaa lähteä laukalle kyllä. Joo. Katsotaan ihan vertailun vuoksi nyt kun kerta ollaan uudessa osastossa, että mikä on ollut sitten Traderassa saman aikaan niin kuin kalleimmat kaupat sitten. Okei. Traderassa on Turtles 8-bittinen peli. Tää oli mulla joskus kanssa, oli 898 €. Kyllä Svedu on hullu, saatana. Ruottalaisen on aivan selvästi liikaa rahaa. Mutta ei siinä vielä mitään. Nimittäin ruottalaisten kallein oli Mega Man X3, 1682 €. 27. tammikuuta myyty. Okei, mä en edes yritä ymmärtää. Swedish Manual. Tässä on ruotsinkieliset ohjeet. Himmare, hömmare. Ei edes suomenkielisiä ohjeita, saatana. En ostais kyllä.
En osta. En osta. En osta. En osta. Diidi. Mutta nyt varmaan riittää pelihommat tältä ilta. Eikö joo? Joten mennäänpä nyt sitten illan parhaimpaan herkkupisteeseen, ainakin minun mielestäni. Eli puhutaan VHSistä sitten. Joo. Otetaan tähän ensin suomalaisia ja sitten on aikamoista tykitystä tuo Ruotsin puolella Lahden toispuoli jokkeen. Tai siis toispuoli Lahteen sitten. Mutta katsotaan tästä kuule. Täällä oli muutama, mikä vähän yllätti mua. Ensinnäkin, okei. Rambo, tai siis Cobra. Eli Cobra K18. Okei. Ei mun mielestä yhtään paha hinta nimittäin. Joo, ihan hyvässä kunnossa näyttäisi olevan. Nimenomaan K18-versio, 51 €. Eli tää ei ole siis leikkaamaton versio. Tää oli vähemmän leikattu kuin se huomattavasti vähemmän leikattu kuin se K16-versio. Mikä on se 16 minuuttia leikattu. Niin siis, se on ihan järjetön torso. Mutta tää ei ollut kuin mitä 50 sekuntia. No mä kyllä pistin ne yksityiskohdat tonne ylös sitten, mutta joo. Hyvä lisäbonus nää pelit. No se on kiva kuulla kyllä. Se on todella kiva kuulla. Vaikka ei itsekään keräilisi pelejä, niin varmaan ihan kiva niin kuin, vähän nähdä, että minkälainen meininki on toisilla sektoreilla. Mutta joo, mielestäni hyvät kaupat on tehty, se edullinen hinta kyllä. Ja vähän samoissa hinnoissa liikkuu tää Eliminators, eli Carles Bandin elokuva. Mandaroid ja Crossboxi seikkailee. Ihan, no aika paska filmi, jos ihan totta puhutaan, mutta harvinainen kasetti ja 50 on ollut tossa, 50 € ja 50 senttiä on siinä sitten maksettu tästä sitten Eliminatorsista sitten Tranworldin ohjelmistosta kyllä. Ei Cobra mikään tylsä ole, se on helvetin hyvä kyllä. Vähemmän leikattu pizza. Joo, kyllä. Ai niin, toi mun piti vielä näyttää. Siis itse asiassa toi vähän aikaisemmin toi Hurja joukko. Eli en muista kyllä yhtäkkiä, että koska olisin viimeksi nähnyt Hurjaa joukkoa, tätä vuokrakasettia. Mutta semmonen on nyt mennyt kaupaksi 50 sitten. Vähän ehkä tylsä kansi kyllä tossa, että en mä tajuta mikä, no. Mutta samaa hintaa on mennyt myös sitten myyntikasetti. Tää on ihan taatusti, tää keltakoppanen niinku tää Rakkautta anarkiaa Seoul Contre Two, eli yksin kaikkia vastaan K18. Aivan taatusti tää on 2000-luvun niinku kallein toi myyntikasetti. Joo, kyllä mä tiedän, että on ollut se Star Wars 3, mutta sen hinnat on mun mielestä romahtunut kyllä, mutta mun mielestä yksin kaikkia vastaan vaan porskuttaa. Mutta ei syyttä, tää on aika rankka elokuva ja myöskin tää on mun mielestä aika tyylikäs tää kasetti. Mä tykkään tästä tää on tosi punertava tää kansi kyllä tää ja K18 varoitus. Tämä on sairas elokuva, joka loukkaa herkkähermoisten pirtaa ja tällä. Ja hyvä filmi kyllä. Ja ainoa versio siis, missä on suomenkielinen tekstitys, että ei kyllä ole, ei ole toista kasettia, joka olisi suomeksi tekstitetty. Tai siis ei ole muuta julkaisua, ei DVDtä, ei mitään, missä olisi suomenkieliset tekstit kyllä tästä. Jep. Okei, sit mä vähän ihmettelin kyllä että mikä tää juttu on. Siis Kari Pussi elokuva Act of Piracy. Eli Nordisk Filmin tää mun mielestä aika yleinen kasetti.
Mutta siis tää on ollut mulla vuosikausia hyllyssä. Mä en muista, että mä olisin ikinä katsonut tätä, mutta varmaan nyt tarvii kyllä oikeasti kaivaa tää naftaliinista ja katsoa kyllä. 52 €. Mistä on kyse? 4,50 €, mikä mun mielestä on ihan kohtalainen lähtöhinta ja olisin odottanut, että taas niinku ehkä just maksimissaan joku 10. Mutta en mä tiedä mistään mitään. 52,50 €. Herra Jumala. Act of Piracy. Joo. Pitäkää Act of Piracy mielessä, jos Mä luulen, että jos se on VHS-äijä, niin tää on varmaan monella hyllyssä. Tää on mun mielestä tosi yleinen ollut kyllä. Mä muistan joskus silloin elokuva-aikaa, niin tää oli aina siellä hyllyssä. Act of Piracyä saanut 2 kertaan noin 5 kappale viime vuonna. Niin just näin. Tämmönen mielikuva mullakin on kyllä. Volvo Tommilla on yksin kaikkia vasta. No niin, tiedät, että se on arvokas. Karipussi. Kyllä se varmaan niin, että karipussi nostaa kyllä leffan arvoa kyllä. Joo, en mäkään ole kuullut, että tämä olisi mikään erikoisen hyvä filmi kyllä. Ei. Mutta tietäkää se. Ja sitten on Säpinää sinä taunoissa. Tää on aina korkeaseen hintaan menee. Tää on kyllä niin sikasiisti tää kansi. Jos verrataan siihen vaikka sen Blu-rayhin, se on ihan vitun paska se kansi. Mutta tässä on siisti kansi. Tää on alkuperäinen elokuvajuliste kyllä tässä kannessa. Ja mä tykkään kun kirjoitettu suomeksi vielä toi Säpinää Chinatownissa. Ja mun täytyy sanoa, että Säpinää Chinatownissa on parempi nimi kuin Big Trouble in Little China. Vai mitä ootte mieltä? Mä oon ainakin sitä mieltä. Joo, siis oikeesti. Parta Paroni sanoo, että hurjan joukon VHS-julkan pänjäskän pitää nähdä, jotta ymmärtää, mitä raiskautta se filmille aikana. Joo, siis mä oon nähnyt sen. Mä joskus lainasin kirjastosta. Mä en ollut ikinä nähnyt sitä. Siis tää oli vuonna jotain 90-luvun alkupäätä tai jotain semmoista. Ja lainasin kirjastosta ja sanoin, oi, että on kyllä hyvä leffa tällä. Ai saatana. Mutta ei silloin niinku tiennyt paremmasta. Ja sitten tuli elokuva-arkiston näytös ja jumalauta me mentiin katsomaan. Jumalauta se räjäytti pallit pikkuvilleiltä suoraan suun kautta ulos. Jumalauta mikä kuva. Jumalauta kuinka laaja kuva. Kaikki se verinen ammuskelu, kaikki maailman. Siis niinku huippufilmi, se niinku nousi niinku, tiiäksä, tuplasti vielä isommaksi kyllä niinku. Mutta joo, Säpinää Chinatownissa, ei mikään yleinen, 54 € on maksettu tästä kyseistä kasetista sitten. Säpinää pitäisi saada omaa VHS-hyllyä. Joo, en mäkään ole mikään ihan kauhean suuri Säpinää Chinatownissa fani, mutta siis se oli parempi mitä mä muistin, silloin kun mä katsoin Kuukauden Carpenteria varten. Että se kun osaa vähän niin kuin, tiedätkö, asennoitua siihen, että se on okei, tää on vähän camp-henkinen elokuva, niin se on silloin hyvä. Joo, ihan kevyesti. Hurja joukko on parhaimpia westernejä. Ei siitä ole mitään kysettäkään kyllä. Joo. Sitten, tämähän on tää leffa Katkeruinen verinen velka, mikä on ollut monta kertaa niin kuin, tosi kallilla. Nyt se on mun mielestä ihan kohtalainen hinta. 57 € ja 2 huutajaa, 49 € 50 senttiä hinta. Ja no, tämä just kattelin uudestaan, kun oli toi 5 vuoden elokuvat lähetykset. Ja ei tää mikään maailman paras on, mutta ihan mielenkiintoinen elokuva. Ja siis ennen kaikkea Tangerinen Dreamin musiikki tekee tästä. Niinku, se nostaa tätä mun mielestä 1 pykälän ylöspäin kyllä tätä. Ja toi kansi on kyllä paljon vauhdikkaampi kuin mitä itse elokuva kyllä täytyy sanoa. Niin, Diumies, missähän se kommando viipyy? VHS-kasetit, kommandot, niitä tietysti hipille. Yes! Kyllä se kuule, pistetään, kyllä jos sieltä kuule Diumies löytyy kommando, niin tehdään sitä hyvät kaupat kyllä.
Mitä Tommi? Hyvää morjesta Tommi, pitkästä aikaa. Täällä on hyvää kuuluu, täällä on paljon videokauppa. Sitten hei, vähän harvinaisempi leffa. Mä en muistaaks mä ikinä puhunut Videopörssissä tästä leffasta kyllä. Mutta siis lauantai 14. päivä, että vähän tämmönen parodia kauhu, 80-luvun kauhuelokuvista. Aika paska kyllä. Mutta siis tosi harvinainen kasinovideon kasetti ja saattaisi jopa väittää, että harvinaisin kasinovideo kasetti mitä on. Jos sillä on Tervola linjoilla, niin ootko samaa mieltä? Vai onko joku toinen, mikä on sun mielestä harvinaisempi? Tai kenen tahansa mielestä kyllä. Mutta joo, ei tätä usein ole kyllä nähnyt ja joo, ihan hassu kansi kyllä tässä ja no K18, no en nyt tiedä, että onko se nyt oikeasti näin. Tämä on pieni koppanen vielä sitten ja 59 €, 5 € lähtöhinta ja siellä on 7 huutoa tehty ja 3 huutajaa, että kyllä siellä on joku toinenkin halunnut tämmöisen hassutteluhyllyynsä sitten kyllä tämän koristamaan sitä hyllyä. Joo, siis Park is Mine, se on TV-elokuva kyllä. Se on HBO-elokuva, joten ei se ole mikään, tiedätkö, se on kuitenkin, siis siinä kiroillaan ja se ei ole mikään ihan niinku primetime TV-elokuva kyllä. Tää nimi on kekseliäs tavallaan, joo, siis tää on toi Saturday the 14th on se alkuperäinen nimi kyllä. Ja mun mielestä, että olisikohan tää semmonen leffa, mitä ei edes ole niinku DVD:llä. Korjatkaa tosi, jos on väärässä. Mä väittäisin, että tässä ei ainakaan Blu-raylla taida olla kyllä. Mutta voi olla, että mä oon ihan täysin väärässä kyllä. Katsotaan tosta. No, ei ainakaan Videospace tunne mitään muita julkaisuja kuin tämän kyseisen julkaisun. Yes. Partaparoni on 65 kuukautta ollut jäsenenä. Katkeroinen verinvelka on TV-tuotanto, mutta kävi Suomessa teatterikirjasta. Juu, kyllä. Se on tosiaan niin, se on niin kuin sanottu HBO, että ei ole mikään ihan semmoinen mamisten TV-elokuva kyllä. Voi joku mikä lauantai 14. Niinpä. Noniin. Tää on taas näitä. En ymmärrä. E. Madman. Mun mielestä siis todella keskinkertainen elokuva. Tää on tämmönen kirjailijamuija. Tää on joku semmonen muija, joka suurkuluttaa romaaneja ja sit se alkaa kuvittelee jotain. Mun mielestä aika tylsä film. Ja mun mielestä tosi yleinen kasetti. Mutta en tajua. Osta heti hintaan. 60 on mennyt tää. I don't get it. Siis jos joku tulisi multa kysyä, mikä tämän arvo on, mä olisin, että no ei mikään kauhean, se on aika yleinen kyllä, ettei mikään kauhean arvokas. Mutta en mä tiedä mistään mitään, niin kuin, että 60 on nyt mennyt osta heti hintaan kyllä tää. Onko olemassa torstai 12. päivä? Toivottavasti. Joo. Onko kukaan nähnyt E. Madmania? Onko siellä joku, jonka mielestä tää on sika hyvä? Ja Hardcover oli tää alkuperäinen nimi. Eikä Minä mielipudi. Eikö tää mun mielestä ollut myös nimellä I Madman? Joo. Ja hei, Volvo Tommi. Täällä oli toinenkin yksin kaikkia vastaan. Toinenkin! Ja tää on mennyt 61 € hintaan sitten. Lähtöhinta 39 €. 2 huutajaa, 9 huutoa. Kyllä, 7 ensimmäistä päädytty. 61 € hintaan sitten. Joskus aikoinaan 2 € kirppailulta Minä mielipuolikasetin ostin jo. No, niin. No on just näitä, että kyllähän kirpparilta on voinut löytää vaikka mitä, mutta näin niinku, siis mä muistaakseni on nähnyt aikaisemminkin I Madmania tai Hardcoveria ja
ei se ole mikään kauhean hintoihin mennyt, mutta joo. Mutta 61 € taas Seoul Country Toast. Ei huono. Ei ollenkaan huono. Volvo Tommilla alkaa setelit viuhumaan silmissä, kun alkaa miettiä, että pistää yksin kotona myynnissä. Siis yksin kaikkia vastaan. Yksin kaikkia vastaan kotona. Rambo-haistelija 2. Siinä se on. 61 erkkiä on hinnaksi päätetty sitten. Että tää on mun mielestä aika siisti kai. Mä oon aina tykännyt tästä. Jotenkin tää oranssi ja sitten tää Rambo-valokuva tässä, niin nää on jotenkin semmonen koktaili, mikä tästä tekee mun mielestä tosi siistin tästä kasetista kyllä. Ja oliko se nyt niin, että tästä oli leikattu se kohtaus vaan, missä se Rambo kidutetaan siinä sähköhetekässä. Muistaakseni se oli se ainoa leikkaus. Olisiko siitä joku parikymmentä sekuntia naksittu siitä, että 30 sekuntia lyhennetty Rambon sähköllä kiduttamiskohtausta. Samat leikkaukset K18 teatteriversiossa. Joo. Se taisi olla sitten se vähän uudempi myyntikasetti sitten enemmän leikattu, mutta sitten se, mikä on tullut DVD Productionilta silloin joskus 90-luvun loppupäässä, niin se on leikkaamaton versio. Joo, mä tykkään kanssa. Transworld on tämmönen siisti niinku tää oranssi tyyli näissä. Niinku se on vetoo mun silmään kyllä ihan hyvin. Sitten kyllä, kauhun riivaamat. Vain 16 minuuttia leikattu, vai mitä se nyt ollenkaan, mutta täydellinen torso kyllä. Että siinä se on. Hieno kasetti, ei siinä mitään. Oli muuten jännä, mä kuvasin sitä videoa, mikä huomenna tulee, se videotalkkiin, niin mediakeskuslaitteiston juttu, niin mä pyöritän siinä Evil Deadia. Niin musta tuntuu, että siinä mun Evil Dead-kasetissa, mikä mulla on hyllyssä, se on varmaan semmonen, siis missä alkaa oikeasti värit lähteä. Siis se sellainen niin kuin välkkyy, ja siis tosi haaleat värit, ja välillä menee ihan mustavalkoiseksi. Vaikka siinä nauhurissa ei todellakaan pitäisi olla ongelmia eikä mitään, vaan niin kuin pitäisi olla niin advanced nauhuri kuin vaan voi olla. Niin niille kuule lopulta käy, että ensin lähtee värit ja sitten lähtee kuva. Juha Heikkinen sanoi, että nyt on ilta pelastettu ja kaljat haettu. Äkkiä kalja auki sitten. Ei ole Renny leikannut sitä. Se itse Selini sanoi, että ei ole Renny ollut leikkaamassa. Että se oli itse hoitanut se. Eikö se niin ollut? Rambo-nahistelija 2. Jyri hävisi huutokaupan. No, jatketaan. Kyllä mun mielestä toi Jyri, niin aika usein toi kauhun riivaamat on kyllä niinku liikkuu kyllä. Yhden tyypin savuavat kengät, kun ammutaan singolla Rambo 2. En mä kyllä muista tuommoista. Kuulostaa ihan Hot Shots-kohtaukselta. Sitten katsotaan Rainbowta, siitä vaan pojat. Taitaa olla kansi vähän aurinkoa saanut kyllä, että vähän värit kulahtanut, mutta kyllä sateenkaari on kanssa tätä, mikä arvo ei kyllä laske sitten kirveelläkään. Että näkyy olevan vähän lyhennetty tuolta päältä sitten kantaa, siis niin kuin leikattu pois, että se mahtuu toiseen koteloon, mutta kyllä joo, jos ei tää löytyisi omasta hyllystä, niin varmasti olisin kyllä ostanut sitten. En ole kyllä katsonut tätä NS Trinity 3. Ville Komonen on ollut 17 kuukautta jäsenenä ja sanoo, että DVD Production Rambo taisteli parhaat suomitteikset ikinä. He's out of ammos. Hän tietää paljon panoksista.
Sun Evil Dead VHS on kauhun riivaama. Joo, kyllä. Taitaa olla. Sitten, mikäs tää tämmönen on? Scarlett ja Tracy. Ei niinku mitään tietoa. Mutta nää on just näitä N-cover-leffoja, että no tossa kyllä myyjä sanoo, että se on hyvässä kunnossa. Mut ei saakeli Nordic Video Exploitaatio K18. Niin. Luetaan oikein toi teksti. Alkuperäinen kasetti. Kuntotarkastettu alusta loppui JVC-nauhurilla 24.12.2025. Jouluaattona. Kyseessä videolain voimaantulon myötä vuokraamasta kadonnut kasetti. Tarkastettu leikattunakin K18-leffaksi. Syy todennäköisesti alla mainitsemani Irene Karan pidennetty suihkuraiskauskohtaus. Okei. No niin, täytyy pitää hommata kyllä. Jota ei kovin pitkälle näytetty. Erittäin harvoin vastaan tuolla Suomi-kasetti. No voi vitsi, no nyt kyllä olisi pitänyt varmaan kyllä ostaa tässä. Saatana. Irene Kara. Miten toi Irene Kara on tuttu nimi? Irene Kara. Missä Irene Kara näytteli? Scarlett ja Tracy. Scarlett ja Tracy. Scarlett ja Tracy. Joo. Irene Kara. Kartotaan täältä. Certain Fury. Alright. Hei, tää alkoi kiinnostaa mua. Puhuin ensin paskaa, mutta aina sitä Vilhokin oppii jotain uutta. 5 € heittää ihmemies JM5. Tuossa on silleen, että Ville voisi tehdä käännöskukkasista jonkun video. Joo, itse asiassa mulla on muistiinpanoja aika monestakin. Kyllä. Niin, Irene Kara on laulaja. Wait a second. Se on näytellyt... No okei, ei se ole kyllä näytellyt missään mulle tuossa filmissä kyllä. Ei vittu, tosta mä sen tunnistin. Se oli toi laserdiski, mistä tänään just puhuttiin, tää Caged in Paradiso. Niin siinä lukee isolla siinä kannassa Irene Kara. Siitä mä sen tiesin jo. Okei. Se naisvankila juttu. Voi vitsi. Laulaa what a feeling, Okei. Hei, Raasei Spirit Woods, ja hän sanoo että mä... No niin, okei. Siellä chatti tietää paljon paremmin kuin mä. Alright, 70 on kuitenkin mennyt tää. Mutta sitten iso pommi kyllä tulee nytten Painajainen Elm Streetillä sitten, Freddy's Revenge. Ja kun muistetaan tää, että tää K18-kasetti, tää on leikkaamaton ja tää on todella harvinainen tää. Siis monesti näkee tätä kasettia sillä, että siinä on toi K16-nauha sisällä. Mutta tää on ihan real deal. Mutta tässäkin lukee sitten, että nyt olisi tarjolla aitona Agfa-kasettina saatana. Eli ei takuuta eikä palautusoikeutta. Myydään heikkokuntoisena. Toivottavasti ostajalta löytyy puhdistuskasetti, sillä tämä on yhtä legendaarinen kuvapäiden sotkija kuin edeltäjänsäkin. Kelailin alusta loppuun ja takaisin muutamia kertoja, jotta mahdolliset kelaa- ja nauhajummit helpottaisivat katsomista. Siitä huolimatta puhdistuskasetilla oli käyttöä, jos yrittää katsoa tätä alusta loppuun. Tää on just tyypillinen Agfa-vika, että se alkaa suttaan kuvapäitä. Sä pystyt ehkä säkällä kattoo just jonkun 10 minuuttia, 15 minuuttia, 20 minuuttia. Mutta ennemmin tai myöhemmin se menee niin paskaksi se kuva, että sun täytyy ottaa se nauha ulos, puhdistaa kuvapäät ja jatkaa uudestaan. Riippuen kuinka pitkällä tää mikä nauharotti on siinä, niin riippuu siitä täysiltä kyllä. Harmi.
Mä olisin voinut ehkä jopa lähteä huutaan tätä, jos niin tossa ei myytäisi huonokuntoista. En mä kyllä ihan en mä periaatteesta lähde ostamaan niin tehkö, kalliiseen hintaan huonokuntoista nauhaa kyllä. 2 euroa heittää 18 euroa, niin pääsisin Raatteen tielle. No niin, Ville Komonen, kyllä se sieltä tulee. Raatteen tie aivan tajatusti tulee kyllä niin videopörssi Raatteen tie. Ai. No mennään me eteenpäin nyt sitä. Ja sitten tämä kurnutuselokuva, mistä aikaisemmin puhuttiin sitten, että Frogs, sammakot, Nikke Sound City on kyllä siellä julkaisi. Tässäkään nämä erilainen jotenkin aina paskoja. Tai siis elokuvahan on ihan loistava, siis tää on niin tyhmä, että ei mitään järkeä. Ja mä tykkään kannesta, tää on ihan loistava tää kansi, I love it. I absolutely love it. Mutta se, että tää Nikke Sound City, nää kasetit, ne on monesti semmosella nauhalla, että ne ei pyöri kauhean hyvin. Ja ne saattaa oikeasti jopa vauhdittaa nauhuria, tiedätkö, kun ne jää ne junnaan siihen. Joskus mulla on mennyt sillä näissä just Nikke Sound Cityn, siis on nauha mennyt poikki. Se on niin vitun kireä se satana nauhuri, ne mikä pyörii siinä. Mutta en mä tiedä, tää varmaan on ihan hyvässä kunnossa. Ei ne kaikki paskaa ole, mutta niinku joo. Kaikkien harvinaisin haluttu Suomi-kasettijulkaisu tästä leffasta. Joo, jostain syystä tää Frogs muuten on aika monta kertaa julkaistu Suomessa. En tajua miksi. Joo, ihan jees kuvat on kuitenkin saanut sitä Freddy 2. Joo, ihan jees kuvat, mutta siis toi on just varmaan sitä, että niin kun tietyn väliajoin se menee muusiksi se kuva. Tämä on vissiin ainoa ryhmä, jossa kerätään toimimattomia kappaleita. Jotenkin järjetöntä, vaikka menisin koristeeksi. Niin. No ei se pelkästään ole niin ehkä sitä, että kerätään niinku tavaraa, vaan siinä on myös, kun se on sulla hyllyssä, niin se on myös osa sitä nostalgista muistoa, siis se on nostalgia osa. Se edustaa jotain muutakin kuin pelkkää sitä, niinku, mikä sulla on kädessä. Se edustaa sitä, kun sä meet sinne vuokraamoon, tai se sun muistikuva siitä, kun sä meet sinne vuokraamoon. Kaikki hajut, tuoksut siellä ja kaikki vitu hiipparit, mitä siellä on, ja aina voi löytyä jotain kummallista, ja kenties se vuokraamo äijä on ihan kusipää, tai vitu rento äijä, ja kaikki nää. Evääksi ostetut hot rod sipsit, ja vaikka haetut makkara, perunat tai lihapiirakat, ja kaikki nää. Se on mun mielestä sitä. Raatteen tielle sanoo Marko Nova, ja sieltä Dream Evil sanoo, että kohti Raatteen tietä ja kippis. Oi juman kautta, siellä on 2 isoa peluria kaupassa. Paikan päällä sitten kyllä, oi. Nyt otetaan kunnon viski. Ai Juuso Paakkokin heitti sieltä kohti Raatteen tietä. Oi Juuso Paakko pörkölö. Okei, hei, käydään vielä nämä suomalaiset kasetit läpi. Tässä ei ihan kamalaa montaa ole. Ja sitten mennään arvontaan ja sitten mennään traderaan, josta saattaa löytyä tämä enkkarihomma kyllä. Veli-Pekka Koskinen sitten, sen pitää toimia. Oli kuinka paljon toi nostalgia takana. Okei. Eikä siinä. Mestari tappaja. Hei. Mestari tappaja Charles Bronson. Olikos mulla tää hyllyssä? Nyt en muista automaattisesti. Ei kun kyllä mulla tää oli. Chaton maa mulla. Sitä mulla ei oo. Muistaakseni kyllä mulla tää oli. Kyllä mulla tää oli kuule. Joo, on mulla. Pelästyin jo. Mutta joo, mestari on aika hyvä. Tästähän muistaakseni oli Kinolorber julistanut, että on tulossa toi 4K. Täytyy kyllä homma tässä. Joo, Snake Pilsker, pistetään Snakekin seuraavan arvontaan sitten messiin kyllä. Joo. Sitten hei, tässähän on muuten tää leffa, mikä Vinegar Syndrome julkaisi. Ja tästähän tuli pieni skandaali, että
Mä en muista mikä se sarja oli, mikä Vinegari pisti nyt tammikuussa, että se oli just tää, mikä julkaisee Warner Brosin näitä tämmöisiä TV-elokuvia. Tää on siis TV-elokuva, tää Something in the Dark vai mikä tää on? Don't be afraid of the dark. Niin, ne julkaisi sen, ja siinä oli semmoinen paketointi, että se on niin vitun kireä, että monella se on mennyt rikki se paketointi kyllä. Mut täytyy sanoa, että kyllä mulla tää Pimeyden oliot on, mutta mä en oo ikinä kattonut tätä. Ja tää on, no ihan hauskan näköinen tää kansi kyllä, mikä tässä on, mutta täytyy tää kyllä joskus katsoa sitten. Mutta ei tää nyt niin paljon mua kiinnosta, että mä olisin tilannut se heti, mikä meni heti out of printtiin, se 4K-julkaisu siinä sitten, mutta satasella mennyt Kerit-video, satasella, että siis Kerit ei yleensä ole mikään saakeli kauhean haluttu mun mielestä julkaisi, että niillä on vaikka kuinka helvetisti leffoja. Joitain niin aika hyviä kyllä, esimerkiksi Straw Dogs, mutta yleensä kun ne on just tämmöisiä TV-hommia, mutta en tajua miten tää on yksi huutaja ollut. Kukahan se mahtaa olla, en tiedä. Mutta Kotkasta on myyty tämä sitten. Onks joku kattonut tän Don't Be Afraid of the Dark? Ikonoskope oli se jo. Ikonoskope oli toi julkaisija, kyllä. Joo, mä muistan myös, kun grilleillä vuokrattiin leffoja, niin ne haisi irtokarkeille tai sitten rasvakeittimelle kyllä. Saakeli mä oon kyllä kateellinen tosta Jyri Kilpeläisellä, kun se on toi kuvaputkimonitori, millä se kattelee jotain VHS. Ai. Mitäs tuo sanottiin ylempänä, että se oli hienoa Tampereella, kun oli Villen vanhat Divari-auto. Äijä poltti siellä Nortia-autossa vieressä lehtiä. Kaikki tuotteet haisi tupakalta. Mutta sinne piti mennä joka viikko ostelemaan. Mä en ikinä kuullutkaan tommosesta, vaikka täältä päin nyt onkin kyllä. Nouseeko hinta tollasessa VHS, jos joku Vinegar tekee uudelleen julkaisun samasta leffasta? Mä en ole kyllä ikinä kuullut tommasta, että nousisi, mutta tavallaan se kyllä lisää sen niin kuin leffan tunnettavuutta. Kyllä se saattaa jopa vaikuttaa siihen. Mutta ei tää kyllä mikään trendi ole kyllä, ainakaan mun mielestä kyllä. Joo, mutta saattaa mennä kyllä ihan top 10 kyllä krediteissä. Geriteissä. Nyt alkaa tämmönen flunssanen, tulee niin tyhmiä virheitä puheeseenkin kyllä. Ja viskihän nyt ei tietenkään vaikuta semmoiseen asiaan kyllä. Mutta nyt on kova, seuraava on saatanan kova. Väkivallan enkelit, Jumalan kautta. En muista, koska viimeksi olisin nähnyt tämän myynnissä ja itse taisin tän ostaa 200 €, mutta se olikin VHS. Ja tää on ihan älyttömän harvinainen tää NMP-julkaisu, eli Violence for Kicks. Siis tosi paska filmi, mutta tavallaan aika hauska filmi kyllä. Että italialainen tämmönen action-elokuva, Neve Movie Production, mutta tää oli leikkaamaton versio, ja siitä on se toinen versio, se missä on se prätkäjätkä niiden kettinkien kanssa siinä kannessa. Mikäs se oli, väkivallan enkelikkö? Ei, se oli se, oliko se Kadun soturit? Ootan nyt, mä katon sen. Kadun soturit, Violence for Kicks, Kadun soturit. Se on leikattu versio, mutta tää oli just se filmi, mistä näytettiin A-studiossa pätkiä se kohtaus, kun nämä raiskarit sitten hieroo sen yhden muijan naamaa piikkilanka-aitaan siinä. Se on käppäisesti tehty, mutta ideana kyllä aika ilkeä kyllä. Mutta kieltoon heilahti tämä filmi, mutta tää on leikkaamaton versio, tosi harvinainen. 101 €, mielestäni hyvä hinta. No on tietysti peettä, mutta siitä huolimatta niin kova löytö kyllä. Ei, mun mielestä Pimeyden olijat ei ole se on ihan jenkkielokuva, se on mun mielestä TV-elokuva. Joo, haetaan tosta vähän vodaa. Kurkkua kuivaa. Oh.
Pitkästä aikaa kalliita VHS-jytkyjä. Tuntuu, että viime vuosina näiden kanssa on vähän trendihip. No en mä nyt sanois. Kyllä näitä isoja jytkyjä on ollut tässä mun mielestä ihan tasaiseen tahtiin. Ei nyt välttämättä aina joka kuukausi, mutta kuitenkin. Näytetään nopeasti. Tässä oli VHS-osastolla aika siisti Laserdisc-soitin kyllä. Tosi style kyllä. Mutta en tiedä yhtään tämän soittimen niin kuin tasosta enkä mitään. Joo. Pioneer CLD V2003D. Sitten oli tämmönen, pari vielä sitä arvonta. Sitten oli tämmönen kuin täydellinen ajoitus. No mähän on uhannut, että mä ostan aina Westronit, mutta antakaas nyt kun selitän, rakkaat katsojat teille. Ei kaikki Westronit ole semmosia, mikä mua kiinnostaa. Kyllä mä tämän voisin ostaa, täydellinen ajoitus. Tää on joku seksikomedia sitten, säädytön komedia. Mutta ei tää nyt sillä lailla, lähtöhinta oli 149. Ei tää ole sillä lailla kiinnostava mua, että mä lähtisin heti noin syvään päähän sitten kyllä. Että joku oli sitä huutanut, en tiedä kuka, mutta Turusta on myyty. Tiedän kyllä, että kuka sen on myynyt siinä sitten, mutta Westron on Bestron, mutta ei aina Bestron. Westron voi myös olla Expensive Vetron. En lähtenyt sitten tähän Expensivetroniin. Nyt siellä varmaan joku, vittu mikä nynny saatana, ei lähtenyt huutaan tommosta, mutta mä sanoin, vittu, ei, okei, sorry, I fucked up, en mä lähtenyt huutaan, ei se nyt kamalasti mua harmita, koska niin kun, ei tää nyt ole semmonen elokuva, mikä nyt ihan kamalasti mua olisi nyt sillain ehkä houkutellut sitten kyllä. Mutta joo, semmonen täydellinen ajoitus. Ja sitten viimeinen suomalainen VHS ja sitten arvontaa ja jumalauta. Meikäläisen yksi parhaimpia VHS-sia saatana niin Euroopan Film esittää King Kongin kauhun saarella. Oi että kuin on hieno. Ja mulla on vielä viheriät molokannet tässä, niin oi jumalauta. Eli nämä Euroopan Visionit on ilmeisesti alun perin tullut näillä viheriöillä molokansioilla sitten, mikä on aika harvinais. Vihreä HIV-kasetti. Joo. Eli toho elokuva King Kong Escapes. 250. Kyllä, 250. Sehän meni edellisen kerran meni hintaan 325 € sitten kyllä. Ei paha hinta, ei ollenkaan paha hinta siinä sitten. Mutta tällä kertaa me puhutaan nyt sitten 250 ja niinhän se on, että koska toi edellinen myynti oli, että se oli syyskuussa. Eli tässä puolen vuoden sisään, tää on nyt 2 kertaa ollut myynnissä ja mä veikkaisin, sitä ennen, niin ei varmaan, menee varmaan useampi vuosi, että sitä on ollut yhtäkään kappaletta kyllä. Voi vittu, Diomies vittuilee sitä ruma aukkoon Westron hyllyssä, olisi ollut pakko ostaa. Voi vittu, niin olisi saatana, olisi ollut pakko ostaa. Mutta tää on komea kasetti, siitä on ihan täsmälleen samaa mieltä ja Pioneerioilla kyse, omistako alunperäisen hohtojulkki? Itse asiassa en. Ei, mulla ei ole sitä vuokrakasettia. Monta kertaa se on ollut myynnissä, mutta se on aina vähän liian kallis sillä, että niinku, en ole raaskinut ostaa. Mä lupasin sillä lailla, että mä en viitti ostaa noita tämmöisiä ns. Mainstream-elokuvia. Mutta kyllä hohto on kyllä niin hyvä, että se melkein pitäisi kyllä ostaa. Niin. Todellakin. Pistäis toi videopörssimarkka tohon QR-koodin. Onko siellä muuten katsomassa monta, jotka seuraa tätä 2 ruudulla sillä lailla, että tuo videopörssi.com niin seuraa sitä, että kun mä vaihtelen tätä, niin onko siellä ketään, joka käyttää tätä ominaisuutta? Mä en näe mitenkään sitä siellä statistiikasta. Pitää muuten tehdä siihen joku häläri siihen, että todennäköisesti niin se menee patka jape, että vuoden päästä mä ostan ton Westronin 400. Todennäköisesti näin siinä käy. Näin siinä aina käy. I suck assholes. Mutta nyt sitten illan ensimmäinen arvonta.
Onko se viimeinen? En tiedä, mutta sen tiedän, että se on ensimmäinen. Laitetaan pelaajat raatteen tielle sitten ja valmistaudutaan totaalisen Terminaattorien sotaan siinä sitten. Eli tässä nyt on mukana kanavan jäseneksi liittyneet, itse asiassa ei nyt ole tainnut olla kertaakaan, mutta ne, jotka on tarjonnut kanavan jäsenyyksiä, ja sitten ne, jotka on lähettänyt jäsenviestejä ja sitten ne, jotka on lähettänyt supersäkki-viestejä sekä yhdellä nimellä kaikki. Joo. Mutta nyt se lähtee siitä sitten arvonta. Todella titaanien Terminator-sota. Voi vitsi, siellä lähetti toi vielä Jyri Kilpeläinen lähetti. No pistetään Jyri nyt vielä siinä sitten. Eikä kukaan ala raivoon siellä sitten, jos lisätään täällä. Kyllähän on reilu peli oltava. No niin, Jyri Kilpeläinen vielä kerkes messiin. Ja sieltä se lähtee, voi pojat, sieltä se lähtee. Se ei odota enää sekuntiakaan, vaan siellä on Terminaattorien supersota kyllä. Ui jumalauta, sieltä pyörii! Se äijä lähtee tippumaan niin saatanasti kuin braatteen tiellä. Siellä konepistoli laulaa ja granaatit räjähtelee. On pakko juoda viskettä ääni lähes saatana heti kättelyssä. Se on raatteen tie viskiä juoda, että pystyy karjoon niin saatanasti. Kurkku on käheä, mutta ei se mitään. Niin on äijäkin niin saatanan käheitä siellä. Äijä tipahtelee saatana kuolematta tappoon ruudussa saatana. Mä en tiedä mitä mä puhun, mutta ei se mitään pääse, että ääni kuuluu ja kiroilua kuuluu, se on pääasia. Sitä ei kukaan kiistä sitä, että se on raatteentie, on arvonta, jossa on raatteentie, mutta siellä on nyt enää tutipultti, Marko Nova on viimeiset äijät ja siellä on viimeinen miestien tappelusota käynnistyy siellä raatteentien mettisen ja Putinin vittu hampaat kalisee suun takana, kun se kattelee, kun kaksi kunnon urasta ottaa tappelusota. Benetti ja Commando ei ole mitään näihin äijien verrattua sieltä tutiputti vetää, ei kun Marko Nova vetää, ei kun tutiputti vetää, en mä tiedä kumpi vetää siellä, jompikumpi vetää siellä tutiputti, Marko Nova, ai satana tutiputti, näin, ai satana, oi satana. Oi saakelin saasta. No niin. Are you not entertained? Siis se on se lähtösivu, se on niinku uusin DVD, mitä siinä on. Mutta sen pitää liikkua se liikkuu, kun mä painan sieltä esimerkiksi. Liikkuuko se nyt silloin, jos mä painan tähän, että yöpartio. Nyt sen pitäisi liikkua. Yöpartiosivulla. Täytyy tehdä semmoinen, että se näyttäisi sen uusimman, mitä nyt on auki ruudulla, mutta semmoista ei ole nyt tämmöistä ominaisuutta siinä. Niin. Joo, on toi ehkä vähän harhaanjohtavaa, että siinä on joku oletuksena, nyt kun mä alan ajattelemaan. Mutta onneksi olkoon Marko Noma, laita sinulle Marko Noma. Mä en muista, onko mä lähettänyt joskus aikaisemmin, mutta Trash-video Marko Nomalle. Hyvä. Elikkä videopörssi. Trash-video, Marko Noma, Trash-video. Laita sun osoite vielä, niin menee oikeeseen. Noniin. Mutta nyt sitten vielä muutama VHS. Nyt siirrytään tuonne Traderan maailmalta. Kyllähän se näin on, että näin se on tiedetty vuosisadat, että kyllähän suomalaiset pojat on ihan velliperseitä verrattuna ruotsalaisiin karjuihin, miehikkäisiin miehiin, jotka ostavat VHS, saatana, kun siellä ostetaan harkkari VHS siihen tahtiin, mitä Suomessa ostetaan maitopurkkeja saakeli. Ensinnäkin Staden med levande döda on ryssare, eli City of the Living Dead. Ja nämä on näitä justiin näitä, sanon tää, Video Invest-kasetteja. Mä en ole ihan varma, onko tää O-Clipped, eli leikkaamaton versio, mutta kuitenkin
hieno kasetti jälleen kerran, ja Suomessahan tätä ei koskaan julkaistu kyllä. Fulsin Gore-settiä kyllä jo. Kyllä Diumies, se pitäisi kyllä muuttua se sun live-sivu. Sen pitäisi siirtyä seuraavalle, kun mä painan nyt tästä esimerkiksi, että zombie. Video Invest Zombie. Tää olisi kyllä kasetti, mikä meikäläisellekin kyllä todellakin kelpaisi sitten. Paina Diomies vaikka refreshia. Mä en tiedä, miten sulla tapahtuu siellä. Toni Järvensevola ei liiku QR-koodilla. En mä tiedä, siis niinku ihan samaa tekniikkaa siellä teillä pitäisi olla kuin tossa sivu, missä mä nyt oon. Okei, mä voin demonstroida teille. Pieni tekninen testi tässä. Pieni tekninen testi. Mä demonstroin se teille, mitä tapahtuu. Mä menen tässä videopörssi. Live. Noin. No niin, nyt teillä näkyy tää tylsä Philadelphia Denzel siinä, niin ensinnäkin pitäisi tulla tää kuva, kun mä painan zombie-kuvaa. Ryyssare! Ja nyt pitäisi olla Fredagen del 13. Itse asiassa hei, mulla löytyy ihan sama kasetti hyllystä. Mä oon näyttänyt sitä monta kertaa aikaisemmin. Niin 165 €. Täällä on, nyt mullakin on joku rahanarvoinen kasetti kyllä, että voisin melkein myydä jollekin svenskille tän sitten, että 160. Ja tämähän on leikattu, kaikki tapot on leikattu tässä kyllä. Mutta puhutaan vielä tästä zombiesta, niin Ryssare, niin utgava VHS-filmen. Mutta mä en tiedä, onko tää leikattu vai leikkaamaton versio, en tiedä. Säljer en VHS-utgåva av filmen Zombie, utgiven av Video Invest AB, rekommenderad ålder 17 år och uppåt. Speltid 90 minuter. Hittade det jag köpte en större samling av en kuppe. Förmodligen året senaste 30-70 åren. Skanatester kvällel och återkommen då ett med Hurden spelar också. Uthyrd av Ljud och DV Center, Skalleföte, en årgång i tiden. Oliko siinä hyvä Ossin Los Angeles? Joo, sitten hei. Lisää videoinvesti. Ja siellä joku hei kysyy, Jyri Kilpeläinen, paljonko videoinvestejä leikattiin? Siis kun tarina menee niin, että videoinvestejä, ne alussa ne oli leikkaamattomia. Ja jos mä oon nyt ihan ymmärtänyt, niin jos se on leikattu, niin siinä missä lukee Ryyssare, niin siinä lukisi ny-version. Mutta siis mulla ei ole, anteeksi kamalasti, mulla ei ole täsmällistä tietoa siitä. Esimerkiksi onko Zombie Holocaust, onko se ollut leikattu vai leikkaamaton kyllä. Mulla ei ole tästä tietoa. Mutta todellakin kaikki videoinvestit kelpaisi kyllä meikälle hyllyyn ihan taatusti. 207 € on maksettu tästä kyllä. Okei, Diomies käyttää sitä omena-puhelimella. Applella. Okei. Katsotaan. Mä demonstroin teille jälleen kerran tekniikka. Ihmemies Ville Lähde esittää teille itse asiassa Matchillä ei toiminut tää QR-koodi. Mä otan nyt tästä omasta striimistäni tän QR-koodin nyt. Katsotaan tästä. Noin. No niin, näytän tässä Philadelphian Android-puhelin. Ei mitään hevonpaska Apple-puhelinta, vaan Android-puhelin. Sieltä näkyy, että tää toimii ihan niin kuin internetin taika kyllä. Seuraava Ryyssare, sieltä Schizoid avataan sieltä.
Klaus Kinski-filmi, ja tää on semmonen, mikä meillä Suomessakin, uskotko nyt, näin se pitäisi toimia. Mutta nämä on Appleton ihan persettä. Niissä ei toimi ikinä mikään. Skitsoit utgiven på Video Invest, ovanlig välberad exemplar. Joo, Varjokainen, semmonen testi mulla tässä tänään meiningissä, että kun mulla on toi uusi valokuitu, niin mä striimaan nyt tuolla 4K-avaimella. Elikkä siinä on melkein 3 kertaa niin iso bittivirta, se on plussaa. Mutta siinä on myös se, että siinä on normaali latenssi. Elikkä se ei ole se ekstra lyhyt latenssi, joten mä lasken, että latenssi on about 20 sekuntia verrattuna lähetykseen. Tämä on semmoinen asia, mitä mä voin varmaan tulevaisuudessa kompensoida kyllä tässä napin painalluksessa. Mutta joo, Schizoid ei ole läheskään niin kiinnostava elokuva kuin Zombie tai Staden med levande döda tai Zombie Holocaust. Kohta tulee Apple-porukka ruudulla. Antaa tulla vittu, mä pieksen kaikki Apple-äijät saatana. Tukhuset, niin tämähän oli se brittiläinen kauhuelokuvaohjaaja. Mikä saatana se äijän nimi oli toi? Ei saatana, nyt mä unohdan sen nimen. Tässä tuli just 88 Film. House of Whipcord on se oikea nimi tämän elokuvan, mutta se tuli tosta... Okei, mä en nyt muista, mutta brittiläinen kauhuelokuva, ihan ok. Ja Suomessa ei koskaan julkaistu, ja nämä on tosi harvinainen taas, tääkin ryyssare sitten kyllä. Ai, iPadilla toimii, Rasei Spiritwood sanotaan, iPadilla toimii, okei. Sitten on myös, tää on muuten tosi hieno Video Invest-spesiaali sitten siellä, terveisiä Ruotsi. Eli Video Investilla on myös tää tämmönen alppitaustainen kansitaide, mistä Suomessakin julkaistiin sitten se Nightmare. Niin siellä julkaistiin myös Terror Express, mikä meillä taas julkaisi toi United Film. Molemmat näistä on leikkaamattomia versioita, ainakin se United Filmin versio on kyllä. Ja jälleen kerran kasetti, mikä kelpaisi hyllyyn. Elokuvahan on todella kalkkuna. Eli oliko tää oli Terror Express kyllä jo. Terror Express. VHS-kassett med filmen Terror Express utgiven av Video Invest AB. Svår titel. Fick bot på 10 000 nyligen. Otroligt välberövad exemplar. Ei mitään tietoa, mitä toi molottaa tossa. Vittu mikä paskahousu. Niin. Ja 250 ihmistä vieläkin katsoo, kello lähenee kohta 10. Kova ootte yleisö, se täytyy kyllä sanoa kyllä. Erittäin kova yleisö. I like it. Pete Walker, joo, Pete Walker oli sen nimi. Sitten on Zombies Återkomst. Elikkä eikös tää muuten ollut tää taitaa olla toi Children Shouldn't Play with Dead Things. Tais olla. Zombies vai onks tää toi Zombie Verikost? Eikö, kyllä se varmaan on toi Children Shouldn't Play with Dead Things, mitä Suomessa ei julkaistu kyllä koskaan. Zombies Återkomst, otroligt välberövad chic. Esko Mörkö, täällä on saunapuhdasta.
Oi mitä, tää oli saunapuhdasta tarjolla. Jaha, Iskomörkö 249. Ui. Jaha, pitäisikö se Iskomörön tykön mennä vähän kylään katsomaan saunapuhdasta? Ei ole mitään tietoa, käytettiinkö Ruotsissa kuinka paljon akfoja. Joo, O-Clip on leikkaamaton, mutta ei se, kun se luki otrolig. Sitten toinen Pete Valkeri-elokuva, mitä Suomessa ei koskaan julkaistu, on Frightmare, Ryssare. Frightmare på VHS från Video Invest, sällsynt välberädat exemplar. 307 €. Joo, kyllä Ruotsissa kauppa käy meinaa. Siis ei jumalauta, 51 huutajaa. Okei, tää mun versio videopörssistä ei näytä huutajia Traderasta, mutta 51 huutajaa. Eli nämä on myös Ruotsissa nämä videoinvestit on todella haluttuja kyllä. Lähetään kaikki Eskolle kyllä. Mutta nyt sitten nämä 3 viimeistä. Nyt alkaa päitä tippumaan. Kyllä meidän Suomi-poika saa olla kyllä niin kateellinen kyllä kuin vaan voi olla. Voi saatana. Ei voi olla totta. Kyllä vaikka kuinka sen paremmin päin yrittää kääntää, niin kyllä ruotsalainen Ruotsi oli kyllä VHS:n supervalta. Niin kuin todellinen suurvalta. VHS-imperiet slår baakka, niin sanotusti. Heillä oli julkaistuna Videoinvestiltä Umberto Lenzi Cannibal Ferox. Suomessa ei todellakaan oltu julkaistu Cannibal Ferox, ja nämä on vielä sattumalta aika tyylikkäitä nämä kannet kyllä. Ryssare lukee siinä taas. Mutta sitä en todellakaan tiedä, onko nämä leikkaamattomia versioita vai ei. Siitä mä en oikeasti osaa sanoa kyllä. Mutta siellä lukee, että har ni frågat mig som kunde hos och omfattas du am lagen och ditt samtal und avtal utanför avskålan vilken innebar 40 dagars anger och reklamationskraft vill mottagen varan. Mitä vittua? En mä taju. Mutta ei toi puhu varmaan mistään O-Clip-statuksesta, mutta sen mä sanon vaan, että kyllä siinä on hieno. Kelpaisi todellakin, tää menisi kyllä kunniapaikalle kyllä omassakin hyllyssä kyllä joo. Joo, Suomipojat maksaa mustasta aikasta. Videorymden. Skulla best, mikä on tilata? Subscribe to. Jyri Kilpeläinen sanoi, että hienoa nämä Videoinvestin kannat. Siis todellakin. Nämä on siis yksinkertaisia, mutta todella tyylikkäitä. Ja seuraavaksi, tästähän me mun mielestä aikaisemmin puhuttiin. Cannibal Holocaust. K20-versio Cannibal Holocaust. Ja jos askettisuudesta puhutaan, tää on niin askeettinen kuin voi olla, mutta tavallaan silti aika siisti kyllä tämäkin. Ja tää todellakin kelpaisi meikäläisen hylly ja menisi varmasti kyllä ihan kunnia paikalle kyllä. Tosin, mun täytyy kyllä sanoa, mitä olette mieltä? Voittaako Suomi kuitenkin? Voittaako Suomi vai onko Svedupelle taas etuoikeutetussa asemassa? Kumpi teidän mielestä voittaa? Ruotsalainen Cannibal Holokausti vai kotimainen kannibaalien polttouhrit? Jos nyt puhutaan ihan kansitaiteesta, mä en tiedä sisällöstä. Sen mä tiedän, että tää on ainakin se reilusti 10 minuuttia leikattu tämä suomalainen, mutta mä veikkaisin, että jos toi on leikattu, niin se on ainakin huomattavasti vähemmän leikattu. Niin.
kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä Suomi voittaa. Me voitettiin tää kyllä, että tää on mun mielestä hienompi kansi kyllä toi, kuin Cannibal Holocaust. Mutta tosin, jos se olisi koko Video Invest-sarja hyllyssä, niin sit varmaan Cannibal Holocausti veisi kyllä. No se on kyllä Ryyssare-tekstin takia kyllä Suomi-poika häviää. No, en mä Kyllä on sen verran isänmaallinen, että kyllä polttouhrit vie kyllä joo. Ja plus, että svenska-poikkarina ne ei keksinyt mitään hyvää käännösnimeä sille. Sentään Suomessa keksitty, että kannibaalien polttouhrit. Mitäs se olisi ollut svenska-poikkara, olisi ollut den här mycket bra kannibalarna på den här djunglarna slår tillbaka. Vittu ei ruotsalaisia ei keksi yhtään mitään, kun pelkkää paskaa saata. Kyllä se tarvii kunnon suomipoika, mikä tulee keksimään ruotsalaisten puolesta kaikki parhaat nimet kyllä, koska ruotsalainen on tyhmä. Hän ei tiedä nimistä yhtään mitään. Voisi olla Pekka ja Pätkä kanssa. Mutta nyt sitten, minä odotan parasta, mutta minä myös tarjoan teille parasta. Kallein VHS-kauppa, mitä mä oon ikinä kuullut, mitä mä oon ikinä henkilökohtaisesti nähnyt. Nyt valmistautukaa, täältä se tulee. Ai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Siinä se on. Hyvät naiset ja herrat. 41 500 kruunua on maksettu elokuvasta The Hunchback of the Morgue, Skräck-film. Se on euroissa 3776 ja 50 senttiä, eli kyseessä on tämän näköinen nauha. Ja tää on hyvin harvinaista Abefko Nord AB-julkaisusarjaa. Ne on julkaissut ainoastaan 3 elokuvaa, ei 5 elokuvaa. Ja ottakaas, mä juttelin Michael Fuchsin kanssa tossa, ja Michael Fuchsi sanoi, että Abefko Releases, ne on julkaissut Hunchback of Notre Dame ja sitten Dracula's Great Love ja sitten Night of the Sorcerers. Mä voin ladata tämän kuvan ja pistää teille ihailtavaksi tämän sarjan. Ja sen lisäksi, näiden lisäksi ne on julkaissut myös pari jotain HC-pornoelokuvaa USAsta. Mutta tässä on toi sarja, mikä on toi nimenomaan tämä äärimmäisen harvinainen Abefko-sarja. Aikamoinen potti kyllä tässä näitä kasetteja. Siinä kun on kaikki 5, niin vois varmaan jo siirtyä eläkkeelle nimittäin. 3776 € kyllä. Ja siis Hunchback of Notre Dame on sikahauska, siis on toi Paul Nashin elokuva. Miten se oli? No, se oli Notre Damen kyttyrä selkää. Siinä oli hauskoja splatter-kohtauksia, paljon alastomuutta. Espanjalainen kauhuelokuva kyllä. Tää on kallein, mitä mä oon koskaan nähnyt. Tron jää kauas kakkoseksi. Tron Suomessa maksettiin 1840, mitä se oli. Mä tein sitä videoa silloin, 5 vuotta sitten ainakin. Se oli se kallein silloin, mutta niin kuin, ei saatana. Kyllä tää pieksee mennen tulleen kyllä, Tronit kyllä niin kuin, tää kauppa kyllä. Ei tässä muuta voi kuin hattua nostaa ja sanoa, että kyllä siinä on kova svenska killar kyllä. Olisikohan toi kolmikko lähemmäs 10 000 €? Varmaan hyvin on. Itse asiassa voisin kyllä Michaelilta kysyä, että
mä kysynkin saman tien siitä, jos se vastaa. Or is Hunchback of the most rare of these three, or would you say that the other two are even more expensive? Mä sanon mieluummin rare kuin expensive. Eihän kukaan niinku hintaa. Joo. Is Hunchback of the most rare of these three, or would you say that the other two are even more rare? Katsotaan, onko Michael linjoilla sitten. En sano mitään muuta kuin ryyssare. Ei se kyllä pärjää silti Uno muuttaa maalle disketille. No joo, siis se oli vielä kalliimpi kyllä sitten. Se taisi olla vähäsen kalliimpi vielä. Hei, Dio-mies, siellä on tarkkaavaiset silmät. Oot ihan oikeassa, kyllä. Se oli toi... ootas nyt, mikäs se on? Se on United-filmin julkaisu. United-filmin julkaisu. Se menee, sama kansitaide on siinä. Oota nyt. Hei, mä haen sen teille tosta. Mä en nyt muista sitä nimeä. Yes, joo. Eli Kauhujen linna. Siinä on noi samat kallot. Check this out. Tarkkaavainen silmä huomaa kyllä. Eli jotenkin mä en tiedä mistä toi loppuosa tuosta kannesta, mutta ne on jotenkin ympännyt nämä kallot siihen etualaan, että on siistimän näköinen. Hyvä bongaus kyllä. Kutsu Michael johonkin liveen. Ei siis tuo Michael Fuchs, se on mun mielestä, jos en väärin muista, oliko se irlantilainen? Mutta joo, olisi kyllä, se on erittäin mielenkiintoinen. Se oli se, kelle mä myin sen Evil Deadin kreikkalaisen, kun mä tein sen videotalk-videon siinä. Joo. Mutta tää siis ei ole sama elokuva, mikä tässä on, tää United-filmin Kauhujen linna. Hunchback of the Morgue, niin sanoinko äsken Notre Dame, vaan siis Hunchback of the Morgue tarkoitan, se on Paul Nassin elokuva. Sitä ei ole ikinä Suomessa julkaistu. Joo. Oi. Siinä sitä oli varmaan vähän taas ihmeteltävää kyllä. Vai mitä olette mieltä? Ryyssare. Se on ryyssare. Aika paljon tosiaan niin kuin tässä kun videopörssiä tehdään, niin, tai kun teen, niin aika paljon mä hypin noita sitten, että en mä läheskään kaikkia edes näyttänyt, koska nyt on 3 tuntia mennyt tässä aikaa, niin kaikki sektorit käytiin läpi tossa ja nämä pääpainot luonnollisesti oli DVD ja VHS sitten, että toivottavasti olette tykännyt tästä ja mitenköhän Vilhokin tän tiedä, on se, no joo kato, ei se, kyllä se kuulee, on vähän aikaa pyöritetty kasetteja ympäri ämpäri, niin kyllä tietoa löytyy. Mutta jos te haluatte, niin voidaan vielä vähän aikaa vähän vapaasti selailla kaupan olevia kohteita tossa. Katsotaan paljon siellä katsojia, että onko siellä yleensä yleisöä enää tällä hetkellä enää paikalla. 237 ihmistä, on se aika hyvin kyllä.
hei, painakaa nyt tykkää sitten, jos et ole vielä painanut tykkää, niin katsotaan, jos tulee tykkäyksiä, niin mennään sitten vielä vapaaseen selailuun. Se kertoo mulle, että siellä ilmeisesti ihmisiä vielä kiinnostaa olla siellä lähetyksessä, ja jos ette ole tilannut kanavaa, niin tilatkaa kanavaa nyt sitten, niin, ja onko siellä jotain muitakin. Ja laittakaa superchattia ja liittykää kanavan jäseneksi sitten, jos yleensä videopörssi kiinnostaa. Se osoittaa supporttia. Kyllä vaan. Onkos tullut lähetyksen aikana? Ai kun joo, hei, nyt mitä vittu? Okei. Okay. Sen takia tää muuten, nyt mä tajuan, miksei tää toimittaja chatti täällä studiossa. Mä oon niinku vääränä kanavana täällä kirjautu. Mitä helkkari? Vaan helvette. Joo, vaan helvettes. Nyt katos toi. Nyt näkyy chatti. Mä en tajunnut, että se oli jotenkin vaihtanut mut tohon toiseen tiliin, mutta joo. Joo, okei. Okay. Mennään vapaaseen selailemaan. Pioneerioja tulee kanavan jäsen hyvin paljon. No siis siinä on asennetta, hyvä pioneeri. Ei muuta kuin lepo vaan sinne sitten, pioneerille sitten kas. Tässä on muuten hyvä, mitä Tutipuntti ehdotti. Tässä on ihan mahtava, joo. Mä katsoin itekin tässä, että Kanadin Famari heittää 2 euroa, tänään vedetään yli. Vedetäänkö tänään? Okei. Vedetään tää. Okei. Frankensteinin kosto. Eikö se on Frankensteinin saari? Eikö Frankenstein hyökkää? Joo. Frankenstein hyökkää. Joo. Avataan nyt toi. Saadaan toi ikkuna auki tosta noin. Ai se on tuolla. Joo, eli siellä Tutipuntti ehdotti, että vapaata selailua. Niin mun täytyy sanoa, että mä tykkään tämän miehen tyylistä myydä elokuvia. Eli se on ilmeisesti ollut jossain reissussa ja se on ottanut, olisiko tämä tyttöystävä sitten, että Baby Driver, osta 15 euroa. Ja mun mielestä tällä myyjällä oli muitakin hyviä näitä. Eli kellopeli appelsiini, se on ilmeisesti ollaan saunan terassilla sitten ja myydään kellopeli appelsiini. Niin kiistata elokuvia myydään sitten niin kuin tällainen naiskauneudella kyllä, ja en syytä häntä siitä kyllä yhtään. Jos mulla olisi tyttöystävä, niin mä aina pistäisin sen vähissä vaatteissa sitten, että nyt aletaan kuule myymään vilmejä sitten. Mutta ei oo, joten sen takia en mä saa ikinä myytyä yhtään mitään. Niin. Sitten oli vielä tää Sicario. Joo, kyllä sitä voisi Sicario 10 ostaa sitten. Mutta mennään nyt sitten katsoa vaikka, olisiko hyvää 4K, katsottiinko me edes 4K Ultra HD:ta ollenkaan tässä lähetyksessä? Ei taidettu katsoa. Mutta ei siellä kyllä mun mielestä mitään kauhean kiinnostavaa edes ollut kyllä tällä hetkellä. Okei. I'm very sorry. Se jäi nyt välistä. Mutta niin ei ollut mun mielestä mitään kummallista. Hyvä kysymys. Mä mietin ihan samaa pioneerioja. En mä usko, tiedätkö, AI, se ei pysty tekemään niinku samannäköistä. Siis se olisi tosi vaikea saada AIlla niinku samannäköinen ihminen tehtyä.
Ja siis vielä tässä, että se on eri kontekstissa tässä kuvassa. Tässä on selvästi sama nainen on jonkun toisen naisen kanssa täällä terassilla. Niin, ja miksi olisi tommonen äijä vielä? Tää olisi helpompi ottaa itse näitä kuvia. Mä en usko, että on tekoälyllä tehty. Täällä oli vielä muitakin kuvia. Ne on mennyt varmaan ne kohteet kaupaksi. Se oli semmoinen kuva, mä katsoin nämä aikaisemmin. Semmoinen kuva, missä nämä samat naiset oli sohvalla tuo sisätilassa. Ja piti jotain filmejä kädessä. Joo, eikä, siis tää ei näytä, tää on liian niinku, tai siis tää ei on, jos tää olisi AIlla tehty, niin se olisi paremman näköinen se kuva. Se olisi niinku teknisesti ihan virheetön kuva. No. Apas sille vilmikouraa ja paita pois, niin alkaa kasettia liikkua. Joo, totta. Katsotaan nyt 4K-osastoa. Jos nyt joku on sitä mieltä nailata, niin olkoon sitten. Mutta hei, tässähän on tää, minkä Michael, jumalauta lahjoitti Michael. Michael on niin vitun kova jätkä. Ei Michael Fuchs, vaan Suomen Michael Helsingistä. Niin tää on vielä muoveissa mulla, mutta tää oli lahjoitus. Muistatte, kun mä avasin tää? Oi jumalauta. Mutta 53 on hinta. Ei ole mikään halpa levy sitten. Kyllä 4 Kult-julkaisu siinä sitten. Säästelen vielä johonkin hyvää hetkeä sitten. Näin. Cannibal Holocaust on se leikattu versio sitten. Oliko se Partaparoni, joka lahjoitti tämän muuten mulle silloin? En ole sitä vieläkään katsonut. Mutta joo, leikattu versio, mutta kuitenkin hieno tää Graham Humbreus, tää kuva. Nämä on tosi siistejä kyllä, ei se mitään. Sitten on Night of the Living Dead ja 45. Nyt alkaa hinta tasoittua järkeviin mittasuhteisiin. Osta heti hintaa. Oho, Kapteeni Kronos, 100 €. Se on muoveissa vielä vissiin. Ainakin näyttäisi muovitolo, tai vaikka se on tämmönen muovikotelo sit päällä. Joo. Hei, Deadly Spam. Nyt lähtee. Painanko liipasinta? Mä oon miettinyt, että vittu kun mä en ostanut Deadly Spawnia, mutta nyt se olisi tässä. Ja muuten on tuttu myyjäkin, että kenties me voidaan tehdä diiliä sitten myös Run and Killistä sitten kyllä. Diumies, anna nyt vähän armoa Diumies. Mä sain sen viikko sitten sain, en mä oo kerennyt katsoa, jumalauta se on 4-tuntinen elo on enemmän kuin 4 tuntia. Siellä taitaa myyjä yllyttää painamaan. En mä tiedä viittikö mä painaa, en mä tiedä. 70 ei ole edes halpa, ei olisi mikään kauhean kova hinta kyllä jo. Mä taida käydä hakemaan vähän vettä tosta, että otetaan vähän järkijuomaa, ettei lähde ihan Hei, mulla on muuten joo. Ai niin joo. En edes muistanut, mutta hyvä, että nyt tuli puheeksi. Tai näin tämä. Mullahan oli muuten Fisherman Fishshottia oli kanssa. Otetaan tästä Fishshotti ja mietitään asiaa.
on se kyllä hyvä. On se kyllä hyvä toi Vishotti. Mutta joo, on tullut siihen johtopäätökseen, että kyllä siis filmejä on muutenkin ihan liikaa kyllä meikäläisellä. Ja tääkin mulla on Blu-ray ja se on tosi paskassa laatussa. Ja siis filmehän on siis hyvä. En mä nyt tarvi kaikkea turhia kyllä niinku liikaa hyllyä yhtään mitään. Että. Niin. Onneksi olkoon Sam Cove. Koneet netti, hei siellä retrokellari on messissä, paha pullo. Yeah. Kyllä mulla on 2001 Space Odyssey Steelbook boksi. Kippistä vaan Sam Cove. Ei kai tää Fishotti, ei se nyt 30 ole, ei mun mielestä niin kallis ollut. Mutta jes, hei, ostin 70 sitten. Onkohan jotain muuta hyvää? Scream 2, haista vittu. Vitun Scream-elokuvat, vittu. Siis paskin franchise, mitä mä oon vittu. Me ollaan Apassin kanssa katsottu, niin ihan oikeasti vittu. Lauta. Ja vielä kohta pitää katsoa Scream 7. Hei, tässä on muuten tää siistikantinen, tää Mad Max, tää Kinolorberi. Tää on kyllä ihan sikasiisti kansi. Ja tässähän oli se juttu, että tässä oli sillä lailla, että tässä on nämä ekstra, toisin kuin siinä suomalaisessa, siinähän niitä, mitä ekstroja, mitä mainostetaan, niin siinä ei ole mitään ekstroja. Aluekoodi, joo. Pitäisikö oikein tääkin räiskästä sitten Mad Max. Force of the Future. Deadly Spawn on semmoinen indie-kauhuelokuva. Indie-kauhuelokuva, tosi halpista elokuva. Siis alienit on perheen kellarissa ja sit tappaa. Aika hyvä. Metallican. Vanhoja Betamaksia, jossa on todennäköisesti telkkarista nauhoitettuja musavideoita, joissa on suomeksi tekstitetty. Ainakin siis tarkoitatko sä, Jyri, että ne niin kuin biisin sanat on suomeksi tekstitetty? En ole ikinä kuullut tuommoisesta ilmiöstä. Prisonsia olisi siinä, Deep Redia, Jokeria, Diabolicsista muuten tulee hieno se, oliko se Eureka-julkaisu? Ei kun Powerhouse taisi olla, joo. Paljon siellä on ulkona pakkasta. Nyt tuli vaan mieleen, että mitäs jos sitä lähtisi vähän iltakävelylle. No ei ole kyllä Costnerin Horizoni kauhean hyvä mun mielestä. Joo, mitä? Shiversi on
Sakeli Siversistä, tulispa siitä joku niinku, en mä halua mitään vitu Parasite Murder. En mä vittu mitään. Mä vituttaa nää saksalaiset, ne on vitu isoja nää ikärajapallot tässä, niin. Mutta siis jos tulisi joku, toi Second Sight tai Arrovi, niin voi heti kyllä ostaa Siversin ja sitten otan nyt, mikä se toinen on, Siversi ja sitten Rapid. Niin heti ostan kyllä Arrovina, jos tulee 4K niin sieltä. Biisin sanaton tekstitys. Mistähän noin on nauhoitettu sitten? No on kyllä aika mielenkiintoista. Tekstitettiin jonkun verran lähinnä live-keikkoja. Olisiko justiin tuo Rockstop-ohjelma? Okei, tää on mulle uutisia, että musiikkivideot on Suomessa yleensä on ollut standardi esittää ne tekstitetty. Okei. Mennään sitten Blu-ray-osastolle. Tim Burton Collection. Hyi. Hei, tässä on tää ei paluuta ja tämähän oli 240 erkkiä oli silloin se hinta. Ja tää on mun tietääkseni kallein hinta, mitä on suomikantista Blu-raysta koskaan maksettu. Mutta me näemme sen ensi kuussa sitten, että mihin hintaan tää meni. Kyllä mä voi huutaa tätä, että mä voin sanoa, että olinpa mukana. Olin mukana silloin, kun historiaa tehtiin. Toisen korotusautomaatti. Jaha, vain niin, että siellä korotusautomaatti. Otet selvä homma. Okei, korotusautomaatti. 52. Noniin, 51 euroa. En ole nähnyt Valley of Violence-elokuvaa. Ei itse asiassa en edes tiedä, mistä puhut kyllä. Rapidi on kyllä hyvä elokuva. Mutta nyt sitten Meitsipoissi on kingi, ei paluuta kingi. Meitsipoissi ei paluusta ei tingi. Hän on ei paluuta kingi. Iron Maidenin Aces High oli suomennettu nimellä Hävittäjä ässät työssä. Hävittäjä ässät työssään! Hävittäjä ässät työssä! Hävittäjä! Eikö se pitäisi olla hävittäjä ääs? Mulla ei aavistustakaan, mikä on ei paluuta. Mitä siinä elokuvassa tapahtuu? Ei mitään. Todennäköisesti keskinkertainen Vilmi. Ja hei, tässä on tää Go. Tämähän meni kans kalliilla. Oliko se melkein 200 euroa silloin? Muistaako joku? Paljon oli Go? No okei, kyllähän se mulla on tässä videopörssissä on auki tossa, että katsotaan Go. Okei, tää on muuten paska, kun tää hakua pitää vähän jalostaa. Jos on noin lyhyt nimi, niin ei se löydä silloin mitään kyllä tosta. Blu-ray ja Go. Löydänkö mä tän Go? Nyt se sekoittaa kaikki Rango, Pink Flamingos ja näin. Ei se tästä tule yhtään mitään. Mitä? Joku huusi jo lisää ei paljon. Ei saatana mitä. Ei kyllä se on nyt niin kuin, se on nyt raakapeli Raksalla kyllä niin kuin, se on ihan taattu. Yrittääkö joku oikeasti ylihuutaa mua täällä vai? Mitä? Vain niin. Selvä juttu. 72 euroa.
Vai niin? Huudetaan 82 euroa. I'm the king of the ei paluuta, yeah! Mutta joo, Go oli mun mielestä aika kallis kyllä. En nyt muista mitä se oli. Ja taas on, no Quick and the Dead on tullut sinne taas myyntiin kanssa. Niilin jalokivi on mennyt kovahin. Hei, eikös tääkin muuten joskus ollut tää Ystävät hämärän jälkeen on mennyt kalliilla kyllä. Täytyy kyllä sanoa, että mä oon tän 2 kertaa kattonut. Monet kehuu tätä tosi paljon. On se ihan hyvä, mutta ei tää nyt mun mielestä mikään. I'm very sorry, mä en vaan niinku saa sitä. Mä en tunne tätä. I'm not feeling it, niin sanotusti. Ai ja mun on pakko, tää on söpö muikkeli tää, niin mä katon vielä tätä Baby Driver-kuvaa. Mä väitän edelleen, että tää ei oo AI-kuva. Tää on liian amatöörimäisen näköinen AI-kuvaksi, ja tää nainen näyttää aidolle, se ei näytä niinku sellainen niinku, tiedätkö, täydelliselle tyylitellylle. Ja muutenkin toi Marimekko-teksti tossa, toi AI ei ymmärtäisi tehdä tommosta, niinku, että siellä lukee toi Ekko. Ja jos olisi AIn tekemä, tää valaistus olisi niinku sellainen paljon niinku huolitellumpi tässä. Joo, Ystävät hämärän jälkeen on mennyt 100 ainakin. Ja siellä on Rase, Spiritfoot ja Tutipuntti on samaa mieltä, että aika meh. Niin, aika meh. Sitten on tää mennyt aika kalliilla kyllä Ihmemaa Ots. Joo, se oli toi. Mä katoin tän satana. Mä ymmärrän tän maineen, mutta niinku ei saatana, ei pysty, siis niinku ihan vitu ärsyttävä elokuva kyllä. Se oli toi hevivalmennuslahjoittaja. Ja hei, sitten tämähän on Jumalten taistelu. Nämä on aina, nyt on harvinaista herkkua kyllä Blu-rayna tulossa. Ai saakeli, suomikantinen Clash of the Titans, se 82 vuoden elokuva. Niin, ei kun 81, joo. Ray Harryhausenin viimeinen elokuva. Siinä on harvinaista. Mielenkiinnolla odotan ensi kuukautta sitten, että mihin hintaan nämä päätyy sitten. Mullahan löytyy viimeinen taistelu hyllystä kyllä. Että ei sitä tarvi kyllä ostaa, eikä kyllä Ihmemaa Otsia. Sormet ei pidä. Katsotaan nyt, sormet ei pidä kiinni kotelosta. Miten niin ei pidä kiinni kotelosta? No okei, joo. Se kuva on voitu pistää tohon päälle. Se leikkautuu kummallisesti tuolla oikean käden sormet leikkautuu kummallisesti tossa. Mutta jotain sillä on ollut kädessä kyllä. No niin, nyt me ei enää puhuta tästä kuvasta. Hei, tohtori Sivakoni, eikö tääkin ollut joku. Tämäkin oli enemmän kuin 100 leffa joskus aikaisemmin. Täällä on aika paljon näitä suomikantaisia harkkareita nyt myynnissä kyllä. Come on, Ossi, what's the matter with you? I don't like the classic movies. I like all the bad movies. Not the like a great classic movies. I like the karate movie. I like the action movie. I like the killing movie. I don't like the come on, all this kind of bullshit Ihmemaa Ots movies. I don't like it. Ihmemaa Ots movie. Okei, Jyrpi pitää AI-kuvan. Okei, hei. Me ei puhuta enää sitä tänä iltana. Oli niin tai näin. Okei, mä sanon vielä sen. Se on vaikea saada AI tekee samannäköisiä ihmisiä monta kertaa peräkkäin, eri paikoissa.
Sen mä vielä väitän, saatana. Elää ja kuolla LA:ssa. Siellä on halpaan hintaan menossa kyllä. 13 euroa. Tosin mä veikkaan, että tää nousee kyllä tästä. Yeah. Okei, katsotaan nopeasti vielä DVD ja sitten siirrytään VHS. Niin. Sieltä ehkä voi löytyä jotain huutamista. Onhan sitä huudettu jo Blu-rayta tänään. Hei, Muumio haudan kirous. Siinä on heti harkkari kyllä. Osta heti hintaa. No joo, tää on hieno DVD, mutta löytyy jo hyllystä kyllä. Kaksintaistelu auringossa. Nyt on helmi. Ja taas on hittimies. Muoveissa oleva hitmies. Ai. Meneeköhän 80, osta heti hinta? Ei kannattaisi pitää kyllä osta heti hintaa, nimittäin kyllähän se todistettiin, että tämähän oli mennyt tänään, mitä se oli, 140 ja 160 hintoihin tänään. Ei paluuta Pluukan hinta tippuisi, luulisi, kun sitä on koko ajan myynnissä. Kyllä se on, mä oon hintakingi siinä asiassa kyllä, että kukaan ei varmasti huuda enää kovempaa hintaa siitä. Pako Absolomista, eikö se muuten ollut ilmoitettu Umbrellalta tulee 4K tässä kevään aikana? Se täytyy kyllä katsoa uudestaan. Mä oon nähnyt Pako Absolomin viimeksi vaan siellä elokuvassa. K18 35-millinen näytös silloin, ihan 90-luvun, mitä? 96, 97, koska se tuli. Delta Force, Shuk Nori. Kimmo kysyy, milloin taas yhteiskatsellaan leffoja? Kuulkaas, mulla on semmonen idea. Ensi viikon lauantaina on Cinemadrome toi Better Tomorrow 1 ja 2 näytös, joten se tarkoittaa sitä, että ensi perjantaina on sitten live-lähetys, sen viikon live-lähetys. Mutta ensi perjantai sattuu olemaan perjantai 13. siis päivä. Joten mä ajattelin, että mä pistän kyselyä tohon, että jos yhteiskatsellaan joku Friday the 13 elokuvista, niin tuutte se kattoo sitä yhteiskatselua sitten. Mä en tiedä, televisiosta ei tule sitä, mutta me voidaan ottaa joku semmonen, mikä löytyy monelta hyllystä, niin pistetään se pyöriin ja sitä aletaan puhumaan paskaa sieltä. Lupaan heittää monta uutta information nuggets siinä, kun katsellaan sitä elokuvaa. Joo, ei mun mielestä Pako Absolomista ei ollut mikään erikoinen, mutta siis mä haluan nähdä se uudestaan. Mitä? Joku huusi 83. Man, get the fuck out of here. Man, don't fuck with me, asshole. Nobody calls me chicken. Ei kun mikä se on? Ei paluuta. Mä sekoitin. Mitä? $92. Mitä? Miksi mä edes huudan? En mä edes halua tätä. Mikä järki tässä on? Maistetaan nyt vähän Fishmania. Maistetaan tätä juomaa ja mietitään, mikä järki tässä. Ei mikään. Sen takia mä pistän 111. Kyllä Ville on. Ei paluuta kuni.
Oi, Tron perintö, PlayStation 3 tarjolla. Se on kyllä arvokas kyllä. Ku- ei siellä kukaan tykkää tästä perjantai 13 yhteiskatselusta. Miten, miten paljon... No niin. Tää on... Hei, ei palu. Tässä on kans ei paluuta. Tää on huomattavasti halvempi ei paluuta. Näyttää näästin. Ai siellä veli-Pekka huusi mua kilpaa. Okei, en mä huuda enää. Siis, ei mun tarkoitus ole kenenkään kiusaa tehdä kyllä. Juonko pullon viskiä? Ai koko pullon viskiä? No jos mulla on uusi pullo viskiä, en mä lopaa koko pulloa juoda, mutta yritys on kova. No niin, mennään nyt siihen DVD-osastolle. Onks täällä mitään? Niin, Hitmanissa me oltiin viimeksi. Mä luin ensin sitä Paskanaama-kartta, mutta se onkin Pakanamaan kartta, ei Paskanaama-kartta. Mountain of Cannibal God, kauhuelokuvia, kissan kuolema, joo. Katoitteko mun videon kissan kuolemasta? Joo, kyllä on ihan harvinainen tää kissan kuolema. Onko muille käynyt, että Missing in Action 1-3 DVD-boksilta levystä lähtee kuva pois? Ai te kuvaa sitä niin kuin levyn päältä pois? En mä ole ikinä kuullut tommosesta kyllä. Jaana Vileen on siellä paikalla. Morjesta vaan, hei. Joo, terveisiä sinne New Yorkiin vaan. Tuodaanko Villelle pullo viskiä lentokenttä? Tuokaa jotain hyvää bourbonia sieltä bourbonia. Semmoista mitä Suomessa ei saa. Mä en tiedä, että tää on vaikea tehtävä, mutta jos nyt haluatte yllättää, niin joo. Minkälainen keli siellä New Yorkissa nyt on? Onko luodit viuhunut? Joo, Hellbound. Okei. Hei, kattokaas tässä. Tässä on vähän halvempi Hellbound. Enquête about de l'affaire Hellbound. Un film de Aaron Norrie. No, kyllä nyt ihan vitusti hienompi on suomalainen Scanboxi Hellboundi kyllä tästä. Ne on vitun paskan näköinen kyllä. Joo. Tää on taas hyvä tää. Naked Killer K18 superharvinaisuus. Nää on niitä Made in Hongkongeja. Onks tää sama tyyppi, mikä on myynyt tätä varmaan vuosikausia? Aina tää pyyntö on 200. No, en mä kyllä usko, että tää nyt menee kaupaksi kyllä tähän hintaan sitten. Okei, mä voisin kuvitella, että tää voisi, niinku, pistä vaikka huuto.
40 lähtöhinta, niin mä voisin kuvitella, että joku alkaa huutaa sitä. Mutta mistä mä en tiedä mitään, tää on vaan mun mielipide kyllä. Onko Friday the 13th, onko siellä mitään, ei siellä mitään mun mielestä yhdistävää juomaa on, mitä ne juo siinä. Ei kyllä mun mielestä. Jotain tylsää kaljaa ne litkii siellä kesäleirillä, ehkä maksimissaan. Joo, kyllä käpän näköisiä DVD-julkaisuja, niitä kyllä piisaa kyllä. Siinä olisi hyvä ohjelma, paskimmat DVD. Se mikä Jerellä oli, siis se oli varmaan yksi paskimmista DVDistä, mitä olen ikinä nähnyt. Siis se oli se Sam Peckinpahin se viheltävät luodit vai mikä se oli. Siis se oli uskomatonta paskaa. Niin kuin, siis se oli Videomasterilta. Siellä vielä kuului joku vanha, joku niin kuin päälle nauhoitettu elokuva taustalla. Siis niin kuin, se oli Videomasteri, mikä ilmeisesti oli nauhoitettu jonkun ohjelman päälle. Se joku torvisoittomusiikkia kuului tosi hiljaisella siellä taustalla. Vitun käynöinen täyskuva, ihan paskat värit, ihan paskaa vitun pittivirta. Se on se Lego-palikka show, niinku, ja vittu äänestä ei ole mitään selvää. Ihan hevon paskaa saata. No niin, nyt sinne VHS oikeesti. Ei täällä tää on ihan tylsää tää DVD-osasto. Niin. Onko siellä mitään, mitä voisin huudella? Herran Jumala. Monster from the Outer Space. Ei jumalauta. Siis nyt on rare, että siis okei, mä kerron teille tarinan. Tampereen elokuva-aitta. 80 markkaa mä ostin joskus 90-luvun puolivälissä. Mä otan, jes, nyt löytyi tää leffa, mikä oli Gorehoundissa oltu. Eikä ei se ole kallis. No, sit vaihdoin tonne Terolle sitten Turun suuntaan, että oli sikamoinen iso vitu läjä leffoja, mitä mä sain, tosi hyviä leffoja. Ja myöhemmin alkoi vituttaa, että voi vittu, kun menin luopuun siitä Monster from Outer Spaceista, toho elokuva ja helvetin harvinainen Svenska Waltersia. No, sitten kävi myöhemmin onnia. Mä en muista, paljonko mä maksoin tästä sitten, kun sen löysin toisen kerran. Katsotaas, Monster from Outer. Sen löysin sitten ja ostin sen sitten uudestaan. Vittu. XT Anno. Se on XT An... Ei vittu. Mikä ton nimi on? Monster... Hirviö avaruudesta. Katsotaan paljon mä maksoin tästä. Noniin, Hirviö avaruudesta. Svenska Walters. Se on toi Harley-video, joo. Okei. Eli mä ostin tän 17. kesäkuuta 2020. Mulla ei hintaa tässä. Miksi mulla ei olisi hintaa tossa? Onko mä vaihtanut se? Ei, nyt en muista. Okei, en muista. Ei kyllä mä sanoisin teille. Sen takia mä tätä ohjelmaa teen, mutta nyt valitettavasti en muista tätä nyt kyseistä aihetta. Mutta pointti on se, toi on sikaharvinainen kasetti, ei löydy ikinä mistään. Ja näin. Ja sitten se piti kans sanoa tuosta Svenska Walterisesta. Mä oon kertonut tämän varmaan aikaisemmin, mutta tää on niin tyhmä juttu, mä kerron sen uudestaan. Joo, mä näytän sen teille tosta. Tässä on Svenska Walterista kätevästi näppien ulottuvuudella. Niin. Ensinnäkin tässä oli tää Monster from Outer Space. Joo, kyllä löytyy väri soumeksi. Koko maapallo on vaatassa. Mutta tää Spake Firebeard, niin tämähän on joku piirretty. Eikä se mua nyt sillänsä kiinnosta, mutta mua vitutti, kun mä löysin tän silloin, kun Virroilla olin koulussa ja siinä missä oli se asuntola, niin siinä oli alakerrassa oli semmoinen
joku tämmönen pelastusarmeija, siis ihan pieni liike. Ja jotain random leffoja siellä aina. Aina silloin tällöin, kun kotiin meni siitä, niin aina tuli poikettua siihen katsomaan, onko siellä jotain tullut uusia. Ja siellä niinku, mä olin katsoin sitä, ei jumalauta, siellä on Spake Firebeard, niin mä otan jumalauta, tää on Svenska Walters, ostanpa heti. 10 markkaa maksoi. No, sitten tuli sitten pari kuukautta myöhemmin, mä katsoin, että jää tää joku vittu piirretty, ihan paska, ei mua kiinnosta tämmönen joku anime. Niin sitten oli toi Antti sen aikaisen tyttöystävän synttärit oli, Annan synttärit, ja se oli semmoinen suuri tämmönen manga-anime-fani, ja sitten, no ei mulla ei varaa ostaa mitään lahjaa, mutta mä haluan lähteä sinne ryyppään, niin okei, mä vein lahjaksi Spake Firebeardiin sitten, ja no niin siinä, onneksi olkoon ja näin. Ja se kasetti on maailman turuille hukkunut sitten. Ja sitten joudun kovalla rahalla ostamaan ton uudestaan Spake Firebeardin hyllyyn. Sakeli 150, kun mä maksoin sitä sitten. Tää on se, mitä tästä opitaan. Vanhan miehen lompakko kärsii nuoruuden synneistä, se on se tarina. Katsoja edelleen 226, se on mahtavaa, se on Kimmo mahtavaa. Joo. Semmonen tarina. Mennään eteenpäin. Katsotaan vielä vähän aikaa näitä VHS:iä. Sitten varmaan otetaan Supersäkki-jäsenten arvonta sitten. Ja nyt on semmonen filmi. Okei. Bloody Peanuts. Mun täytyy suoraan sanoa, että tää Plot of Fear. Mä en oo ikinä nähnyt tätä koskaan myynnissä. Tää löytyy mulla hyllystä, just tuli tää 4K. Mutta siis mulla on tää kurlyvideo, se tuli niistä juustolaatikoista. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä oon nähnyt ikinä myynnissä tätä. Ja mä oon aivan varma, siis siellä on vaan yksi huutaja. Jumalauta, yksi huutaja vaan. Miksei kukaan huuda tätä? En tajua. Onkohan siellä Tervolla vielä linjoilla? Pitäisikö piruuttaa huutaa? Kontit on hinnoiltu itsensä taivaaseen. Sieltä jos pongaisi videopörssi, niin kalleimpia olisi. Kontissa on sellainen juttu, että heittävät kaikki K18-levyt roskiin, kun Suomen Punainen Risti ei halua myydä niitä. Näin on heille. Itse mitä paskoja. Ei voi antaa niitä jollekin. Just tuommoista, mitäpä jos seuraavana jouluna mä muistan Punaista Ristiä, mä pistän käsikranaatin nyt tästä joulupataan, saatana. Ihan vaan kostoksi siitä. En pistä, älkää ottako tuota pois kontekstista. Se oli vitsi. Mutta joo, Bloody Peanuts, vaaralliset kuvat. Kiallo. San Franciscon teurastaja. Okei, Candy Goes to Hollywood. Tämähän on sitä joku... mä otetaan joku pornovilmi, mutta ei tää taida olla pornovilmi. Seksikomedia. Pilluja kyllä revitellään lähietäisyydellä ja kankea näytetään täydessä juhlakunnossa. Ja kirsikkänä kakun päällä vieläpä Wendy O. Williams ammuskelee pingispalloja pillu. Oho. Okei. Elikkä kuvaus. Pilluja kyllä revitellään lähietäisyydellä ja kankea näytetään täydessä juhlakunnassa. Ja kirsikkänä kakun päällä Wendy O. Williams ammuskelee pingispalloja pillustaan. Mutta itse akteissa ei varsinaista aktioa näytetä. Pornoelokuvilla tutustella kuvakulmista ja kullin imuttelijakin hoidetaan feikaten. Selvä.
Cry for Cindy, ihan sikaharvinainen näitä kasetteja. Tää löytyy kyllä multakin, ettei mun tarvitse tätä kyllä tilata sitten. Mutta ihan taatusti huutaisin, jos ei tätä jo olisi. Nämä justi supervideoreleasit tai Suomen kasettipalvelut, niin nämä on ihan taattua kamaa kyllä. Ja tää on mun suosikin. Mä en tajua. Mun täytyy katsoa, siis tää leffa mun täytyy katsoa. Mafia 3, Kummiset. Okei, hei, nyt mun täytyy hakea tää kasetti. No niin. Mafia 3, Kummiset. Missä se oli? Mafia voittaa. Joo, tää on varmaan helvetin hauska. Tää on italialainen mafia-komedia, jonka on ohjannut Franco Prosperi. Siis tosi harvinainen kasetti. Todella harvinainen kasetti. Videopörssi on katsottu Helsingin kierrätyskeskuksessa. Tallentan typeremmät hinnat ja 90 on venäläinen LP-levy. Tää on joku, siis tää on italialainen komedia. Mafia 3, Kummiset. Mä tykkään Mafia 3. Se niinku yrittää uskotella olevansa Kummisetä 3. Ja se on Mafia 3, Kummisetä. Katsotaas ne. Mä katson tuolta lisätietoa. Mafia 3. The Funny Face of the Godfather. Vuodelta 1973. Franco Prosperi näyttelee tässä. Sitten tässä on toinen, samasta ylihärmästä on tosi hyvää harvinaista kamaa nyt. Superman the Movie, Harley-video. Okei, ei tää mua nyt niin kauheasti kiinnosta. Mutta kuitenkin, semmonenkin on. Nämä kaikki viimeisimmät oli siis tuolta ylihärmästä sitten ja oli siellä muitakin hyviä kyllä. Lempääläistä, Assault on Precinct 3, Miljoonan pyykki. Mikäs tää on? Miljoonan pyykki. Wow. Okei. Mulle tuntematon Vilmi. Nightmare City VHS. Onko tää? Niin. Nää on näitä sitten näitä uusia ruottijulkaisuja. Nää on varmaan samoista videomastereista vedetty kuin ne Video Invest. Mä en ole ihan varma, että oliko tää Nightmare City leikkaamaton versio. Kato, kun se oli se juttu, että esimerkiksi House by the Cemetery, se on leikkaamaton, mutta esimerkiksi Zombie Flesh Eaters oli ihan helvetisten leikattu versio. Näitä tuli silloin joskus 90-luvun lopussa tai jälkipuolella. Ja oltiin sika innoissa, että oi jumalata, nyt tulee niin kuin Pohjoismaissa näitä julkaisuja sitten. Ja oliko se Murtsika, joka osti Zombie Flesh Eaters? Katsottiin, niin kuin, jaha, selvä. Alkukohtaus on jo leikattu niin kuin monta minuuttia. Niin okei, selvä. Tää ei ole leikkaamaton versio, vei sen takaisin sinne. Taisi olla elokuva-aittaa silloin kyllä. Joo, Tule valtaistuin on Franco Prosperi elokuva kyllä. Ja mitä, onko se Astro Zombies jossain täällä?
Katsotaan, löydetäänkö sitä. Teinityttöliftarit. Nyt kuulostaa hyvälle. Charlene Tilton. Suomen 3M. Diary of the Teenage Hitchhiker. Rannikolla murhataan ja raiskataan pahoinpidellään liftarityttöjä. Ehkä vähän erikoisempi kasetti kyllä, ei löydy meikäläistä. Nonni, Mad Max 50, Betamax. Se on hieno kasetti, aikanaan tosi harvinainen. Armoton mies, Beta. Voisin ostaa, jos mulla ei olisi sitä. Raja. No, voisin ostaa, jos en mä halua enää näitä, tiedätkö, mainstream-elokuvia, isoja elokuvia kerätä. Niin. Mutta joo, 5 € aika hyvä lähtöhinta. En ole muuten ikinä nähnyt Nicholsonin elokuvaa. Ja tässä on muuten, en mä viitti avata isoksi tätä Maa on syntinen laulu kuvaa, kun se varmasti joku YouTube-robotti siitä saa paskahalvauksen. Mutta tää on kyllä hieno tää VHS-kansi kyllä. Tämmönen kansallisromanttinen kansi kyllä. Tietäjät tietää, se on siis tässä. Tulinen miekka. Lännen vaarallisemmin. Täällä on Rainbowtakin on ihan hyvin nyt. Aika nice. Tääkin löytyy jo, kyllä. Täystyrmäys, Toni Halme Viikinki. Ai. Onks tää joku nyrkkeilymatsi vai mikä tää on? Hei, nyt on sika harvinainen. Ostaisin, jos ei olisi. Kalsor-video taistelu avaruudessa. Ai. Siis uskomatonta kurapaskaa nää Al Bradley nää science fiction elokuvat kyllä. Ja tää on yksi niistä. Ja nää on kuvattu joskus 60-luvulla ja sitten kun Star Warsista tuli iso hitti, niin ne äkkiä julkaisi nää uudestaan sitten joo. Että, joo, kato vittu, tää on meidän Star Wars. Tai sitten nää on tehty siitä ihan just niin kuin tyyliin 5 markalla tyyliin niin kuin kuukaudessa sitten, kun Star Wars oli hirveä hitti. Kannen takapaperi on kirjattu, ei piirretty. No joo, tää kieltämättä vähän näyttää siltä, että taas piirretty elokuva kyllä. Titanic Collectors Edition boksi. Pitäisikö ostaa ja moukaroida se vasaralla paskaksi? Ihan vaan muuten vaan. Koska olen vihamielinen ihminen. €10 ei olisi paha hinta kyllä. Jollain, olikohan se Äätöllä taas? Taisi olla tommonen special boksi. Äättötäs sana, ihan vitu hyvä, äättötäs. Varmaan. Se taisi olla Aatolla, millä oli just tommonen lahjaboksi. Joo, War of the Robots on tehnyt Al Bradley kanssa. Sama tyyppi. Keittää se ja syödä se. Mikä se on? Dragon Force. Nyt näyttää hyvältä. Martial Arts Spectacular. Tää on just semmonen, mistä minä tykkään. Dragon Force. Bruce Barron. Se on Bruce Lee! Ui. Special Appearance. Bruce Lee!
Ei vitsi, pitäisiköhän tätä huutaa kyllä. Tää oli just se versio, kun aikaisemmin tuossa puhuttiin. Tämä lainasin kirjastosta. Ja mä katsoin, että okei, aika hyvä filmi. Mutta en mä nähnyt kuin puolet siitä elokuvasta. Nämä on just näitä vitun käppäisiä pänjäskään versioita. Tyyli niitä niinku, about niinku, tiedätkö, 60-luvulla tehtyjä niitä, tiedätkö, 2001 avaruusseikkailu samalla. Joku niinku, siellä niinku lennosta siirtelee sitä, tiedätkö, yrittää epätoivisesti siirtää sitä niinku ruutua sillä lailla, että se niinku näkyy ne oleelliset asiat siitä kohtauksesta. Niinku, se niinku liikkuu sillä niinku tällainen töksähteleen se, että se widescreen-kuva mahtuu 4:3. Se on ihan karmeita katsottavaa. Niinku. Ja kulahtaneet värit, ihan siis täydellinen kusisin TV-toteutus, mitä ikinä voi olla. Siis hirveän näköistä. Ja tarinahan kertoo se, että muistaisin, Stanley Kubrick oli nähnyt telkkarista, että siellä tuli avaruusseikkailu 2001, joskus tyyli, en mä tiedä, 70-luvun alkupuolella tai jotain, ja se oli niin kuin, että ei vittu, siis vittu, että tää näyttää niin paskalta, että siis, kun se oli täyskuvaversio, että siis useimmat ihmiset tulee näkemään tämän mun elokuvan tällä lailla. Ei vittu. Ja sen takia se ei enää ikinä sen jälkeen kuvannut mitään niin kuin Cinemascopella. Tai siis Techniscopella, siis sillä 2.35, vaan se aina kuvasi sen jälkeen sillä lailla, että teatteriversio oli 1.85 rajattu näin, ja sitten sitä varten ne aina kuvattiin open mattena niin, että siis se voitiin niin kuin samalla lailla pistää myös niin kuin 4:3 kuvaa. Koska Kubrick valitettavasti ei elänyt sitä aikaa enää, että oli niin kuin mainstreamia se, että niin kuin telkkarikuva tai teatterikuvasuhde pidettiin niin kuin kotiteattereissakin sitten, että paljon ennen kuin DVD tuli sitten, niin Kubrick heitti veivet. Eikö se Eyes Wide Shut, niin oliko se 97, kun se tuli vai 98, niin että kyllä DVD varmaan oli jo olemassa, mutta Kubrick ei välttämättä nähnyt sitä aikaa kyllä. Dragon Force-niminen elokuva on huudettava. Selvä. Toiveenne on lakini. Missä se oli Dragon Force? No, oliko se jossain tossa? Tätäs. Tossahan se on. Mä huudan tätä nyt. Oh yeah. Ei vittu. Mulla on vieläkin korkein tarjous tosta. Ei paluuta. Ei vittu. Nyt alkaa kylmä hiki kihoa Vilhon otsalle, että ei se nyt niin halva. Se oli niin kallis silloin viimeksi. Kyllä joku vielä nokittaa sen sitten. Muistanko Ville 5 markan Kyllä muistan jo. Mutta siihen aikaan, kun siis mulla oli jossain laatikossa oli sellainen 5 markan seteli, mutta siis siis mä olin ihan killi silloin, mutta ne ei ollut enää sellainen niinku, tiedätkö, validia valuuttaa enää. Ja mulla taisi olla myös markan setelikin jossain, joo. Ja 10 markkaa sitten. Mutta se on nyt huudettu. Piilokamera, OVC Videovision. Oho, tässä onkin harvinainen kyllä. Onko tämä joku piilokamera kooste?
Linnea Quigleykin pistetään riisumaan ilkoisille esittämään eroottista tanssia nakuna koekuvauksen jälkeen tuottaja toteaa, että ei voi palkata häntä rooliin elokuvaan, koska epäilee, että hän on alaikäinen. Ideana on siis pistää mukaan satunnaiset eroottiset elokuvan näyttelijäehdokkaat koekuvaus-tilaisuuteen, jossa he lähes järjestäen joutuvat riisumaan ilkosille. Mikälainen piilokamera tää on? Osa naisista pistetään masturboimaan ja osa pareista simuloimaan seksiä harrastamaan piiskaleikkiä. Kuvastoltaan hyvinkin pehmopornoelokuvan tasoa, mutta oli tässä muutakin kuin paljasta pintaa. Esimerkiksi mieskaksikko, josta toinen esittää jälkeen jäänyttä. Rauli tulee mieleen. Kuten positiivirisoittajan apina. Minkälainen elokuva tää? Minkälainen elokuva tää on? Mä en ikinä kuullutkaan tästä. Auditions. Ei jumakauta, pitäisikö tää nyt huutaa saakeli? Osta heti hinta. Ei vitsi, katsotaas, ei vitsi. Tää on just niin mun vilmi kyllä. Ei vitsi. Ai saatana. Charles Bandikin, jumalauta. Kyllä kuule kaupat tehtiin nyt sitten. Äkkiä pois nyt, että vittu. Se oli siinä. Tää on muuten hieno tää sudenpesä tää kansi. No mutta ihan järkyttävän paska tää VHS-masteri tästä. Ihan järkyttävän paska. Okei. No niin, tässä livessä onkin nyt sitten osteltu vähän enemmän kuin yleensä. Ostettu piilokamera, Candy Goes to Hollywood. Niihin meni jo 100 sitten, 80 ja 105 meni niihin. Ja sitten myös Deadly Spawn, 70. No niin. Supersetti 113, otetaan sitä puolet pois, niin no joo, ihan hyvät lopputulos. Ai mitä? Amazonin aarteet, beta. Mikä se semmonen on? Eikö mä taida muuten tietää sen Amazonin aarteet toi? Mun mielestä mulla on se. Ootas nyt, Amazonin. Amazonin aarteet. En mä löydä. Vai siis onko se nyt tällä hetkellä myynnissä vai siis muuten vaan kysyit siitä? Joo, siis kaikki Suomen 3M on kyllä kiistatta harvinaisia kyllä. No, ei paluusta, ei ole kauppoja vielä tehty ja kyllä mä oletan, että kyllä se joku huutaa kyllä. No niin, kyllä se nyt alkaa siinä olemaan sitten, että mielestäni on nyt
videopörssiä nähty. Kello on 15 yli 11. Niin. Tää oli tämmönen videopörssi tällä kertaa. Toivottavasti nautitte kaikista Annista ja uusista osastoista siinä sitten retropeliosastoista. Muut keräilykohteet. Oho, katsotaan nyt vielä sitten. Löydäks mä sen? Muut keräilykohteet. Aarteet. En mä löydä. Muut keräilykohteet. Eikö ne sano Amazonin? Joo, no niin. Juu. Katsotaan nyt videopörssi. Niin täällä Amazonin aarteet vielä. Joo, ihan nätti kasetti. Olikohan mulla tää? Tää oli Mark L. Lesterin elokuva kyllä. Joo. 22, ei mikään paha hinta kyllä. Niin, tää oli se, minkähän takia tää sama jätkä on pistänyt se, niinku, se on pistänyt muut keräilykohteet tän. Eikä leffoihin. Terminator oli kans sitten. Elikkä Alien, vähän niinku Terminatorin jatko-osa, mutta Terminators. Ei vaiskaan. Italialainen action-filmi. Löytyy hyllystä kyllä. Kalle. 55 vuoden Kalle. 52 vuoden Kalle. Joo, aika paljon Kalleja kyllä myynnissä. Mut joo, vittu, mä en nyt ihan varma, onks mulla Amazonin aarte. Onhan mulla se. Nonni. Mä jo ihmettelen, että mikäs tää tämmönen. Mut joo, tosiaan Mark L. Lester ja Bo Svensson näyttelee tässä. Kannattaa Jyri pistää huutoon se. Joo, Invaders of Lost Cause on ihan paska. Mulla oli isot odotukset sitä leffaa varten, mutta kun mä sen näin, niin ei vittu. Ihan vitun tylsä paska. Ihan vitun tylsä paska. Noni, nyt hei, on sen aika, että mennään sitten hei kuule Supersäkki jäsenten arvontaan sitten ja se päättää meidän illan ohjelmistoon siinä sitten. Eli nyt ei tarvitse mitään tehdä kuin kuunnella, kun mä selitän ass to mouth äänellä Supersäkki jäsenten nimet sieltä sitten arvotaan. Tää muuten on vähän ehkä vanha nyt, tää viikon vanha. Mutta jos siellä joku puuttuu nimi tässä, niin sano ihmeessä. Mutta onko paikalla California Jani, Inspektori P, Niko Räsänen, Sammantre, Janne S, CB Fin, Niko 75, Zamde, Korode, Mies Velatasta, The Wayne, sitten Sampola, Timu M, Markus Kensä Kangas, Marko Nooma, Juhanimäki Ainali, Primeval, Mikko Heinonen, Marko 71,
Konero, Jakke Rautio, Savikko 24. Niko K, Juuso Paakko, Te Kaippaaja, kerran 2, Einari Keskiaho, Team Ketun leipä. Team Ketun leipä, Henkmeister, Parituunisti, Kökkö, Friikasoit 85, Dunkert, Yläpelti, Nappiojala, Epis 33, Oisku 10 ja Kondis. Katsotaan vielä sitten, mä katson tuoreen listan tästä, onko tullut uusia Supersäkki-jäseniä. Katsotaan tästä uusin tapahtuma. Twain taisi olla tossa noin, niin oliko se Twain tässä listalla? Taisi olla. Ossi Los Angeles, puuttuuko tosta listalta? Twain, Ossi Los Angeles. Joo, Ossi Los Angeles puuttuu. Mä näen sun nimen tossa, joo. Se on 6 päivää sitten liitetty, se ei ole tähän listaan päivitty, mutta Ossi Los Angeles, niin lisätään tähän listaan vielä sitten ja pelataan arpajaispeli sitten. Ai, karambaa. Mulla ääni ei enää kestä. Mun täytyy take it easy. Mä en tiedä miten mä tämän Armoran pelaan nyt. Ei muuten ole eka kerta. Musta tuntuu, että mä oon aikaisemminkin ollut sellainen, että ei ole enää ääntä, ei vaan enää oo. Te kuulette tämän, että niinku, ei vaan enää oo. Ääni ei pihise. No niin. Sinne ja sitten pistetään tähän Ossin Los Angeles ja kaikki. Nyt on kaikki sit kuitattu kyllä. No niin. Mahtava live ollut. No, kiitos tässä. Oh. Ja nyt lähtee illan viimeinen peli siitä sitten, eli toinen arvonta ja Supersäkkien arvonta ja katsotaan kuka voittaa sitten. Supersäkkien jäsenet vai onko se kenties kaikki? Ja sieltä lähtee, sota on sytytetty, satana, viimeiset äänet pistetään tähän peliin, nyt pistetään kaikki peliin, satana, nyt on huudettu niin vitusti, kun satana iltanen, nyt ei vittu Raatteen tiellä, vittu mitään armoa anneta, ei todellakaan anneta armoa Raatteen tiellä. Raatteen tiellä kaikki pommit paukahtelee, eikä mikään satana ole pyhä, ei mikään ole pyhä tässä Raatteen tiellä sota helvetissä, satana Putinin kusipää, vittu paskapää heittää äijä tänne, mutta me tapetaan ne kaikki, ei se haittaa mitään, vittu lähetä kaikki vittu äijästä tänne. Raatteentie ei oo vittu mitään armoa varten, vaan Raatteentie on tappamista ja teurastamista Terminator-toimintaa varten, satana. Kommando, kuolema, Rambo, satana, täällä teitä odottaa sieltä. Ja siellä on 2 miestä enää taistelussa, siellä on Mikko Heinonen ja Savikko 24. Ai satana, Savikko 24. Sieltä Mikko Heinonen heittää satana hirveitä kirjaa siellä, mutta Savikko on tiukasti persensä kiinni. Satana, tänne ei tultu mitään loluja tai loitsuja kuuntelemaan, mutta kyllä näyttää siltä, että Mikko on ylivertainen, mutta ei siitä mitään. Kyllä se oli, Mikko oli. Mikko Heinonen. Hei, Mikko Heinonen. Voittajan malja, Mikko Heinonen. Onneksi olkoon. Vilmipakettia sitten, vai oliko sulla joku mielessä sitten? Mikko Heinosen taitaa olla kaikki jo, kyllä ainakin Trash-videolla sitten, jos ihan väärin muista. Ei ollut mennä ihan eka voitto kyllä, Mikolle sitä sitten kyllä. Marko Noma ja Mikko Heinonen on tämän lähetyksen arpajaisvoittajat. Kiitoksia kaikille osallistumisesta ja kaikille kiitoksia paljon katselusta. Ja huomenna palataan videotalkissa aiheisiin. Ja muistakaa, ensi perjantaina sitten on seuraava live-lähetys, ei lauantaina. Ja tehdään sitten se Friday the 13 yhteiskatselu sitten. Mä pistän sitä ensin kyselyä sinne sitten, että mikä leffa valitaan. Katsojat saa valita sitä sitten kyllä. Joo, kyllä. Joo. Laitatko mulle sen punaisen Splatteesta? No joo, mä pistän punaisen Splatteestainin, koska edellinen taisi haluta Trash-video. Sinne menee punainen Splatteesta. Hyvä. Onneksi olkoon. Noniin, hyvää yötä kaikille ja olkaa ihmisiksi ja pitäkää hauskaa ja pysykää terveinä toisin kuin minä. Ja jos sairastutte, niin koittakaa parantua ja muistakaa pitää huolta ennen kaikkea itsestänne, mutta myös läheisistänne.
Jep. Kukaan ei pidä huolta itsestäsi paremmin kuin sinä itse. Tämä on mun viimeinen signaali täältä Videospace Studiosta Tampereelta. Niin palataan ensi viikolla asiaan sitten. Joo. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Onpa kyllä hyvä ääni. En mä vielä lopeta mihinkään, mä höpöttelen. Hyvää yötä. I like this boys, but you fuck me. I'd fuck me. But you fuck me. I'd fuck me. Noniin.